Taipale, tavanmukaista tykistötulta, Karlo Simojoki. Muistosanat. Nuorten miesten kohtalot täyttyvät nopeasti tänä ankarana aikana, jolloin tulella ja raudalla tautaan tulevaisuuden suurta Suomea. Tämänkään teoksen kirjoittajaa ei enää ole. Luutnantti Karlo Simojoki, joka jo toistamiseen kulki sodan polkuja eteläpohjalaispoikiensa urheana kompanian päällikkönä, kaatui Itärintaman kovissa taisteluissa kiteellä heinäkuun 12. päivän aamuna 1941. Karlo Simojoki syntyi papin poikana muhoksella 5. maaliskuuta 1913. Poikavuotensa hän vietti osaksi Etelä-Pohjanmaan lakeuksilla isossa kyrössä, osaksi Pohjanlahden rantamilla uudessa kaupungissa. Tultuaan ylioppilaaksi 1935 hän toimi aluksi vähän aikaa liikealalla, mutta ryhtyi 1939 isänsä elämänkutsumusta seuraten opiskelemaan teologiaa Helsingin yliopistossa. Innokkaasti aloitetut opinnot keskeytyivät, kun kuului kutsu isänmaan asialle. Opiskeluvuosinaan Karlo Simojoki otti ahkerasti osaa ylioppilaselämään. Etelä-Pohjalaisen osakunnan piirissä hänet muistetaan aina iloisena, elämänhaluisena ja välittömänä, suuresti pidettynä toverina. Simojoki oli hyvin musikaalinen. Jo koulupoikana hän johti toveri kuoroa. Sittemmin hän kuului ylioppilaskunnan laulajiin ja johti teologian ylioppilaiden kvartettia. Osakunnassaan hän niin ikään toimi reippaana laulunjohtajana. Kansalliset ja maanpuolustusharrastukset olivat Karlo Simojoelle läheisiä. Hän oli akateemisen Karjala-seuran jäsen. Jo pienenä poikana hän liittyi uuden kaupungin merisuojeluskuntaan ja harrasti maanpuolustustyötä aina myöhemminkin. Suoritettuaan asevelvollisuutensa Suomen valkoisessa kaartissa ja käytyään RUKN hänet ylennettiin vänrikiksi. Vänrikkinä hän otti osaa 1939–1940 talvisotaan ensiksi joukkueen johtajana, sitten päälikkönä päällikkönä Taipaleenjoella. Oikeudenmukaisena ja toverillisena esimiehenä hän saavutti kaikkien alaistensa luottamuksen. Rauhan tultua hänet ylennettiin luutnantiksi. Taipaleen taisteluista Simojoki kirjoitti tämän muistelmateoksen – joka vallinneiden olosuhteiden vuoksi pääsee julkisuuteen vasta nyt, jolloin kirjoittaja on jo ennättänyt löytää matkansa pään uuden sodan pyörteissä. Alkusanat Tapaukset, joita tässä kirjassani kuvailen, ovat sattuneet taipaleessa helmikuun puolivälissä. Jos lukijani väsyy tapahtumien yksitoikkoisuuteen, se on yksin omaan kertojan syy. Tosin puolustustaistelu ei olekaan niin vaihtelevaa ja monipuolista kuin hyökkäystaistelu, mutta toisaalta paikallaan seisominen alituisessa rumputulessa kysyy suurempia ponnistuksia. Siksipä kuvaus voikin jostakusta tuntua yksitoikkoiselta, mutta lukijalle vakuutan, että joka sana on totta ja todella koettua ja kestettyä. Tekijä. Lepoau. Sotatalvi 1940 on kallistumassa kevääseen. Helmikuun pakkaset paukuttelevat honkia kannaksella ja ryssät paukuttivat tulikirnujaan sen eri rintamilla. Suomalainen tappelee kummankin kanssa, toista vastaan vaattein ja kudonnaisin, joita Suomen naiset mitä mielikuvituksekkaimmalla kekseliäisyydellä vilkkaassa tahdissa valmistavat, ja toista vastaan aseilla ja ammuksilla, joita kotirintama pojilleen hankkii. Noina helmikuun loppupäivinä ja maaliskuun alussa nousee painostus rintamillamme suurimmilleen. Päivisin ulvovat kaikenlaatuiset ja muotoiset aseet, ja öisin häiritsee lepääviä pommikoneen jyminä. Ei luulisi rauhallista kolkkaa rintaman läheisyydestä löytyvänkään mutta meidän tarvitsee vain pujahtaa piikanotkon korsuyhdyskuntaan Pyhäjärven Saaprunkylän tienoille havaitaksemme erehtyneemme perin pohjiin. Tosin meteli on senkin korsuihin kyllin kuuluvaa, mutta jyminä ja pauke antaa vain pohjasävyn sille levon tunteelle, joka niissä vallitsee. Yö on sinäkin iltana levittänyt suojaavat siipensä Suomen ylle. Toiminta rintamalla ja sen läheisyydessä vilkastuu. Tulet syttyvät kamiinoihin, liikkuminen ulkona on vapaampaa, ehinä säilyneet saunat lämpiävät ja huoltoelimet toimivat. Korsussa on mukavaa ja lämmintä. Petromax suhisee rauhoittavasti ja luo sokaisevaa valoa ympärilleen. Vuorokauden eri aikoja ei korsussa voi erottaa, sillä siellä ei ole yötä eikä päivää, ainoastaan tekovaloa vuorokaudet ympäri. Laveririvit kahtena kerroksena kiertävät korsua, kamiina hohkaa punaisena nurkassaan ja reppula ja valtaa suuren osan lattiaa. Komentokorsussa vallitsee hiljaiselo, vain pientä jännityksen tuntua on ilmassa. Tavanmukainen tykki tuli taipaleista on parin viime päivän kuluessa kuulunut tiuhemmalta, ja sitä paitsi, olemmehan olleet levossa kohta viikon. Rintamilta kuuluu pauke maanalaiseen korsuunkin sen elämää säistäen ja jännittäen ja jättää odottavan tunnun. Koska? Milloin? Mutta enempää se ei saakaan aikaan tuossa korsussa, jossa iltapuhdettani vietän huvikseni korsuelämää tarkkaillen. Laverin reunalla soittaa radio jotakin iloista kappaletta. Akkumulaattorista ei ole tietoa, mutta vanhat, loppuun kulutetut taskulampun patterit, jotka rautalangalla on kiinnitetty toisiinsa ja joita tilaisuuden tullen aina lisätään, niin että niitä jo on toista nipussa, antavat tarvittavan voiman. Radion ääni onkin ainoa, joka rikkoo hiljaisuuden. Kukin puuhailee luonteensa tai tehtävänsä mukaisesti omalla tavallaan. Upseeri lähettimme tai paremminkin sanottuna kompanian lähetti Mäkelä puuhailee kamiinan seutuvilla ja saa veden herahtamaan kielelle tuoksuilla, joita hänen mustat kätensä loihtivat hoitelemiensa pakkien ja pakinkansien syvyydestä. Kamiinan lähiympäristö on kuin sekatavarakauppa. Kamiinan ympärillä ja yläpuolella riippuu saapasta ja lapikasta, huopatöppöstä ja monokenkää. Sen seutuville on kertynyt myös kinnasta ja sukkaa vaikka minkä näköistä ja kokoista, lakkia ja villapaitaa. Kaikki esineet, jotka hiukankin kuivumista kaipaavat ja sotilaan varustukseen kuuluvat, ovat siinä edustettuina. Seinät on ahdettu täyteen nauloja ja nämä taas mikä minkinlaista varustetta. Asetakkeja, lumipukuja, karttalaukkuja, vöitä, turkkeja, käsikranaatteja, pistooleja, kiväärejä, vaikka minkälaista kamaa on suloisessa sekamelskassa pitkin ja poikin, missä vain tilaa on. On kummallista, miten sekaisin ne tosiaankin näyttävät olevan, mutta kuitenkin jokainen löytää omat tavaransa, jokainen esine on oikealla paikallaan. Korsun elottomat esineet ovat levossa, ja samaa voi sanoa elävistäkin. Kukin ottaa asian omalla tavallaan. Useimmat nukkuvat, syövät, juovat ja taas nukkuvat. Unta ei häiritse laulava radio, ei kamiinalta tulvehtiva makkaran ja kahvin tuoksukkaan, joka varminmin saa miehen jälkeille. Kova laveri on heistä kuin untuvapatja, tai sotaisemmin sanottuna kumivene, joka kantaa heidät pois taipaleen joen rannoilta ja taisteluista höyhensaarille. Villahuopaansa he eivät vaihtaisi nyt kultaankaan. Pöydän äärellä istuu Vänrikki Nieminen, kompaniamme päällikkö. Hän seuraa kiinnostuneena Vänrikki Tuomisen epätoivoisia yrityksiä viedä läpi pasianssia, jota hän pelaa. Ei häiritse Tuomisen pelirauhaa sekään, että Mäkelä koettaa parhaan kykynsä mukaan rakentaa ruokapöytä samalle pöydälle, mikäli korttien, kirjojen ja paperien lomaan samahtumaan. Väliin vain vasen käsi sipaisee tukkaa, huulilta kuuluu tuolloin tällöin murahtelua, josta olen erottavinani kirosanojen tapaisia, ja taas mies kokoaa kortit, sekoittaa, järjestää uutta peliä varten, siirtää ja laittaa uudelleen ja uudelleen. Kylliksi korttipeliä seurattuani etsin silmilläni uusia tilanteita. Silmiini osuu läheisellä laverilla makaava taistelulähettimme Mäntynen, joka kynttilän valossa tutkii jotakin Tsane Greinvillin lännen romaania. Hän kääntyilee laverillaan kyljeltä toiselle sitä mukaan kuin kylki väsyy, ähkäisee silloin tällöin, ja kylkien lopullisesti väsyessä kovaan laveriin hän heittäytyy kuin helpotuksesta huohtain selälleen. Raitaisten villasukkien peittämät jalat vain ovat liikkeessä lakkaamatta hiljalleen. Milloin hän kihnuttaa toisen jalan varpailla toisen kantapäätä, joka paljaana ja likaisena näkyy nyrkin mentävästä reiästä, milloin taas toisella hankaa toisen kutiavaa säädenvartta. vartta ja koko ajan käsi auttaa jalkaa melkein tiedottomasti, sillä lukijan silmät seuraavat kirjan rivejä hetkeksikään keskeyttämättä. Vastapäisellä ylälaverilla istuu toinen taistelulähettimme kaakko nojaten selkäänsä pystyhirteen, joka kannattaa laveria ja puhdistaa kivääriään samalla, kun juttelee asealiupseerimme pohjan kanssa. Tämä on lyönyt lippaan täyttäjän samaan hirteen seitsentuumaisilla nauloilla, että varmasti kestää ja vetelee vipusimen varresta. Tasainen kilinä ja kolina ilmaisee, että puhdistetut pikakiväärin lippaat saavat surmaavan sisällyksensä. Sodan tuntu ei korsusta häviä. Mutta toisaalta liittyy elämään täällä levon ja rauhan tuntu. Kun katselee ympärilleen ja erittelee itseään, havaitsee, että voi nukkua, panna pasianssia, puhdistaa ja paikata, tarvitsematta joka hetki ajatella, että kaikki voi seuraavassa hetkessä päättyä valtavaan räjähdykseen, kärsimykseen tai, ehkäpä kuolemaankin, viimeiseen lepoon. Sellaiselta tuntuu komentokorsussa, jossa komppanian upseerit ja komentoelin viettävät lepoviikkoaan. Kuitenkin ilmassa on jotakin. Me upseerit aavistelemme, odotamme, ja niin tekee kai hiljaisessa mielessään jokainen touhujensa lomassa. Nieminen on unohtanut pasianssin seuraamisen, tuo tavallisesti niin iloinen ja leikkiin valmis mies istuu nyt tuolillaan eteenpäin kumartuneena, kyynärpäät polvillaan ja imee äkkivääränsä, jonka on hankkinut tiesmistä. Savu pöllähtelee hänen suustaan ja peittää säännöllisin väliajoin miettijän kasvot, haihtuu, ja taas täytyy varkain vilkaista, ovatko päällikkömme kasvot samanlaiset kuin edellisen tuprahduksen jälkeen Kenttäpuhelin on hänen lähellään seinässä, käsivarren ulottuman päässä ja kilisee tuon tuostakin Komppaniat on kaikki yhdistetty samaan lankaan, joten jokainen muuhunkin komppaniaan tarkoitettu soitto kuuluu myös meidän korsussamme Vain soittojen lukumäärä ilmaisee, mille komppanialle puhelu on tarkoitettu. Oman komppaniani tunnus on kolme soittoa, ja jännittyneinä aina seuraamme, kun puhelin alkaa kilistä, meneekö puhelu ohi vai jaksaako tulla meille sakka. Tänä iltana se jännittää ja hienoisesti hermostuttaa meitä erikoisesti. On kuin kaikilla olisi asiaa toisilleen, puhelin pärisee ja kilisee lakkaamatta. Tiedän entuudesta, että moinen rähinä ei tiedä hyvää puhelimen karhea pärinä se tavallisesti ensiksi ilmaisee, että asiat eivät ole niin kuin pitäisi. Ja kuin pisteeksi lauseen loppuun huomaan, että tykki tuli, joka tavallisesti iltaisin asettui vanhurskaan lepoon, pimeästä huolimatta vain kiihtyi. Ilmeistä päätellen varmaan päällikköämmekin askarruttaa samat mietteet. Tuleva viikko, jolloin olisimme jälleen alhaalla, tuntuu olevan mietteittemme kohde. Hänen niemisen on vastuu ja siksi en ihmettelekään sitä sulkeutunutta ilmettä, joka hänen kasvoillaan on. Hän muistaa monet aikaisemmat kerrat, jolloin. Mietteeni katkaisee äkillinen ja uhkaava puhelimen pärinä. On kuin edeltäpäin tietäisimme, että puhelu tulee meille ja kaikki toiminta-korsussamme taukoaa kuin käskystä. Jokainen laskee. Yksi, kaksi, Kolme. Meille. Nieminen ojentautuu ottaa nysänsä vasempaan käteensä, kuulotorven oikeaan ja vastaa täsmällisellä, tasaisella äänellä. Yhdeksäs komppania, Vänrikki Nieminen. Puhelimessa kuuluu nopeasti puhuttuja sanoja, lauseita, mutta istun siksi kaukana, että kaikki sulautuu korvissani yhdeksi muminaksi. Sitä selvemmiltä tuntuvat Niemisen lyhyet, melkein yksitavuiset vastaukset. Kyllä. Kyllä. Niinkö? Selvä on. Terve. Vaitonaisena hän panee kuulotorven pois ja soittaa loppusoiton. Nousee ottaa seinältä turkin ja lakin, kuroo vyönsä paikoilleen ja käsi oven kahvassa hän vasta kuin jonkin arvoituksen ratkaisseena tai päätöksen tehneenä virkkaa. Kompanian päälliköiden puhuttelu. Vihjaisivat siihen suuntaan, että asiat taipaleissa vaativat meidän pikaista läsnäoloamme. Pistäkää kaikki valmiiksi äkäistä lähtöä varten. Hei, näkemiin! Ulos pimeään työntyy mies jättäen jälkeensä oudon hiljaisuuden, tukahduttavan tunnun. Mikään ei liiku on kuin aikakin olisi pysähtynyt kulussaan, tarmo jäsenistä kaikonnut. Petromax vain suhisee rauhallisesti edelleen ajattelemattakaan sitä, mitä ilta ehkä tuo mukanaan. Onko edessämme pitkä, viiden kolmatta kilometrin marssi halki kylmän, pimeän metsäseudun vai saammeko vielä sen ja ehkä seuraavankin yön viettää rauhassa korsussamme? Me kyllä jo melkein varmasti tiedämme, mitä tuleman pitää, mutta tuo mieletön ihmisessä asustava toiveikkuus nostaa kuitenkin päätään ja kuiskii petollisena, ei ole asiaa vielä kirkossa kuulutettu. Odota vain, niin saat nähdä, ette toivonut turhia. Nousen täyttämään saamaani käskyä ja huokaan mielessäni tuon petollisen toivon kannustamana. Jospa tämä sittenkin on väärä hälytys tai koehälytys, sittenkin. Vääntäydyn laiskasti laverini reunalle istumaan ja haukotellen ja pörröäni haroen kerään tarmoa, joka nostaisi minut velttouden kuilusta ja saisi ruumiini toimimaan. Hitaasti sitä tulee, mutta tulee kuitenkin, ja sen voimalla kurotan sukkani naulasta ja alan vetää niitä jalkaani. Mäkelä on hakenut mononi kamiinan luota ja ojentaa käteeni nuo monet kovat kokeneet jalkineet, jotka sopivaan muotoon venyneinä, naarmuisina ja läikälisinä eivät suinkaan täytä kaikkia kauneuden vaatimuksia. Vedän ne jalkaani, ja kuin hyväillen mukautuu pehmeä nahka jalkojeni kaikkien kuoppien ja pattien mukaan. Hyppään lattialle villapaita toisessa kädessäni ja jään hetkeksi miettimään, vetäisinkö sen ylleni vai en. Aivoissani vilahtaa pitkä ja raskas marssi, ja kokemuksesta tiedän, että villapaita on minulle silloin liikaa. Toisaalta turha toiveikkuus tahtoo selittää kaiken touhun vain pelkäksi koehälytykseksi edellisenä yönä saapuneiden täydennysmiesten kokeiluksi ja että marssia ei tulekaan. Vaistoni ja terve järkeni sanovat kuitenkin toisin, ja kuin mietelmieni päätepisteeksi käärin villapaitani rullalle ja työnnän sen reppuni sekasortoiseen syvyyteen. Kurotan asetakkini naulasta ja sujautan sen hartioilleni, eikä tiedä takki sen paremmin kuin minäkään, milloin joutaa taas naulassa riippumaan. Lumipuvun housut likaiset ja rikkinäiset pujoutuvat jalkaani tavasta ja tottumuksesta samalla, kun ajatukseni askartelevat odotettavissa olevissa tapahtumissa, pistäytyvät kotona ja tyttöni luona. Lumipuvun takki sen päälle vyö pistooleineen, karttalaukku ja niin olen valmis lähtemään joukkuettani tarkastamaan ja sen lähtöä valmistelemaan. Ovelle astellessani pujotan kaulaani saamani suojuksen kypärän roikkuessa vasemmassa kyynärtaipeessa. Vedän naulasta, joka toimii kahvan sijaisena, ja pakkanen syöksähtää vastaani sekoittuen valkeaksi huuruksi korsun lämpimän ilman kanssa, ja pakottaen minut kiireimmiten painamaan kypärän päähäni. Sokeana sisällä vallinneesta kirkkaudesta haparoin ylös liukasta käytävää, työnnän syrjään vaatteen, jonka tehtävänä on suojella sitä, jottei oven avauksessa näkyvä valonpilkahdus yön aikana paljastaisi korsua vihollislentäjille ja astun maan pinnalle. Käytävän vieressä kasvaa puu ja siihen nojaten jään odottamaan, että silmäni tottuisivat pimeyteen. Se on kuin säkki ympärilläni. Vain ylöspäin vilkaistessani voin puiden latvojen välistä nähdä kimmeltävät tähdet. Nekin tuntuvat loistavan kovina kuin timantti tänä iltana, pakkanen sen kai vaikuttaa. Siirrän katseeni jälleen maan pinnalle, mutta ainakin kymmenen minuuttia täytyy seisoa, ennen kuin häikäisevään valoon tottuneet silmäni sopeutuvat ympäröivään pimeyteen. On outoa ja kummallista nähdä, miten säkki, joka kätkee kaiken, alkaa ohenemistaan oheta. Jo erotan puun rungon, toisenkin yksityiskohta toisensa jälkeen sukeltautuu esiin pimeydestä. Vasemmalla erottuu jo päivällä havaitsemani likaisten vaatteiden valtava röykkiä. Suksia ja sauvoja piirtyy esiin kuin sumusta ikään, ja kiväärikeotkin puiden juurilla saavat tajuttavat muodot. Silmän tottuessa pimeyteen piirtyy kauempaa esiin hevonen ja reki, jolle kuormataan reppuja, käsikranaatteja, kasapanoksia ja patruunoita yksityiskohtia en erota, mutta tiedän entuudesta niin tapahtuvan, ja seuraavassa hetkessä kävelen kapeaa polkua kohti joukkueeni asuinkorsua. Pimeyteen totuttuakin on hämärässä metsässä niin sekavaa ja samanlaista, että vain haparoiden ja jaloilla polkua tunnustellen, tuttuja merkkejä tapailen etenen runkojen välitse korsua kohti. Sinne ei ole pitkä matka, vain satasen metriä, ja kauan ei kestäkään, kun jo korsuvartiomiehen hahmo sukeltautuu esiin metsästä. Pysähdyn pojan eteen, ja reippaasti hän tekee ilmoituksensa. Herra Vänrikki. Yhdeksännen komppanian ensimmäisen joukkueen korsuvartiomies, sotamies Korpinen. Vartioaikana ei mitään erikoista. Hyvä on. Haparoin korsuun ja pysähdyn oven suuhun silmälasejani pyyhkimään. Saatuani hoksottimet jälleen päähäni koettaen etsiä käsiini varajoukkueen johtajani Kersantti Mäenperän. Kun silmistä ei ole apua, täytyy käyttää sanan voimaa, ja niinpä karjaisuuni Kersantti Mäenperäl tulee nopea vastaus. Herra Vänrikki! Eteeni ilmestyy jostakin pimennosta lyhyehkö, mutta luotettava ja sotilaana erinomainen Kersanttini, ja hänelle alan haastella ohjeitani. Mäenperä, komppanian päällikkö on pataljoonan komentajan puhuttelussa ja puhelimessa meille jo vihjaistiin, että tänään on odotettavissa lähtö alas. Pankaa kaikki kuntoon, tarkatkaa erityisesti uusien miesten puuhailuja ja auttakaa heitä kaikin tavoin. Lähtöhetkestä ei ole tietoa, eipä ole varmuutta siitäkään, lähdetäänkö, mutta kaiken pitää olla valmiina äkilliseenkin lähtöön järjestäkää kaikki kuntoon kuten ennenkin, eihän tämä ensi kerta ole. Naurahdamme molemmat, ja kun olen sopinut ryhmänjohtajien kanssa uusien miesten jakamisesta eri ryhmiin, palaan komentokorsuun lähettini seuraamana. Nieminen on jo palannut, ja kasvoista näen, että aavistuksemme on ollut oikea, ja että alas linjoille on nyt matka. Rauhallisina ja selvinä saamme kuulla ohjeemme. Kello 22.00 ylitetään marssikynnys, joka on huoltoteiden risteys, tehän tiedätte. Kello 21.00 ovat joukkueet kokoontuneina korsuilleen marssivalmiina ja täydelleen aseistettuina, jolloin joukkueiden johtajat tarkastavat ne ja siirtyvät heti sen jälkeen tämän komentokorsun lähimaastoon. Lähtö marssikynnykselle 21.30. Onko kysyttävää? lähettimme, jotka ovat kuunnelleet käskyn antoa, häipyvät toinen toisensa jälkeen kukin omaan joukkueeseensa. Vilkaisen kelloa ja totean aikaa olevan puolituntisen verran. Tuntien mäenperän tiedän kaiken sujuvan niin kuin pitääkin, jään istumaan pöydän ääreen yhdessä muiden upseerien kanssa. Istumme hetkisen hiljaa vaitonaisina, ja jokaisen mielessä pyörii kysymys, mitä on alhaalla tapahtunut, kun kesken lepoviikkoa sinne hälytetään. Viimein pukee tuominen sen sanoiksikin, mutta vastauksena on vain niemisen hiljainen päänpudistus ja lyhyt vastaus. En tiedä, eivätkä tienneet pataljoonassakaan. Keskustelu tyrehtyy kokonaan. Jokainen istuu omissa mietteissään. Muistuu mieleen koti siellä kaukana, omaiset ja tuttavat. Ajatus viivähtää kaikissa rakkaimmissani, mutta suuntautuu sitten väkisin taipaleeseen, koukuniemen tukikohtiin, ampumahautoihin ja pakkaseen. Monelta kodilta vie tuleva viikko pojan, miehen, palanneekohan meistä pöydän ympärillä istujista kukaan. Huomaan mietteitteni menevän sellaiseen suuntaan, että irroittuminen niistä on välttämätöntä, ryhdistäydyn, kaivan kellon esiin ja vilkaisen sitä. Raskunauriini osoittaa 20.50, joten lähdön hetki on koittanut, ja samassa sanookin nieminen pystyyn nousten. No niin, pojat, eiköhän nyt ole jo aika lähteä. Vielä viimeinen silmäys viikkoiseen asumukseemme, ja sitten poistumme yöhön vain niemisen jäädessä kokeilemaan viimeisiä tavaroitaan. Kiinnitän sukset jalkaani tavallista huolellisemmin, sillä edessä on pitkä marssi. Hiihdän joukkueeni luo ja sinne saapuessani havaitsen suurimman osan jo olevan suksilla, kaikin puolin valmiina. Ennen pitkää tuleekin mäenperä ilmoittamaan, että joukkue on lähtövalmis. Kyselen muodon vuoksi, onko pikakiväärin ja konepistoolin lippaat mukana. Tarkastan, että jokaisella on aseensa mukanaan ja pakkausselässä, ja työnnyn ladulle, joka vie taipaleiseen, tuntemattomuuteen pitkänä jonona liukuu joukkue jälkeeni. Hämärässä metsässä näen vain lähimmät mieheni ja kauempaakin jonkun, jonka lumipuvuttomuus erottaa valkeasta ympäristöstään. Hiljalleen hiihdän viivasuoraa linjaa, jonka viestimiehet tapsejaan varten ovat metsään karsineet. Vain suksien rahina takaani varmistaa, että joukkueeni on jäljessäni. Linja päättyy ja kun sukseni kärjet kolahtavat kovaan ajotiehen, käännyn sille. Vielä 50 metriä ja eteeni ilmestyy risteys, joka oli määrätty marssikynnykseksi. Pysähdyn ja jono takanani tekee samoin. Kelloni osoittaa 21.50. Muut joukkueet ovat liittyneet omani jälkeen, joten Nieminen voi rauhassa ilmoittaa. Herra kapteeni yhdeksäs komppania paikalla. Nojailen sauvoihini lähtöä odotellen. Jos olisi päivä, näkisin takanani pitkän jonon miehiä, näkisin toisia jonoja, jotka kukin suunnaltaan tullen ovat pysähtyneet tähän samaan pisteeseen. Kuulen muidenkin komppanian päälliköiden tekevän ilmoituksensa. Pataljoona on lähtövalmis ja muutamia minuutteja yli 22.00 aloittaa kärkikomppania matkan toisten liittyessä sen perään. Komppaniamme on kolmas järjestyksessä, joten jään rauhassa odottelemaan miesten ohisolumista. Hiljaisuuden rikkoo vain suksien suihke ja sauvojen kopina sekä niemisen silloin tällöin lausuma lausumakysymys. Mikä komppania? Oletteko viimeinen mies? Viimein kuuluukin toivottu vastaus, ja Nieminen solahtaa ladulle, minä hänen kannoilleen. Miehestä mieheen käy hiljainen kuiske heidän välittäessään lähettämääni käskyä. Liikkeelle! Pataljoona oli silloin nähnyt viimeisen kerran piikanotkon turvaisan korsualueen, mutta sitä hän ei kukaan meistä enempää kuin miehistäkään silloin tiennyt. Emme tienneet edes, mikä meitä alhaalla linjoilla seuraavana viikkona odotti, vaikka eteenpäin liikkuessamme monenlaiset ajatukset ja arvailut askarruttivatkin mieltämme. Piikanotkosta K0 Ukunniemen tukikohtiin. Hitaasti kuin nukkekulkue etenee pataljoonamme paukkuvassa pakkasessa, silloin tällöin vilkaisen taakseni ja näen hämärien haamujen selkä kumarassa seuraavan itseäni on kuin olisi jättiläinen nykimässä kahdesta valtavan pitkästä nuorasta, johon jokaisen miehen jalka on sidottu aina määräpituisen välimatkan päähän, sillä, kun ensimmäinen mies liikuttaa vasenta jalkaansa, jokainen liikuttaa samaa jalkaa ja päinvastoin. Jos joku yrittäisi liikuttaa oikeaa jalkaa silloin, kun muilla on menossa vasen, hän sotkisi koko tahdin, sukset kolahtaisivat yhteen, ja pahassa tapauksessa hän kaatuisi tai kaataisi jäljessä tulian. Liikumme niin tuntumassa, että sukset miltei koskettavat toisiaan. Näin huojuu eteenpäin tuo valtava robotti, jota kutsutaan pataljoonaksi. Yksitoikkoisessa kulussa aistit tylsistyvät, tasapainoakin pidetään vain vaiston mukaan, tahti on aina sama, aina sama, ja tietoisuuteen mahtuu loppujen lopuksi vain kaksi asiaa, repun lisäytyvä paino olkapäällä ja lähestyvän tauon odotus. Suutani kuivaa ja hengitys, joka valkeana huurupilvenä puhaltuu suustani joka henkäyksellä, jäätyy kimpaleiksi pitkänä rehoittavaan partaani ja kaulan suojukseen. Huuru tekee enemmänkin. Viekkaana se henkii lämpönsä silmälaseihin jäädyttäen ne ennen pitkää. Pistän sauvat kainalooni, tempaisen rukkasen kädestäni ja sipaisen sormellani lasin sisä ja ulkopintaa. Lasit ovat taas kirkkaat ja kiireisti tempaan sauvat kouriini, sillä hiihtoni on muodostunut kovin kompastelevaksi ilman sauvoja. Iloni on kuitenkin lyhytaikainen, sillä hetken kuluttua huuru alkaa jälleen petollisen työnsä. Koetan parantaa asiaa siirtämällä lasit kauemmaksi nenän varrelle ja hyvin lähelle ihoa, mutta mistään ei ole apua. Totisesti ei silmälaseista muuten erityistä haittaa ole paitsi tappelussa ja kylmästä lämpimään tullessa. Tauko. Olin päässyt pienen niittyaukean reunamaan, kun tuo toivottu sanoma sattuu edestäpäin korviini. Annan viestin mennä edelleen ja hiihtelen aukiolle. Edessäni on kaivon tapainen. Aukko on melkein jäätynyt kiinni reunoille valuneesta vedestä, mutta pakin mentävä reikä on sentään jäljellä. Kuin villieläimet, jotka kaukaa keitaasta tuntevat veden hajun tai sen muuten vaistoavat, syöksyvät poikani kaivolle. Yritän pidättää heitä, sillä kylmä vesi hikiseen ruumiiseen ei ole terveellistä, mutta yritä pysähdyttää lumivyöryä. Kuka ei pääse edestä, kiertää takaani ja luopuen turhasta yrityksestäni koetan vain varoitella. Älkää juoko liiaksi kylmää vettä. Ja totuuden tunnustaakseni olen kyllin epäloogillinen, lainaan pakin kannen eräältä miehistäni juodakseni itsekin. Tiedän kyllä, että hetken perästä on vain kovempi jano ja kuivempi suu, mutta siitäkös juomisen nautinnossa välittää. Jo hetki sitten on edestä tullut sana liikkeelle, ja niin työntäydyn ladulle. Musta kasa kaivon ympäriltä suoltuu jälkeeni silti pienentymättä, sillä yhä uusia miehiä syöksyy sinne, ja metsän helmaan puikahtaessani näen takanani jonon, joka päättyy aukiolla liikehtivään kerään ja jatkuu jonona vasta isen metsän reunan sisään. Jälleen jatkuu sama aisteja ja jäseniä puuduttava kulku. Vauhti on entisestään jonkin verran hiljentynyt, joten edellä kulkeva komppania on päässyt hieman edelle. Aina, kun on pitkähkö suora, näen vilahdukselta komppanian jälkitään, ja kun se seuraavan kerran pitää taukoa, saamme sen kiinni. Otamme itsekin tauon. Ennen kuin se on loppunut, suoltuu edellinen komppania jo taipaleelle, ja minusta tuntuu ikävältä päästää se näkyvistä. Tie, jota kuljemme, on minulle outo. Kärkikomppania on jostakin syystä päättänyt käyttää toista tietä kuin tavallisesti. Kun en ole viitsinyt matkan kuluessa katsella karttaa, en ollenkaan tiedä, missä päin maailmaa olemme. Ennen ei ole ollut huolta, sillä seuraamalla tuntumassa edellistä komppaniaa olemme pysyneet tiellä. Nieminen hiihtää edelleni komentoryhmänsä kanssa, joka etäisyyksiä venyttämällä yrittää pitää yhteyttä lähteneeseen komppaniaan. Lyhennän taukoa pari minuuttia ja lähden liikkeelle. Yritän pitää yllä vähän kovempaa vauhtia, mutta pian tulee takaa vaativa viesti. Hiljempaa. Koetan hiljentää vauhtia, mutta siitä on seurauksena, että etäisyys komentoryhmäänkin alkaa suurentua. Ei auta kiristän jälleen vauhtia, mutta silloin tulee takaa uusi jobinposti. Komppania on katkennut kahtia. Kiroan mielessäni täydennysmiehet hiiden kattilaan, sillä kaikki viivytys johtuu heistä. Käsken mäen perän hiljalleen hiihdellä eteenpäin ja lähden itse tavoittamaan niemistä, joka hiihtää edelläni näkymättömissä, äänen kuulumat omissa. Jonkin ajan kuluttua saankin hänet kiinni ja selostan tapahtuneen. Nieminen miettii vähän aikaa ja sanoo. Kuule, tuo sinä komppania hiljalleen tätä tietä myöten, minä hiihdän edelle ja koetan saada yhteyden edellä oleviin. Niin, mutta missä me oikein tällä hetkellä olemme, kysyn ja alan kopeloida karttalaukustani karttaa, kun nieminen vastaa. Anna olla. En tiedä sen paremmin kuin sinäkään. Ei ole hänkään viitsinyt seurata kulkemaamme tietä sen tarkemmin, ja nyt olemme yhtä viisaita tai tyhmiä kuin Saapas. Nieminen työntäisi sauvoillaan ja on seuraavassa hetkessä kadonnut metsään. Itse seison sauvoihin nojaten, kunnes komppania saapuu kohdalleni. Käännyn hiihtämään sen edellä tuntien omituista turvattomuuden tunnetta. Takanani on paljon miehiä, jotka luottavat minuun, joiden ajatuksena on, kunhan tuon miehen perässä mennään, niin perille tullaan. Ja minä en tiedä mitään varmaa. Paikka on outo, tie on outo, tehtävästämme ei ole aavistustakaan, ja kaiken hyvän lisäksi kompanian päällikkökin on teillä tietymättömillä. Näitä miettien ja yhtä mittaa sivuilleni vilkuillen hiihdän loputtoman pitkän ajan, kuten minusta tuntuu. Todellisuudessa aika ei ole pitkäkään, ja iloni on suuri, kun äkkiä avautuu eteeni suuri aukea. Huokaisen helpotuksesta, sillä tunnen sen tutuksi vilakkalan aukeaksi, ja raskas paino putoaa rinnastani, koska nyt tiedän voivani omin päinkin viedä komppanian marssitavoitteeseen. Vielä vähän matkaa jatkuu noudattamamme metsätie, ja pian päädymme maantielle, joka aurattuna aukeaa kumpaankin suuntaan. Paikalla sattuu olemaan parivartio, ja siltä saadaan kuulla, että toisetkin komppaniat ovat sivuuttaneet paikan samoin kuin Nieminen, joka on jättänyt sanan, että jatkaisimme häntä odottamatta eteenpäin osuuskaupalle, teiden risteykseen. Edessäni on alamäki ja iloissani lasken menemään, niin että saan kyyneleet silmiini ja korvissa suhisee. Päästyäni seuraavan mäen harjalle silmäilen taakseni ja melkein pyyhkäisen silmiäni. Missä on komppania? sydän kylmänä jään odottelemaan, ja jo toisen kerran tällä matkalla saan huokaista helpotuksesta, kun mies toisensa jälkeen ilmestyy vasta isen mäen päälle ja alkaa liukua minua kohti. Ajattelemattomuudessani ja epävarmuuden vaivaamana olen hiihtänyt jälleen niin nopeasti, että suurin osa komppaniasta on jäänyt jälkeen. Latua seuraten se saa nyt minut kiinni, ja kun osuuskaupalla luovutan kompanian jälleen niemisen tottuneisiin kouriin, voin huohtain ilmoittaa. Komppania on jälleen kokonainen, kaikki paikalla. Osuuskauppa on kukkulalla. Jos olisi päivä, vihollinen voisi tulenjohtopaikaltaan erottaa koko seudun yksityiskohtia myöten, ja seurauksena olisi valtava tykistökeskitys niin herkulliseen maaliin, kuin kokonainen pataljoona muodostaa. Pimeyden turvin voimme kuitenkin olla siinä suhteessa rauhallisia, ja sauvoihini nojaten katselen kuutisen kilometrin päässä olevaa rintamaa, jonka häikäisevät raketit tuon tuostakin valaisevat. Ristiin rastiin lentävät valojuovapatruunoiden nauhat, ylös, ja sivuille lentävät valoraketit, taivaan rannalla liikkuvat vihollisen valon heittimien voimakkaat valokeilat, ja ammusten räiskähtely tarjoaa kauhean, mutta kauniin ja unohtumattoman näyn. Kauan ei taukoa kestä ja poiketen jyrkästi tieltä katoamme metsän suojelevaan syliin. Hiljalleen soluu pitkä käärme pysähdellen, mutkitellen, ja jokaisen kompanian perässä seuraa taistelukuormasto melkein umpihankea. Hevosilla on vain miesten hiihtämä latu, ja kunnioitukseni suomalaista hevosta kohtaan nousee huomattavasti viimeisellä taivalosuudellamme sellaista rasitusta ei kestä mikään, täysiverinen, siihen tarvitaan oikea suomalainen vetohevonen. Pojat auttavat missä voivat, ja eteenpäin mennään. Latu kiemurtelee ja tekee jos minkälaisia mutkia. On kuin sen tekijä olisi hakenut kaikkein vaikeakulkuisimmat paikat ja ryteiköt. Kulkua estävät milloin kaatuneet puut, silpoutuneet rungot, milloin on granaatti tuli leikkinyt tiekarhua, ja jättänyt työnsä merkiksi valtavat kuopat, niin että koko latu pitää hiihtää vallan toiseen paikkaan. Väliin latu on niin soran peittämä, että paikan yli on käveltävä, sillä suksi ei luista ollenkaan. Tällaisilla paikoilla sattuu suurimmat viivytykset, hevoset eivät saa millään omin voimin raskaita kuormiaan niiden yli. Hitaasti, hitaasti mennään, mutta eipä kiirettä olekaan. Määräaikaa ei pataljoonalle tietääkseni ole annettu, ja jo kauan sitten on minultakin hävinnyt luulo, että sotaa käydään nopeasti, että kaikki tapahtuu juosten. Hitaasti mutta varmasti komppania sitten soluukin kolmannella tunnilla määränsä päähän. Tavoite Jyväshovin maasto on saavutettu. Käännyn tutulle polulle, joka vie yhdeksännen kompanian asuma-alueelle, mutta Nieminen lähtee pataljoonan komentajan puhutteluun saamaan lähempiä ohjeita. Paikka on edelliseltä kerralta jo jokaiselle joukkueelle tuttu, ja oma joukkueeni pysähtyy tuuhean kuusen juurelle, jonka ympäristössä ei ensi silmäyksellä huomaa mitään erikoista. Mutta jos katsoo tarkemmin, näkee lähelle kaatuneen kuusen alla mustan aukon. Ja jos päivällä käyt vierailemassa samalla paikalla, huomaat ihmeeksesi, että läheinen rytö kätkee sisäänsä maahan upotetun teltan. Riisun sukset jaloistani ja hypin ja potkin saadakseni veren pitkän hihdon jälkeen kiertämään. Sukseni asetan kuusen juurelle. Siihen kertyy niitä vähitellen valtava keko, ja mies toisensa jälkeen häviää mustaan aukkoon. Läheisyydessä on toinenkin joukkueelleni kuuluva teltta, mutta en viitsi käydä sitä tarkastamassa, kun tiedän miesten osaavan sinne omin päinsäkin. Sen sijaan suuntaan kulkuni korsulle, missä nieminen tavallisesti oleskelee. Tapaan siellä tuomisen, konekiväärikomppanian erään joukkueen johtajan Rinnevuon ja monta muuta toveriani. Hiljaa jutellen varromme niemisen tuloa, eikä kestäkään kauan, kun kuulen hänen hiljalleen huutelevan. Yhdeksännen komppanian joukkueen tänne. Vastaavat huudot kaikuvat toistenkin komppanioiden suunnilta. Kiirehdimme paikalle odottavina, sillä tiedämme saavamme selvityksen koko tämän iltaseen, töiseen touhuun. Nieminen seisoo edelleen suksillaan, ja silmäys hänen kasvoihinsa ei lupaa hyvää. Poika on muutenkin ollut alakuloisessa vireissä viime päivinä, ikään kuin olisi ajatellut ankarasti jotakin ikävää, ja tämä hälytys ja marssi tänne sekä hänen vasta saamansa tiedot eivät ole omiaan ilahduttamaan mieltä, sen näkee jo päältä. Nytkin hän melkein unohtaa meidät, kunnes tuomisen erittäin kysyvä mol havahduttaa hänet mietteissään ja hän alkaa selittää. Meidän hän vuoro oli tulla taistelureserviksi vasta huomenna tai ylihuomenna. Nyt on asian laita kuitenkin niin hullusti, että erillinen pataljoona, jolla tällä hetkellä on rintamavastuu, menetti tukikohdat yksi ja kaksi. Tämä tapahtui eilen aamulla, ja eilen päivällä ne otettiin vastaiskulla takaisin. Sen suoritti taistelureservissa ollut ensimmäinen pataljoona, jonka vuoro oli ottaa rintamavastuu. Se sai kuitenkin vastaiskussa. Niin paljon tappioita, ettei se siihen kykene, ja niin emme jääkään tänne jyväshoviin, kuten luulimme, vaan meidän on vielä tänä yönä jatkettava matkaa ja otettava rintamavastuu erilliseltä pataljoonalta. Nyt pidetään sopiva tauko ja sitten jatketaan matkaa alaspäin. Mikä lohko meille tulee, kysyn. Tukikohdat neljä ja viisi. Seitsemäs ottaa rantatukikohdan ja ykkösen sekä kakkosen, kahdeksas kolmosen ja kuutosen. Miten komppania jakautuu? Tuominen saa ottaa viitosen ja sinä nelosen. Lisäksi viitoseen menee kolmas joukkue, te vuorenmaa, ja neloseen toinen joukkue, te kömi. Neljännes tunnin jälkeen on lähtö, että ehditään suorittaa vaihto pimeän aikana. Onko kaikki nyt selvänä jokaiselle? Poistumme alla päin. Miehet, jotka ovat odottaneet lepoa, on uudelleen ajettava teltoista ehtimättä kunnolleen lämmetä, ja edes hieman nukahtaa. Ei ole väsyneille miehille hauska sellaista tietoa antaa, mutta sota on julmaa, määräys on määräys, ja neljännes tunnin kuluttua ovat molemmat johtooni uskotut joukkueet taas valmiina lähtöön. Saan vielä ryhmänjohtajilta selville, että kaikki ovat mukana, ja sitten otan suunnan etelään. Siellä parin kilometrin päässä ovat omat etumaiset linjat, jotka me tänä yönä otamme vastaan taistelaksemme niistä, kunnes uusi vaihto vapauttaa meidät vastuusta. Rinnakkain astelemme mäenperän kanssa kapeaa polkua, joka Rykmentin komentoportaan ohi johtaa pataljoonan komentopaikkaan ja siitä edelleen rintamalinjoille. Hiljaisina astelemme kumpikin aatoksiinsa vaipuneina. Muistuu elävänä mieleeni ensimmäinen kerta, jolloin tuota samaa polkua poliin. Silloin oli kaikki niin outoa. Sota oli siirtynyt jo uudelle vuosiluvulle, kun anomukseeni viimeinkin suostuttiin, ja seurauksena oli, että silloin kuliin ensimmäisen kerran tätä polkua. Olin odotellut rykmentin komentajaa tämän komentokorsussa, ja kun pataljoonan komentopaikasta puolen yön tienoilla saapui lähetti tuomaan jotakin sanomaa, pantiin minut lähetin matkaan ja käskettiin ilmoittautua pataljoonan komentajalle. Koskaan ei mene mielestäni lähtö Korsusta, sillä siellä ollut koiranleuka, kapteeni, jonka nimeä en edes tiennyt, lausui nauraen jälkeeni. — Niin, näkemiin nyt vain. Eivät ne vasta tulleet siellä kauan kestä. Useimmiten ne palaavat jo parin kolmen päivän kuluttua. Ja tavallisesti jalat edellä. — Katsotaan, oli ainoa vastaukseni mutta sanat piirtyivät lähtemättömästi vastaanottava iseen mieleeni ja palautuvat kerran toisensa jälkeen, aina, kun menen alas etulinjoille. Niin tälläkin kerralla, siinä joukkueeni edellä kävellessäni ja pysähdyn sisimmässäni miettimään, jokohan tällä kerralla tuo kapteenin leikillään sanoma ennustus käytöteen. Tällaisissa mietteissä matka on joutunut, niin että huomaan lähestyväni pataljoonan komentopaikkaa, korsua, joka on saanut nimen piilopirtti. Se on kuin tärkeä solmukohta rautatieverkossa, sillä siihen pisteeseen suuntautuvat kaikki eri tukikohtiin vievät polut. Outo ei löytäisi polkujen päitäkään, tuskinpa pysyisi edes polulla sille päästyään. Eteemme putkahtaa vartiomies kivääri kourissaan, mutta tunnussana rauhoittaa miekkosen ja esteettömästi pääsemme jatkamaan matkaa. Polku, joka ennen on kulkenut aivan korsun sisäänkäytävän ohi, on nyt ohjattu kulkemaan kauempaa kiertäen. Paikka on muutenkin muuttunut. Kuoppia ja katkenneita puita on tullut lisää, niin että vähän matkaa kuljettuamme alan levottomana silmäillä ympärilleni. Tiedän olevani oikealla polulla, mutta paikan erilaisuus tai paremminkin sanoen muuttunaisuus on niin suuri, että varmuuden vuoksi kysäisen mäen perältä. Kuulkaa, olemmehan me oikealla polulla. Myöntävä vastaus rauhoittaa minut ja sitten minua alkaa harmittaa itseluottamuksen puute. Vastaamme tulee silloin tällöin hevonen. Se vetää kuormaa, jonka näkeminen ei suinkaan rohkaise väsyneitä täydennysmiehiämme. Haavoittuneet ovat jo aikaisemmin illalla saaneet ensiavun ja ovat matkalla taakse, mutta ne, jotka eivät tässä maailmassa enää apua kaipaa, kuljetetaan vasta, kun hevoset ja miehet joutavat. Näin evakuointi usein siirtyy aamuyöhön, varsinkin jos on ollut paljon haavoittuneita, ja tällä kerralla näkyy käyneen niin. Väistymme hiljaisina tiepuoleen, kun nuo kalman kuormat sivuuttavat meidät. Yksinäinen ukko vain istuu kuorman nokalla välittämättä hänen takanaan sikin sokin makaavista silpoutuneista ja vääntyneistä vainajista. Raskain mielin käännyn aina tuollaisen kuorman sivutettuani jatkamaan. Keskeytynyttä kulkua. Niin omituista kuin onkin, olen joka kerralla rintamalinjoille kulkiessamme tuntenut, että mitä lähemmäksi etulinjoja tulen, sitä tukalammaksi käy oloni. Se ei ole pelkoa eikä palaamisen halua. Tuntuu vain kuin rintaontelo olisi liian pieni keuhkoille tai henkitorvi kutistunut puoleen entisestään sydänkin villiintyy ja jyskyttää kuin moukari vankilansa seinämiä, ja samalla liittyy kaikkeen pieni jännityksen vivahdus. Tuo tunne valtaa minut taas tälläkin kerralla, ja mitä lähemmäksi linjoja tulemme, sitä pahemmaksi se tulee. Itse tunteen voin vielä ymmärtää ja selittää itselleni, mutta sitä, että se katoaa kuin tuhka tuuleen ensimmäisen luodin vinkaistessa korvassani tai kun granaatin räjähdys heittää multaa päälleni, sitä ei järkeni jaksa käsittää. Näin tuntien ja näitä miettien olemme katkaisseet viimeisen taipaleen, joka varsinaisesti on takalinjoihin kuuluvaa. Edessäni on valtava möhkäle, joka tunnetaan nimellä Karmankolo. Silloin, kun metsä vielä oli ehyt, oli paikalle rakennettu maanpäällinen korsu, mutta, kun sodan enkelit lensivät sen yli, huomattiin, että paikka oli melko turvaton. Viisaat päät pantiin yhteen, ja tuloksena oli, että korsun ympärille ja päälle ajettiin monen metrin paksuinen kivi ja multakerros. Näin syntyi edessäni hämöttävä möhkäle, karmankolo. On suoranainen ihme, ettei ryssien ole onnistunut tykistötulellaan ja lentopommeillaan tuhota sitä. Ympäristö todistaa, ettei hyvää tahtoa siihen suinkaan ole puuttunut, mutta ilmeisesti karmankolon haltija on tajoillaan tehnyt asumuksensa sellaiseksi, ettei ryssä siihen osu, koska se edelleen kohottaa kumpunsa kohti korkeutta. Kuljemme nopeasti ohi korsun, sen lähistöllä olevien tallien, paikka on myös sairas ajoneuvoasema, ohi lääkintäkorsun, sivuutamme granaatin heittimien tuliasemaan vievän polunpään, ja niin olemme varsinaisella tulialueella kiirehdimme nopeasti maaston poikki. Ei ole enää puita sivuillamme ja päämme päällä. tuli on kuukausien kuluessa jauhanut metsän niin pieniksi pirstaleiksi, että vain muutamat poikkinaiset, repeileet, rungot osoittavat siinä metsää joskus kasvaneen. Näin pimeällä ei näköpiiri ole laaja, mutta tuon tuostakin leimahtavat valoraketit paljastavat selvästi lähiympäristön, kuoppaisen, revityn maanpinnan. Lunta ei karmankolosta lähtien ole paljonkaan näkynyt, ja mitä kauemmaksi etenemme tuolle kumpuiselle, eksyttävälle alueelle, sitä vähemmän on mahdollisuuttakaan sitä nähdä, sillä täällä ei ole paikkaa, mihin granaatteja ei olisi putoillut. Polun, jota noudatan, pitäisi olla entisestään tuttu, mutta viikon poissaolo on muuttanut sen ja ympäristön, niin että paikka ja suunta tuntuvat vallan oudoilta. Oikeaa polkua kuitenkin kuljemme, koska äkkiä tulen pienelle kumpareelle, josta kaivettu hauta viettää alaspäin. Olemme komentokorsulla. Koska olen jo aikaisemmin saanut ohjeeni eikä minulla muutenkaan ole asiaa korsuun, jatkan kulkuani ohi sen, ohi risteykse, josta yhdyshauta viitoseen eroaa, ja käännyn tukikohta neloseen vievään yhdyshautaan. Pitkänä jonona kiertyvät miehet jälkeeni, ja, kun on taivallettu vielä parin sadan metrin matka, on päämääräkin saavutettu ja joukkueet astuvat niiden ampumahautojen pohjaa, joita ne toistaiseksi joutuvat puolustamaan. Helvetin viikon ensimmäinen päivä. Tukikohta nelonen on tasakylkisen kolmion muotoinen ampumahautarengas, jonka kanta on ryssien rintamalinjan suuntainen. Jos ottaa sanan sen geometrisessä merkityksessä, ei sanontani suinkaan ole paikallaan. Yksikään tämän kolmion sivuista ei ole alkuunkaan suora, mutta kolmion muoto on kuitenkin parhaiten omiaan kuvaamaan sitä. Sen eri sivuista pistäytyy ulospäin ampumahautalon keroita, jotka päättyvät johonkin tulipisteeseen. Moneen muuhun tukikohtaan verrattuna tämä on kerrassaan loistelias, sillä siihen kuuluu asuinkorsu, joka sijaitsee kolmion kärjessä. Se on verrattain kaukana varsinaisesta puolustuslinjasta, ainakin sadan metrin päässä, mutta, kun hälytyksen suorittaa ajoissa, lepäävä joukkue ehtii hyvin asemiinsa ennen kuin Iivana on partakarvoissa kiinni. Lasken toisen joukkueen majoittumaan korsuun, ja koska tukikohta on joukkueelleni ennestään tuttu, käsken mäenperän jatkaa matkaa ja vaihtaa sen. Itse lähden hakemaan tukikohdan päällikköä. Löydän hänet Korsun käytävästä, jossa hän tulla tupsahtaa vastaani etsien minua. Miesteni tulosta hän on päätellyt vaihdon tapahtuvaksi ja lähtenyt tavoittamaan vaihtavaa upseeria. Esittäydymme ja sitten lähdemme kiertämään tukikohtaa katsoaksemme, että kaikki on niin kuin olla pitää. Se kuuluu ohjeisiin. Kierros osoittaa, että mikään ei ole muuttunut, aseet ovat samoissa paikoissa kuin ennenkin ja ampumahaudat suurin piirtein yhtä hyvässä kunnossa kuin viikko sitten sieltä lähtiessäni. Vain Korsun ympäristö ja Yhdyshaudan pään todistavat, että tavallista kovempi myrsky on kulkenut niiden ylitse. Näkee, että niitä on aina koetettu parannellakin, mutta päivittäisen tykistä tulen repivä voima on niin paljon suurempi, että ampumahaudan ja siitä komentokorsulle johtavan yhdyshaudan voi sanoa olevan ainoastaan joukon erisuuruisia granaatinkuoppia. Kaiken tarkastettuamme pysähdymme Yhdyshaudan päähän. Tiemme eroavat siinä. Päällikkö työntää käteeni tuhruisen ja rikkinäisen lapun, jota ensi silmäyksellä ei suinkaan luulisi niin tärkeäksi paperiksi kuin se on. Siihen on nimittäin merkitty tulisulut, jotka kuuluvat nelostukikohdan puolustussuunnitelmaan. Onpa siihen merkitty valorakettimerkitkin, millä tykistö saadaan ampumaan kulloinkin tarvittava tulisulku. Luja kädenpuristus kummankin taholta puoliääneen lausuttu toivotus, lykkyä tykö ja niin olen yksin. Vaihto on suoritettu ja vastuu rintaman säilymisestä nelosen kohdalla on minun. Vaihdon tapahtuessa on aika vierähtänyt aamutunneille, vaikka valoisaa ei vielä olekaan. Komppanian muonahevosen pitäisi tietämäni mukaan jo olla karmankololla, mistä muona haetaan. Hevosella ajo lähemmäksi olisi mahdotonta jo yksistään maaston vuoksi, mutta lisäksi se saisi aikaan niin valtavan kolinan, että vihollisen tykistökeskitys olisi heti sen niskassa. Käsken kömin huolehtia, että hän lähettää miehet lepäävästä joukkueestaan ruokaa hakemaan. Itse suuntaan askeleeni alas asemiin tarkastaakseni, että kaikki on kunnossa, ja että vartiointi on kyllin valpasta. Kierrokseni ei kestä kauan, ja kun palaan korsulle, siellä on ruokailu jo täydessä käynnissä. Varoitan kömiä tarkastamaan, että myös vartiossa olevalle joukkueelle jää tarpeeksi muonaa, ja itse lähden komentokorsulle ilmoittamaan Niemiselle, että vaihto on suoritettu ja kaikki on kunnossa. Korsussa tapaan jo vaihdon suorittaneen tuomisen, tukikohtiimme alistetun konekiväärijoukkueen johtajan Rinnevuon, tutun Vänrikin ja alueellamme olevan panssarintorjuntatykin johtajan Vänrikki Kojosen. Kun mainitsen vielä granaatin heittimen tulenjohtajan, Vänrikki Vuorisen, on koko seurakunta kolla. Kukin on vallannut itselleen laverin loikoilemiseen, vain Nieminen puuhaa pöydän ääressä ilmoituksensa kimpussa ja minä viimeksi tulleena saan tyytyä istuskelemaan laverin reunalla. Mäkelä on keittänyt kahvit, toiset ovat ehtineet sen jo juodakin, joten muiden hiljaa jutellessa Ryystän kuumaa kahvia korvattomasta kupista ja haukkaan voi leipää pahimpaan nälkääni. Sama tekee kirjallisista töistään huolimatta Nieminenkin ja on mukavan näköistä katsella kumarassa istuvan puuhailuja. Vasen käsi pitää valtavan paksua leipäviipaletta, ja oikea pitelee kynää, joka liikkuu paperilla vilkkaassa tahdissa. Toisinaan alkaa pöydällä oleva paperi liikkua, ja silloin ei niemisen auta muu kuin työntää leivän kappale suuhunsa, joka jo ennestäänkin pullottaa leivän paljoutta, sekä tarttuu vasemmalla paperin reunaan valmistuuhan se raportti viimein kahtakin työtä tehden, ja lähetti saa tehtäväkseen kiidättää sen pataljoonan komentajan kouraan. Velvollisuudet ovat tällä hetkellä sitten taka-alalla, jokainen vähän huokaisee tapahtuneen vaihdon jälkeen, ja leppoisasti jutellen sekä sauhuja vedellen kulutamme aikaamme. Satun kuitenkin vilkaisemaan kelloani ja hämmästyn, sillä se osoittaa päivän jo sarastavan. Morjestan poikia! Tuominen lähtee samassa oven avauksessa, ja kun seison taas ulkona pakkasessa, todellisuus pääsee jälleen mitä kouraan tuntuvimmin esiin. Päivä on alkanut valjeta, joten kelloni ei minua pettänyt. Heilautettuani kättä tuomiselle kiiruhdan tukikohtaani. Astelen tavalliselle paikalleni kolmion kärkeen, josta on paras näköala joka suuntaan ja jossa tavallisimmin oleskelen, ja annan katseeni kiertää ympäri avartuvaa näköpiiriä. Yön harso ympärilläni ohenee antaen katseelle yhä enemmän alaa. Vasemmalla, oikealla, edessä ja takana leviää musta, lumeton, granaattien myllertämä maa. Granaatin kuoppa toisen vieressä, sikin sokin, toinen toisensa rikkoneena, kumpuja ja laaksoja, todella sekasortoinen maa. Sinne tänne on jäänyt pystyyn katkennut puunrunko, jonka likaisesta kuoresta granaatinsirpaleiden repimät haavat valkoisena puuna loistavat. Nuo yksinäiset rungon kappaleet ovat ainoana jäännöksenä kauniista metsästä, joka paikan ennen sotaa peitti. On kuin ilveilijä olisi käynyt piloillaan pistelemässä tulitikun pätkiä mustaan taikinaan. Kantoja, pirstoutuneita puuntynkiä, juurakoita ja kiven lohkareita on sopivasti täydentämässä masentavaa näkyä. Vasta monen sadan metrin päässä takana erottaa metsän tapaista, senkin katkottuna ja silvottuna. Yhä laajemmalle kantaa katse. Vasemmalla on Terentilän mustaojan suu, miesten surmanloukku, jossa moni suomalainen on näyttänyt urhoutensa. Siitä oikealle alkaa meidän pataljoonamme lohko Koukunniemi. Se leviää laajana aukeana silmäini eteen. Lohkojen välirajaa on varmistamassa erityinen tukikohta, ja vasta siitä oikealle alkaa meidän komppaniamme lohko, joka käsittää tukikohdat 5 ja neljä. Viitonen on kaivettu keskelle aukeata. Siinä on joskus ollut betoninen konekiväärikorsu, mutta vihollinen on jo aikoja sitten pyyhkinyt sen tykistöllään rauniokasaksi. Niinpä viitosen muodostaakin nyt vain pätkä ampumahautaa ilman minkäänlaista korsua tai katostakaan, jossa voisi edes hieman saada suojaa kylmää ja pakkasta vastaan. Jos jonkun täytyy välttämättä lämmitellä, täytyy juosta yhdyshautaa myöten komentokorsulle. Kaiken lisäksi on ylimääräisten kertausharjoitusten aikana ryssien parhaaksi suojaksi ja kulkutieksi kaivettu hyökkäysvaunueste aivan lähellä viitosta. Onpa tästä haudasta nyt kaivettu lyhyt hauta kohti viitosta, niin että vihollinen onkin melkein nenän alla. Viitosesta oikealle maasto jatkuu samana ryteikkönä, ja jossakin siellä kaauksen keskellä on panssarin torjuntatykki, mutta sitä on mahdoton erottaa. Etumaastossa on vielä joitakin pensaita pystyssä, mikä osoittaa, ettei linjojen välimaasto ole yhtä kovan tulen alaisena kuin meidän linjamme ja varsinkin niiden takainen maasto. Kuin koristeiksi on sekaan jäänyt pienikokoinen hyökkäysvaunu, jonka tykistömme osuma on tuhonnut. Piikkilankaisteet, paalut ja langat ovat omiaan lisäämään sekasortoista vaikutelmaa koko etumaastossa, mutta kun siirrän katseeni kauemmaksi, vihollisen linjoille, niin maisemat muuttuvat. Jo parin sadan metrin päässä oleva Berta Metsikkö, kuten sen nimi tulisulkuna kuuluu, on verrattain hyvin säilyneen metsän peitossa, ja kauempana olevia metsiä ei ainakaan paljalla silmällä katsoen vaivaa mikään. Puhdas valkoinen lumi peittää seudun sillä puolella, ja lumipuvuttomia ryssiä liikkuu kaikessa rauhassa, kun vain ovat kiväärin kantomatkan ulkopuolella. Oikealla oleva maasto taas jatkuu samanlaisena kuin lähiympäristökin. Berta metsiköstä nousee savupatsas pakkasilmaan. Vihollinen polttaa huoletta tulta päivälläkin, sillä se tietää, ettei suomalainen tykistö ammu savupatsaita, vaikka sen alla olisi korsukin. Toisin tuumii Iivana. Jo se huuru, joka korsun ovesta väkisinkin nousee, on tarpeeksi vetämään niskaamme granaatinheitin ja tykistökeskityksen. Metsiköstä oikealle olevien valtavien panssarilevyjen luona alkaa näkyä liikettä ja taustalla pörisi muutama hyökkäysvaunu, jotka katoavat perta metsikön taakse. Annan katseeni yhä uudelleen kiertää laajentuvaa näköpiiriä ja tarkkaan välimaastoa, ettei äkki sattuisi. Jo päivän koitteissa on vihollistykistö katsonut velvollisuudekseen ryhtyä meitä herättelemään, jos olisimme sattuneet yön aikana nukahtamaan, ja nyt se alkaa osoittaa kiihtymisen oireita. Tahdikkaasti jysähtelee jossakin kumea ääninen tulikirnu, korva erottaa lähestyvän vonkunan, kun kapsäkki tulee, ja hetkistä myöhemmin räjähtää takana, oikealla ja vasemmalla, kaikkialla paitsi edessä, sillä linjamme on niin likellä vihollisen omaa linjaa, ettei se uskalla niin lähelle ampua. Pelkää näet omiensa henkeä. Kun herätys näin on saatu toimitetuksi, Iivana itsekin herää ja aloittaa päivätyönsä. Leikkiin yhtyvät vähitellen granaatin heittimet, suorasuuntaustykit, konekiväärit ja muut niitä keveämmät tuliaseet. Pian on orkesteri oikein lämmennyt ja ulvoo täysin voimin tavallista soittoaan. Tahdikkaat, säännölliset tykkien jymähtelyt säästävät patarumpujen tavoin pienempää rätinää ja räiskettä. Helvetin viikon ensimmäinen päivä on alkanut. Kävelen hiljalleen edestakaisin ampumahautaa pitkin. Se on niin syvä, että kumartumatta voin seisoa ja katsella ilman pienintäkään huolta siitä, että vihollisen laakatulia sen listisi pääni. Jylinä ja räiskinä täyttää ilman. Pian korvani tottuu taas erottamaan fonkannasta, tuleeko granaatti kohti vai meneekö se yli tai ohi. Räjähdyksestä voi myös päätellä, millaisilla ja minkä koko isilla mörssäreillä ryssä ampuu tai millaisia kapsäkkejä se lähettelee. Aivan toisenlaisen äänen antaa granaatti jonka sirpaleet vonkuen ja ulisten lentävät pääni päällä kuin tuhannen pentelettä hakien luuta ja lihaa, mihin saisivat upottaa veitsenterävät, säröiset ja tulikuumat hampaansa. Otan käteeni viereen lennähtäneen granaatin sirun, joka sihisten makaa jaloissani, ja kylmät väreet käyvät selkäpiissä ajatellessani, millaista jälkeä tuokin olisi ruumiissani tehnyt. Heikomman räsähdyksen antaa Srapnelli. Ilmassa vain mukavasti tupsahtaa pyöreä savupilvi, räjähdystä ei aina kuulekaan, ja seuraavassa hetkessä rapisee niskaan kuuropyöreitä kuulia, jotka ammus on sylkenyt kidastaan. Shrapnellin luoti on niin pyöreä, ettei sitä oikein osaa ottaa toden kannalta, vaikka se tietysti on yhtä vaarallinen kuin granaatin sirpale. Näiden kahden päätyypin ohella erottuu varsin selvästi granaatin heittimien ammusten repivä räjähdys. Itse laukausta ei kuulu, mutta suhinan ja räjähdyksen kyllä kuulee. Voipa, jos oikein tarkasti ja oikealla hetkellä katsoo, nähdäkin ammuksen putoavan seuraavassa hetkessä räjähtääkseen ja levittääkseen ympärille multaa, sirpaleita ja kuolemaa. Nämä ammukset ovat ikäviä siitäkin, että vihollinen ampuu ne paljon tarkemmasti kuin varsinaiset granaatit. Tuon tuostakin kyykistymme haudan pohjalle, kun ammus räjähtää aivan takanamme tai edessämme, joskus ampumahaudassakin. Vaistomaisesti, kun kuulee suhahduksen, polvet käyvät veltoiksi ja tulee tahtomattaankin suorittaneeksi kumartumisliikkeen. Koetan piloillani pitää varani, ja kun kuulen tutun suhahduksen, yritän seisoa suorana. Toivotonta. Vaikka jännitän kaikki lihakseni, palleanikin oikein pullistelee, en voi koivilleni mitään. On pakko nauraa itseäni ja todeta, että viikon lepo on pehmentänyt minut niin, että olen jälleen samalla asteella kuin ensimmäisessä tulitaistelussani. Totun kuitenkin tuossa tuokiossa tuleen, ja puolen päivän aikaan seison vakavin jaloin ulinaa kuunnellen. Ryssä ampuu tarkasti granaatin heittimellään, sen osoittaa tämäkin aamupäivä, sillä tappioni ovat sen ansiosta melkoiset. Kaikkein ikävin ase on kuitenkin suorasuuntaustykki eli P-kapissy, poikien omalla kielellä sanottuna. Sen ammus on jo tehtävänsä tehnyt, kun laukauksen ääni kuuluu. Sitä paitsi se toimii niin lähellä linjoja, että sen laaka tuli pyyhkii ampumahautojemme syrjiä kuin pölyriepu. Pahin puolikoko kirnussa on kuitenkin, että pojat jonkin verran pelkäävät ja aristelevat sitä. Tänäkin aamuna iivana on oikein innoissaan tykkinsä takana ja ympärilläni räsähtää tuon tuostakin haudassa astellessani. Säästääkseni miehiäni turhalta pelolta ja myös mahdollisilta tappioilta käsken poikien suojautua ja jätän vain kolme tähystäjää varmistamaan, ettei ryssä pääse tekemään yllätyksiä. Seisoskelen juuri erään kookkaan miehen kohdalla, joka ampumahaudan reunalle jääneen kannon takaa silloin tällöin vilkaisee etumaastoon, kun vihollinen suuntaa monen suorasuuntaustykkinsä tulen tätä paikkaa kohti. Seisomme haudassa kahden, muut ovat suojautuneet sen seinämiin kaivettuihin kuoppiin, kun ammuksia alkaa tulla. Joka puolella räiskyy ja paukkuu. Vinkaisee vain korvissa, kun ammus vilahtaa ohitsemme, ja samalla räjähtää toinen edessämme, niin että seisomme hetken todellisessa multasateessa. Taas räjähdys takana, edessä, suunta on ilmeisesti suoraan sitä paikkaa kohden, missä seisomme, ja tuo iso junkkari vain nauraa, nauraa. Ei ääneen, mutta muuten koko naamallaan. Minun tekisi äärettömästi mieli edes kyykistyä, mutta sisuni ei anna, ja niin seisomme molemmat ammusten vinkuessa ja räjähdellessä edessä ja takana. Onnistun saamaan naamaani minäkin jonkinlaisen hymynvirneen, mutta sitten terve järkeni tulee avukseni ja kehoitan miestä siirtymään sivuun juuri pahimmalta paikalta. Ja niin yhdessä väistämme vasemmalle ja jätämme vihamiehen ampua paukuttelemaan tyhjän haudan yli. Ei ole pojalla niin paljon älliä, että vaihtelisi ampumasuuntaansa, ei, paukuttelee samaa rataa, minkä se kunakin aamuna valitsee, ja niinpä sitä onkin suhteellisen helppo väistellä. Komea on teräskirnujen konsertti pääni päällä, ilmassa ulvoo, räiskyy, paukkuu, vonkuu ja naukuu kuin tuhannen paholaista. Yksityiset äänet hukkuvat yhteiseen pauhuun, katkeamat omaan jylinään ja rätinään. Ampumahaudassa vallitsee täysi levollisuus. Jos jytinä aamun ensi hetkinä vähän hätkähdyttikin taas oudokseltaan ja varsinkin vastatulleita, niin jokainen on siihen jo tottunut, kuka paremmin, kuka huonommin, kukin luonteensa mukaan. Niinpä tehdessäni jälleen tarkastuskierrostani tapaankin vain tyyniä, omissa askareissaan toimivia miehiä. Aloitan kierroksen tavallisesti ensimmäisestä pikakivääristä, jonka tienoilla tavallinen oleskelupaikkani on. Se sijaitsee aikaisemmin mainitsemani kolmion vasemman kantakulman kärjessä. Se on vain lyhyt vihollisen linjoja kohden kaivettu ampumahaudan pätkä, jonka päässä on suurehko laajentuma. Tämän vasempaan seinämään on kaivettu onkalo, joka lentosuojaa silmällä pitäen on katettu risuilla. Siellä on pakkasellakin vähän lämpimämpää kuin pelkän taivaan alla, ja siellä voi viljellä sitä ainoata nautintoa. joka rintamalla on. Tupakan polttaa. Avonaisessa ampumahaudassa polttaminen paljastaisi viholliselle asemiemme kulun. Vahvistan nytkin itseäni savukkeella ennen kierrokselle lähtöäni. Poltettuani savukkeen aloitan matkani. Kuljen miehestä mieheen kysellen, onko kenelläkään kylmä, sillä pakkanen on melko pureva. Jokainen puuhaa jotakin useimmat kaivavat suojakuoppia ampumahaudan etureunaan. Pistimellä ensin onkalo seinämään, sitä sitten syvennetään alaspäin siksi, kunnes on syntynyt kuoppa kuin kengurun pussi, jossa mies voi kyykkysillään istua. Kuukausien kuluessa on näitä kuoppia ilmestynyt jokaista miestä varten, mutta joutessaan miehet näkyvät niitä parantelevan. Joku kiinnittää telttakankaan kuopan päälle lyömällä pari joutilasta pistintä vaatteen läpi jäätyneeseen maahan. Toinen käyttää samaan tarkoitukseen säkkikulua, vielä tamanteliakin. Annan poikien puuhailla, sillä panen merkille, että tähystys toimii, ja jatkan kulkuani pitkin kummallisen näköistä syvennystä, jota kutsumme ampumahaudaksi. Se mutkittelee mitä ihmeellisimmin. Reunoille on heitetty reppuja, kypäriä, rikkonaisia kiväärejä ja kaasunaamarejakin. Varmistusta olevat suomalaiset varsi- ja munakäsikranaatit pistävät silmään kuin paksut piikkisian piikit haudan reunalla, siellä täällä on kasapanoksia ja polttopulloja, ja aina pitemmän välin päässä on haudan pohjalle kasattu pari kolme laatikkoa kiväärinpatruunoita. Haudan pohja on tyhjien hylsyjen peittämä, Joukossa jokin täysinäinenkin. Panen vaistomaisesti merkille tällaisia seikkoja hiljalleen edetessäni kohti toista pikakivääriä, joka sijaitsee kolmion toisessa kantakulmassa. Olen juuri saapumassa sinne, kun vastaani syöksähtää pesäkkeelle mies ja ilmoittaa vihollisen liikehtivän. Kiirehdin pesäkkeeseen. Asetun tähystäjän paikalle, mutta en huomaa mitään erikoista. Olen taipuvainen panemaan koko asian vilkkaan mielikuvituksen ja tottumattomuuden tiliin, sillä pikakiväärin ampuja Salovuori on viimeksi tulleita täydennysmiehiä. Mutta viipyessäni tähystyspaikalla huomaan itsekin yhtäkkiä, miten edessä olevien panssarilevyjen korkeudella mies miehen jälkeen syöksähtää oikealle. Paikalla on pieni koivikko kuin ihmeen kautta tykistötulelta säästynyt, ja sinne häviää Iivana toisensa perästä. Koska maali on sopiva, haetan luokseni granaatin heittimen tulenjohtajan, joka on käytettävissäni, osoitan hänelle maalin ja tiedustan. Voitteko antaa tuonne muutaman granaatin? Mies Kersantti arvoltaan silmäilee vastustajain touhua ja nyökkää päätään. Kyllä sinne sopii. Määrittelemme paikan Kersantin kartalta, ja hän poistuu antamaan tarpeellisia ohjeita tuliasemiin jään haudan reunaan nojaten odottelemaan tulosta. Odotellessani yritän napsia ryssiä kiväärillä heidän tehdessään syöksyä. Ehkä osaan, ehkä en, niin kaukaa on vaikea erottaa, mitä mies maahan pudottuaan tekee, jatkaako sijoksyjään vai ei. Samassa kuuluu tuttu viuhuna, ja granaatit kiitävät ylitsemme vaihteen vuoksi siihenkin suuntaan, uusi sarja, ja taas. Lumimetsikön ympärillä, panssarilevyjen seutuvilla, pöllyä granaattien iskiessä maahan. Oksia, multaa ja kukapa tietää, vaikka joukossa olisi ihmisjäseniäkin, sinkoilee. Tuskan huudot täyttävät ilman ja hyppiviä, ryömiviä ja juoksevia miehiä ponnistelee kohti Berta Metsikköä, josta ne alun perin ovat tulleetkin. Salovuori lennättää pikakiväärin poskelleen, nopea tähtäys, ja lipas rätisee yhtenä sarjana elävänä säilyneiden, kauhistuneiden ja vaikeroivien miesten joukkoon. Kuinka moni joukosta pelastui? Vaikea on, ja mahdotontakin, sitä tietää, mutta mustat pisteet hangella todistavat, ettei suomalaista ruutia taaskaan turhaan poltettu. Moni vihamies on juoksunsa juossut, syöksynsä syöksynyt, ja mikäli silmäni oikein näkivät, Metsiköstä palanneet voi lukea kahden käden sormilla. Kaikki on ohi. Vihollisen oma tykistö soittaa kuolinvirttä äsken kaatuneille. Aion juuri jättää paikan, kun Salovuori kiinnittää huomioni etumaastoon sanomalla. Tuohon pensaan juurelle ne ovat tänään laahanneet konekiväärin. Tästä noin 150 metriä tuohon suuntaan. Niin, jos vetää tästä linjan tuohon äärimmäiseen panssarilevyyn, niin juuri sillä linjalla. Sopisiko minun hakea se illalla pois sieltä? Pojan silmät vallan loistavat hänen moista tekoa ajatellessaan, ja kasvoista näen, että hän tekee sen, jos luvan saa, mutta tyydyn kuitenkin varovaisuuden vuoksi sanomaan. No, katsotaan sitten illalla. Minun ei tarvinnut kysymystä ratkaista, sillä puolen päivän tienoissa sattui täysiosuma tuohon pikakivääripesäkkeeseen ja salovuori kannettiin pois pahasti haavoittuneena. Erinomainen poika. Astelen edelleen kierrostani. Pian saavun risteykseen, josta vain matala yhdyshauta lähtee lonkerona ulos maastoon. Se vie konekivääripesäkkeeseen, kun arvelen kaiken siellä olevan kunnossa, en viitsi lähteä suotta syöksyilemään vaikeaan maastoon. Jatkan siis ja sama juttu toistuu seuraavassa risteyksessä, josta toinen, yhtä matala ja mutkikas tie vie toiseen konekivääripesäkkeeseen. Luimistelen tykkitulen hurjuutta ja aina silloin tällöin kumarran haudan pohjalle liian lähelle pudonneen paukun sirpaleilta suojautuakseni Jatkan ohi korsun ja sen läheisyydessä olevan kolmannen konekivääripesäkkeen ja päädyn jälleen tavalliselle tähystyspaikalleni. Aika on kulunut jo ohi puolen päivän. Ankarasti on vihollisen tulijoukkuettani pidellyt. Kolme miestäni makaa ikuista untaan ampumahaudan pohjalla enemmän tai vähemmän silpoutuneina ja omituisesti vääntyneinä, kahdeksan on haavoittunut, kuka pahemmin, kuka lievemmin haavoittuneet on kannettu korsuun, jossa lääkintämiehet antavat heille ensiavun, miesten edelleen kuljettamista komentokorsulle ja sieltä sairasajoneuvoasemalle ei ankaran tykistötulen vuoksi voi ajatellakaan. Komentokorsu on alituisen tykistökeskityksen alainen ja sieltä neloseen johtava yhdyshauta saa siitä valtavan osan. Toinen, kömin joukkue on paraikaa vartiointia hoitamassa, ja ensimmäinen, Oma joukkueeni on lepäämässä. Haen käsiini kömin, jätän hänet valvomaan tapahtumia ja lähden Korsulle vähän levähtämään ja katsomaan haavoittuneita. Seisahdun hetkeksi Korsun ulkopuolelle. Korsuvartiomies seisoo käytävässä mahdollisimman syvällä ja ilmoittaa kaiken olevan kunnossa. Kasvoista näen, että mies on täydennysmiehiä sillä hätäinen vilkuilu ja säpsähtely granaattien räjähdellessä ovat siitä varmana merkkinä. Rauhoitan miestä sanomalla. Ei tässä ole mitään hätää. Todistaakseni väitteeni miehellekin tarkastelen muodon vuoksi kiväärejä ja seita, jotka nojaavat haudan seinämiin käyttäjänsä odotellen. Mies liikkuu mukanani, mutta vinkuna saa hänet kaikesta huolimatta kumartelemaan ja lysähtelemään pojan polvet eivät tee tehtäväänsä, kuten ei minunkaan aamulla. Lohdutan miestä, että kyllä tähän tottuu, ja kumarran haparoimaan alas mutkikasta korsun käytävää, joka päättyy jossakin maan alla. Heikko valojuova alhaalta on oppaanani, ja itsekseni ihmettelen, mistä se tulee. Alemmaksi saavuttuani sen havaitsenkin. Oven ja kynnyksen väliin on varissut hiekkaa niin, että ovi ei mene tarkoin kiinni. Koska kuitenkin tuollainen valojuova yön aikaan paljastaisi korsun, käsken lähimmän miehen puhdistaa kynnyksen ja astun syvemmälle. Korsu on tavattoman hämärä, sillä käytettävissä ei ole kuin pari kolme öljytuikkua, joiden valo tuollaiseen kolmenkymmenen miehen huoneeseen on aivan mitätön tottuu silmä kuitenkin tässäkin valaistuksessa näkemään yksityiskohtia. Alalaverilla istuu ja makaa haavoittuneita. Kääreitä on jokaisella, kellä päässä, kellä kädessä, jalassa tai muualla. Aivan vieressäni istuu eräs, jonka päätä peittää valtava sideharsot urbaani. Mihinkäs sattui kysyn rauhallisesti sätkäänsä vetelevältä mieheltä siru vei vain pienen kappaleen poskestani, tuumi poika. Lääkintämies ehättää kuitenkin selittämään, että pojalta on poskesta leikkautunut valtava kappale, melkein koko poski. En voi olla ihailematta moista itsehillintää. Tuossa on mies pitkällään. Kaivan taskulampun esiin. Sillä makupaikka on kokonaan pimennossa, ja potilasta hoitelevan miehen ruumis vielä varjostaa paikkaa. Suuntaan valokeilan mieheen, enkä voi olla värähtämättä. Edessäni olevat kasvot ovat yhtä verimassaa. Koko mies on kääreitä täynnä, niitä on päässä, kädessä, paidan rintamaskin, joka näkyy avatusta takista, on veren tahrima. Koko ajan kuuluu hänen suustaan hiljainen valitus ja sekavaa höpinää. On todennäköistä, että mies on joutunut lähelle räjähtävää granaattia ja jälki on sen näköinen. Jään tarkkaamaan sanoja, jotka purkautuvat hänen huuliltaan. Silmät menivät, sanokaa, silmätkö menivät. En näe mitään, kuulkaa pojat, sanokaa. Silmät menivät, silmät menivät, menivät. Sanat häipyvät hiljaiseksi muminaksi ja hetken hiljaisuus vallitsee korsussa. Äkkiä tuska kuitenkin havahduttaa hänet jälleen ja hän tahtoo nousta, ponnistelee noustakseen ja taas purkautuu huulilta kiihkeitä sanoja. Koskee, koskee. Eikö kukaan hoida minua? Milloin pääsen pois täältä? Milloin? Voi en näe mitään. Kaikki on niin pimeää. Silmätkö menivät, sanokaa, sanokaa. Silmätkö menivät, silmätkö menivät, menivät. Mitä muuta hän hokeneekin, tylsistynyt ajatus palautuu siihen tosiseikkaan, että hän ei näe mitään. Lempeästi painaa hoiteleva mies hänet takaisin makuasentoon ja pyyhkii rievulla verisiä kasvoja. Lempeästi ja varmasti liikkuu suuri karkea miehen kämmen hänen hoidellessaan potilasta. Lääkintämies ehtii jälleen luokseni selittämään. Mieheltä on mennyt toinen silmä, mutta toinen on vioittumaton, vaikka vuotava veri on peittänyt senkin ja tekee näkemisen mahdottomaksi. Lisäksi on käsi pahasti ruhjoutunut, tulee kai katkaistavaksi, ja rintaan on sattunut useitakin siruja. Ja tärähdys on järkyttänyt hermostoa, niin että mies on jonkin verran sekaisin siirryn haavoittuneen luota toisen luo. Tuossa makaa mies, jolta granaatti on leikannut molemmat jalat poikki. Hiljaa kuiskaten ilmoittaa lääkintämies, että mies paljon verenvuodon takia tuskin on enää pelastettavissa. Tuossa istuu ähkien eräs, joka on saanut osuman vatsaansa, koukussa, polvet leukaan puserrettuina, tuossa taas eräs, jonka housun lahje on revitty, ja valkoinen, toisin paikoin punertava side peittää reiden lonkasta polveen. Miehestä mieheen kuljen ja puhelen sanan jokaiselle, parikin. Täällä pimeässä korsussa joutuvat nuo onnettomat venymään vielä useita tunteja, ennen kuin ulkona on tarpeeksi hämärää, että heidät voidaan evakuoida taakse parempaan hoitoon. Ei edes vesitilkkaa ole, ja vettä haluaisi jokainen haavoittunut. Joku miehistä käy pakilla keräämässä nokista, multaista ja likaista lunta niin paljon kuin sitä löytää, ja sulatettuaan sen keittimen liekillä antaa pahimmin ja kauimmin kärsineille. Ilma on sanoin kuvaamaton. Veren, tupakan, hien ja lian haju sekoittuu toisiinsa melkein veitsellä leikattavaksi massaksi. Taas syöksyy mies korsuun käsi koholla ja ärjäisee puoliääneen. Perkeleen ryssä, kun ampui läpi käden. Lääkintämies rientää paikalle ja alkaa kiertää hihaa ylös päästäkseen käsiksi haavaan. Silmäisen myös kättä ja näen vähän ranteen yläpuolella pienen mustareunaisen täplän, josta kiväärin luoti on mennyt sisään. Yhtä kaunis ja pyöreä ei ole käden toisella puolella oleva reikä, josta luoti on tullut ulos. Mitenkäs tuo oikein sattui tiedustan, ja mies selittää käsivartta sidottaessa. Peikapissy pamahutteli aivan asemamme ylitse ja pyyhkäisi hautaan sitä reunustavat turvekinpaleet. Aloin joutessani nostella niitä takaisin ja olin juuri nostamassa yhtä, kun jostakin vinkaisi, ja hetken päästä alkoi käsivarressa tuntua kipua ja vihlaisuja. Tempasin hihan ylös ja huomasin vihollisen pamauttaneen käteni läpi. Juoksin tänne. Jätän korsun. Minun pitäisi saada toimitetuksi raporttini komentokorsuun niemiselle. Yritin siellä alhaalla puhelimella, jonka johto on vedetty komentokorsusta neloseen, mutta se oli turhaa touhua, sillä tykistö tuli katkaisee jo aamusella tapsit. Vain öisin saadaan linja kuntoon ja käyttökelpoiseksi. Seison tuumien korsukäytävässä, Kirjoittaisinko raportin ja lähettäisin lähetillä vai lähtisinkö itse? Valitsen jälkimmäisen, sillä suullinen raportti on aina selvempi ja valaisevampi, ja sitä paitsi Vatsan seutu tuntuu omituisen tyhjältä. Tuumasta toimeen. Yhdyshaudalle saakka saan kulkea jokseenkin turvallisin mielin, vain silloin tällöin täytyy kyyristellä, mutta siitä eteenpäin alkaa toinen urakka. Henkäisen ja lähden matkaan. Olen keskellä keskitystä. Hypin, juoksen, loikin ja pysähtelen, syöksy ja pysähdys, syöksy, syöksy loppumat omiin. Ympärilläni räiskyy ja vonkuu. Paikka, jonka hetkeä aikaisemmin olen jättänyt, saa seuraavassa tuokiossa valtavan paketin, niin että ilmanpaine lennättää minua useita metrejä ja paiskaa minut suulleni pehmeään multaan hienona sateena lankeavat päälleni räjähdyksen nostattaman pilven kokkareet, ja kuin ihmeen kautta selvinneenä makaan maassa haikeasti huohottaen, naama ja vaatteet mullan peitossa. Kauan en kuitenkaan voi niin maata, sillä seuraavassa hetkessä voi paikkaan osua uusi granaatti, ja silloin ei minulle ehkä käykään yhtä hyvin. Syöksähdän liikkeelle ja mutkitellen ponnistelen pitkin yhdyshautaa, joka on vain jono granaatinkuoppia, niin se on räjähdysten möyhimä. Kunnollista hautaa ei siitä enää saakaan, vaikka joka yö yritetään, sillä maaperä on niin pehmeäksi ammuttu, ettei se pysy enää minkäänlaisina seinäminä. Matkani varrella näen muutamia miehiä. Heidän vartiopaikkansa on tämä Yhdyshauta. Levollisina he makaavat ankarasta tulesta huolimatta paikoillaan. Toiset makaavat liiankin levollisina, heitä ei tykistä tuli enää häiritse. Kunnia teille, te vartiopaikkanne urheat sankarit. Jäljelle jääneiden joukossa on sitä tiukempi ja määrätietoisempi pyrkimys osoittautua noiden hiljaisten veroisiksi. Katse tähtää tiukkana eteenpäin ja käsi puristaa kivääriä niin, että rystyset kintaan sisällä vaalenevat. Pää kolmantena jalkana syöksyn komentokorsun käytävään, kun pääni päällä sattuu räjähtämään ammus, joka heittää pölypilven jälkeeni, niin että käytävä on tomua täynnä. Korsussa on tavattoman paljon miehiä. Raivaan tieni heidän välitseen peremmälle, missä on väliseinällä muusta korsusta erotettu upseerien huone. Se on yhtä sekainen kuin etuhuonekin. Laverilla näen tuomisen, joka vetelee kiivaasti savuja ähkäisten aina välillä. Kaikkien kasvoilla on outo vakavuus, ja kun vilkaisen niemiseen, tämä alkaa selittää. Vihollinen on erittäin ahkerasti pommittanut koko aamupäivän viitosta. Joku aika sitten sai tuominen granaatin lennättämän ison kivilohkareen koivelliin, eikä voi nyt kävellä koko jalalla. Mahdollisesti on joitakin luita murtunut. No, ennen kuin ehdimme saada ketään toista sinne, Ryssä teki viiden hyökkäysvaunun tukemana rynnistyksen viitoseen. Miehet hätäilivät vähän liiaksi lähtöään, ja nyt on vihollinen herrana viitosessa, ja meidän konepisto olimme vartioi yhdyshautaa ensimmäisen mutkan takana, kun viitosesta lähdetään, siis noin 50 metrin päässä siitä. Miehet on sitten siroteltu yhdyshautaan, mikäli eivät ole täällä korsussa. Ilmoitus asiasta on mennyt jo pataljoonaan, ja siksi istuvatkin kaikki nyt vaiteliaina ja mietteissään. Liityn heihin. Mietimme kukin, mihin viitosen suhteen on ryhdyttävä. Luulen, että jokainen meistä, joka on todella saanut nähdä, miten turvattomassa asemassa siellä täytyy olla, itsekseen ajattelee, että annettaisiin vastapuolen pitäisi ja vedettäisiin puolustuslinja sen ja komentokorsun keskipaikkeilla olevalle kukkulan harjalle. Ratkaisuvalta ei kuitenkaan ole meillä ja niinpä kukaan ei esitäkään mitään arveluja asiasta. Loistolähettimme Mäkelä on jälleen kiehauttanut kahvin, jonka nautimme voi leivän ja halvan makkaran kerä. Kauan en voi viipyä, sillä nelonen tehtävineen odottaa, varsinkin nyt, kun viitonen on ryssien käsissä. Sydän kylmänä ajattelen uutta taivalta äskeisen helvetin läpi. Hitaasti viivytellen asetan kypärän päähäni, puikahdan ulos ja jään käytävän mutkaan kuuntelemaan, miltä ulkona kuulostaa. Mielikuvitus maalaa eteeni niin hirveät näyt, että olen valmis uskomaan omaa huonompaa minääni, joka vakuuttaa tulen ulkona entisestäänkin kihtyneen. Ensimmäisen ja ainoan kerran annan vallan tuollaisille pelonsekaisille ajatuksille ja palaan korsuun sivumennen huomauttaen. Siellä on juuri nyt niin mahdoton keskitys, että en viitsi lähteä vielä. Häpeän heikkouttani sisimmässäni ja hetken perästä lähden yrittämään uuden kerran. Koetan olla ajattelematta ulkona vallitsevaa granaattisadetta, väistämätöntä tosiasiaa ja suuntaan, ainakin koetan, ne muihin kysymyksiin ja tapahtumiin. Keskitän koko tahtoni edessä olevaan tehtävään matkaani. Korjaan kypärän kunnollisesti päähäni, odotan, kunnes kuulen sarjan räjähdyksiä ja ponkaisen matkaan. Muutama silmänräpäys ja huomaan makaavani kannon juuressa, ainakin parinkymmenen metrin päässä korsusta. Syöksähdän liikkeelle ja kuten tullessakin, onnistun nyt pääsemään tavoitteeseeni ehin nahoin, vaikka hengästyneenä. Koska on kulunut pitkähkö aika siitä, kun viimeksi olen kiertänyt tukikohdan, teen sen heti komentokorsulta palattuani. Järjestän saman tien tähystyksen viitosen suuntaan ja havaitsen kaiken olevan kunnossa. Päädyn jälleen olinpaikkaani ja pistäydyn onkaloon vetämään savuja kun savuke palaa käännyn vartiossa olevan alikersantti rantakodin puoleen ja kysäisen. Onko tapahtunut mitään erikoista? Yrittihän se ryssä tulla tästä yli parinkymmenen miehen voimalla, mutta joka sorkka suolattiin. Kun tiedustelen tarkemmin asiaa, hän kertoo. Kun kaikki näytti niin kovin hiljaiselta, ajattelin, että turha on seisottaa koko ryhmää vartiossa, ja niin käskin poikien mennä korsuun hetkeksi lämmittelemään. Itse jäin parin muun miehen kanssa vartioon. Mitään ei näkynyt, ja taisin tulla huolimat omaksi. Toverinikin olivat häipyneet suojakuoppiin istuskelemaan, ja puuhailin haudassa siis aivan yksin, kun satuin vilkaisemaan eteeni ja hätkähdin, kun parikymmentä miestä juoksee muutaman kymmenen metrin päässä asemaani kohti. Eihän siinä ehtinyt enää hälyttelemään, karjaisin vain ne kaksi kaveria pois kuopista, sieppasin pikakiväärin ja laskin lippaan tyhjäksi edessäni olevaan parveen. Suurin osa jäi sillä selväksi, mutta pari kolme jatkoi sinnikkäästi juoksuaan. Sieppasin kiväärin ja napsin loputkin, mutta koko lähelle ne pääsivät, sillä tuohon viiden metrin päähän kaatui viimeinen. Ja aivan oikein, siinä aivan nenäni edessä makaa koukistunut mies, jota en ennen ollut havainnut. Kiitän rantakotia hyvästä työstä, mutta samalla huomautan, että moinen yksin vartioiminen ei saa toistetulla kysymykseen, sillä jos sattumalta tämä yksi kaatuu, voi vihollinen päästä asemiimme saakka vain tulemalla. Päivä alkaa kallistua iltaan. Ei mikään ole sotilaan parempi ystävä kuin pimeys, ainakaan Koukunniemessä. Koko päivän sitä hartaasti odotetaan, sillä se tuo monta hyvää tullessaan. Haavoittuneet voidaan evakuoida, ruokaa saadaan, liikkuminen käy helpommin, ja mikä parasta, ryssäkin rauhoittuu. Hämäryyden lisääntyessä tulikin heikkenee heikkenemistään, jymähtely kuuluu enää vain ajoittain lakatakseen vähitellen kokonaan. Outoa hiljaisuutta päivän kestäneen melun jälkeen on oikein nautinto kuunnella. Aivan hiljaiseksi ei rintama kuitenkaan koskaan tule. Konekiväärien rätinä leikkaa tuon tuostakin korvaan, samoin muut jalkaväen konetuliaseet. On kuin mustaa mattoa revittäisiin tuon tuostakin kummankin puolin, sillä omat konetuliaseemme laskettavat suihkunsa yöhön aina, kun vartiomies on ollut kuulevinaan jotakin erikoista pimeydestä tai kun valoraketit paljastavat ammunnalle soveliaan maalin. Kaikkein raskain jymähtely horisontin takana ei kuitenkaan ole lakannut. Raskaat pyssyt siellä haukahtelevat harvakseen, mutta nyt eivät paketit putoile meidän niskaamme. Ulvoen ne kiitävät ylitsemme korkealta pudotakseen johonkin vilakkalan aukealle, makkaran tienhaaraan, tai ehkä ampuja epätoivon vimmalla hakee vihaamaansa Karnajoen raskasta patteria, jota se siihen mennessä ei ole konsteistaan huolimatta löytänyt. Tuo kaikki on vain lepoa korvillemme, ja henkäisten helpotuksesta kiirehdin järjestämään pimeyden vaatimat uudet varmistustoimenpiteet. Ensimmäiseksi lähetän ulos kuulovartion. Käyn varmistumassa, että se on edennyt kyllin kauas voidakseen kuulla vihollisen liikkeet, ja palaan sitten muita kysymyksiä järjestämään. Meidän velvollisuutemme on ottaa yhteys kolmostukikohtaan ja pitää se myös koko yö. Tehtävään määrään rantakodin ja pari miestä hänen ryhmästään. Kierran tukikohdan vielä ja varoitan tulen käyttämisestä sekä liian äänekkäästä keskustelusta, sillä yö on korvia varten, ei silmiä. Jollei pidä korviaan auki, voivat seuraukset olla sekä itselle että koko tukikohdalle ikävät. Kun kaikki on järjestyksessä ja joukkueiden vartiovuorot jaettu, määrään mäenperän ja kömin vuorottelemaan valvontatehtävässä ja lähden taas komentokorsulle. Aivan toisenlainen on nyt matka sinne. Melkein pystyssä kulkien etenen pimeydessä hiljaista vauhtia, sillä saa olla tarkkana, että pysyy yhdyshaudassa eikä eksy maastoon matkallani tapaan miestä monenlaista. Haavoittuneiden evakuointi on täydessä käynnissä. Huohottaen vetävät sairaankantajat ahkiota, jossa makaa joku päivällä haavoittuneista, ja toisia, jotka omin voimin pääsevät liikkeelle, kulkee hiljalleen perässä. Lyhyiden välimatkojen päässä tapaan aina vartiomiehen, joka pimeyteen tuijottaen ja kuunnellen hoitaa vartiotehtäviään. Lähempänä komentokorsua tapaan kokonaisen pioneerijoukkueen, joka parhaan kykynsä mukaan koettaa saada yhdyshaudan edes sellaiseen kuntoon, ettei siltä eksyisi pimeässä. Tapsimiehet ovat myös jo täydessä touhussa. Lankakourassa he häviävät pimeyteen löytääkseen paikan, missä granaatti on katkaissut johdon. Joka paikassa on hyörinää ja pyörinää, ei uskoisi, että tuo myllerretty maa joka päivällä näyttää aivan kuolleelta, kätkisi sisäänsä niin paljon elämää. Korsun käytävä risukkokattoineen on entistäkin synkemmän näköinen ja pimeä. Siitä, kun puikahtaa varsinaiseen käytävään, joka jyrkkänä laskeutuu maan sisään, tuntuu kuin pimeyttä voisi leikata teräaseella. Pitkin käytävän syrjiä seisoskelee miehiä odottaen vartiovuoroaan. Vaikka käytävässä onkin ahdasta pääsen pujottautumaan lävitse, ja pian istun jälleen komentokorsussa laverin reunalla sätkäsuussa. Korsuun on sitten viime käyntini tullut enemmän tilaa, sillä kaikki haavoittuneet on kuljetettu pois. Tuomistakaan ei enää näy. Pöydän päässä istuu pataljoonamme komentaja, kapteeni Paulin. Hän ja Nieminen ovat vilkkaassa keskustelussa. Jo muutamien sanojen jälkeen pääsen perille, että suunnitteilla on viitosen takaisin valtaaminen jo samana iltana. He pohtivat ja suunnittelevat, joskus otetaan huomioon meidän muidenkin mielipiteet, ja lopuksi päätös kiteytyy seuraavaan muotoon, jonka komentaja lausuu käskynä. Nieminen ja Rinnevuo ottavat kumpikin ryhmän ja etenevät yhdyshautaa myöten niin lähelle viitosta kuin voivat. Kaksi minuuttia ennen hyökkäystä antaa oma tykistö keskityksen viitoseen ja kello H, eli hyökkäyshetkellä, siirretään tulisen taakse varmistamaan se, että ryssä ei pääse lisäämään ja vahvistamaan viitosen miehitystä tai muuten häiritsemään teitä. Tällöin alkaa teidän tehtävänne. Kumpikin ottaa oman pätkänsä ampumahautaa vyöryttääkseen ja jää varmistamaan miehityksen, kunnes täältä ehditään lähettää varsinainen miehitys. Tuliko asia selväksi? Nieminen. Kyllä, herra kapteeni. Rinnevuo. Kyllä, herra kapteeni. Itse olen karmankolossa, jos jotakin erikoista tapahtuu. H on siis kello 22 ja kello on nyt 21 ja 17. Täsmällisin, terävin lauseen komentaja tekee selväksi koko asian ytimen, Yksittäiskohdat jäävät poikien omaan harkintaan. Nieminen ja rinnevuo alkavat valmistautua. Liikoja aikoja ei olekaan. Lähetti saa tehtäväkseen hakea pari ryhmää paikalle, ja asealiukseeri pitää huolen siitä, että tarpeellinen määrä käsikranaatteja ja konepistoolin lippaita tulee mukaan. Poikien omat taskuaseet tarkastetaan monen miehen voimalla, ja kumpikin toteaa, että varalipas on kotelossaan. Upseerien arvomerkit katoavat karttalaukkuun, komentohihna irroitetaan vyöstä. Kumpikin kaivaa henkilöllisyyspaperinsa, valokuvat ja muut yksityispaperinsa taskuistaan ja luovuttaa ne meille muille säilytettäviksi. Täysin tuntematon on Iivanalle näiden poikien arvo ja henkilöllisyys, jos pahin sattuu. Kello on jo joutunut lähtöhetkeen siinä touhutessa, onpa jo hieman kiirekin. Lujat kädenpuristukset meiltä muilta ja pojat painuvat yöhön ja tuntemattomuuteen. Sieluni silmillä voin seurata näiden ryhmien kulkua, sillä paikka on tuttu ja tehtävä on tuttu. Nyt hiipivät ryhmät kohti viitosta, tulevat jo kohtaan, missä meidän kuulovartiomme makaa, sivuuttavat paikan, tulevat viimeiseen mutkaan ennen varsinaisia viitosen ampumahautoja, tuumivat, Menisivätkö vielä lähemmäksi, mutta jäävät kuitenkin siihen. Matkaa viitoseen ei ole kuin viitisenkymmentä metriä. Vilkaisen kelloani. Kaikki muutkin istuvat kello kädessä ja tarkkaavat viisarien kulkua. Vielä pari minuuttia, nyt enää vain yksi, neljäkymmentä sekuntia, kaksikymmentä sekuntia, kymmenen sekuntia, nyt enää vain. Hiljainen jyminä ja tärinä katkaisee ajatuksen ja kääntää tarkkaavuuden muualle. Kello sujahtaa koneellisesti taskuun ja jokainen tuijottaa seinään, kuin voisi sen ja valtavien multakerrosten läpi nähdä pimeyteen, missä nyt pieni joukko miehiä makaa kyykistyneenä ampumahaudan pohjalle ja kaksi miestä kello kädessä odottaa hetkeä, jolloin heidän tehtävänään on viedä nuo miehet tuntematonta kohtaloa kohti. Jyminä ulkona jatkuu, mutta siitä huolimatta tiedämme, että se ei koske enää itse viitosta, jossa nyt on toinen leikki. Siellä käydään nyt kamppailua miesten voimalla. Ajatus keskeytyy siihen, sillä korsuun syöksähtää mies ja kiirehtii luokseni. Vänrikki Nieminen pyysi lisää tykistötulta. Edellinen ammunta liian pitkää. Vihollisilla on konekivääri yhdyshaudan päässä mahdoton edetä, ellei tykistö sitä ensin vaienna, huohottaa mies sanottavansa. Hyppään puhelimeen. Pian on langan toisessa päässä komentaja, ja lyhyesti selostan tilanteen hänelle ja liitän perään niemisen toivomuksen. On hetken hiljaista, langat vain mukavasti surisevat, ja sitten kuuluvat nuo täsmälliset lauseet lankaa pitkin. Odottakaa hetkinen otan yhteyden rykmentin komentajaan. Ilmoitan tuloksen aivan heti. Loppu. Jään istumaan puhelimen viereen, ja ajatukseni lentävät Niemisen ja Rinnevuon luo, jotka epätietoisina ja levottomina odottavat viestiä, joka tiedoittaisi, saavatko he yrittää vielä uudelleen. Äkkiä pärähtää puhelin edessäni. Tartun kiihkeästi kuulotorveen ja lausun. Yhdeksäs kompania. Täällä kapteeni Paulin. Vänrikit Nieminen ja Rinnevuo saavat yrittää uudelleen. Rykmentin komentaja antaa vielä kerran valmistella sen. Valmistelu alkaa täsmälleen kello 23 ja kestää kuusi minuuttia. H on siis 23 ja 6. Tuliko selväksi? Kyllä, herra kapteeni ponnahdan tuoliltani ja vilkaisen kelloani. Se osoittaa muutamia minuutteja vaille yhtätoista. Tässä onkin kiireet paikat. Lähetti, joka on seurannut keskusteluani ja odottelee tulosta, melkein hätkähtää karjaistessani hänelle. Juoskaa kuin teillä olisi siivet takananne, Anne, niemisen luoja ilmoittakaa, että uusi keskitys tulee tasan kello 11 ja kestää kuusi minuuttia. Alkakaa painua, älkääkä viivytelkö matkalla. Lähetti häviää näköpiiristäni ja istahdan jälleen laverille odottelemaan. Pian kuuluu jälleen tuttu jyminä ja tärinä, kun toinen valmistelu syytää rautaa ja terästä viitosessa olevien ryssien niskaan. Jälleen jännitys nousee, jokaisen ruumis on kuin lihaskimppu, niin lihakset jännittyvät ja kovettuvat on kuin jokainen siten haluaisi antaa omankin voimansa niille, jotka ulkona ovat käymässä viitosen kimppuun. Aika kuluu, kuluu, ulkona on kaikki jo hiljennyt, tiedämme ratkaisun jo tapahtuneen suuntaan tai toiseen. Äkkiä aukeaa ovi ja nieminen astuu rinnevuo jäljessään korsuun. Heti kasvoista näen, että tulos ei ole se, mitä oli toivottu. Pojat istahtavat synkkinä pöydän ääreen ja mäkelä, jonka järki ei juokse paakkuina, tuo heidän eteensä kahvikupposet. Viimein purkautuu patoutuma pariin mojovaan kirosanaan. Perhanan perhanaa. Pingoittuneisuus laukeaa ja nyt alamme kysellä yksityiskohtia. Nieminen kertoo. Etenimme tuota yhdyshautaa myöten viimeiseen mutkaan saakka. Yritimme siitäkin eteenpäin, mutta ryssän peijakas oli sijoittanut konekiväärin viimeisen suoran päähän, josta saimme lyijyä korvillemme, niin että siirryimme kiltisti jälleen mutkan suojaan keskitystä odottelemaan. No, se tulikin määräaikaan, ja kellostani näin, että nyt se on siirtynyt viitosesta pois. Käskin miesten lähteä rynnäkköön, mutta emme ehtineet vielä aivan hautaan saakka, kun ryssä jo avasi tulen vastaamme tuolla penteleen konekiväärillä ei auttanut kuin kiireesti suojautua ja vetäytyä takaisin. Koska granaatinkuoppia ei näkynyt ollenkaan viitosen tällä puolen, arvasin, että keskitys oli mennyt pitkäksi. Yritimme vielä parilla käsikranaatilla vaientaa sitä konekivääriä, mutta emme onnistuneet. Niinpä ei auttanut muu kuin lähettää sana korsulle tilanteesta ja pyytää uutta keskitystä. Lähetin mentyä jäimme siis makailemaan paikoillemme ja odottelemaan. Aika suorastaan mateli. Äkkiä minusta kuitenkin alkoi tuntua siltä, kuin viitoseen jälleen putoilisi granaatteja. Nousimme yhdessä Rinnevuon kanssa asiaa tarkistamaan ja havaitsimme asian todella olevan niin. Uusi valmistelu välähti mielessäni. Kokosin miehet ja aloimme pikkuhiljaa hiipiä kohti viitosta. Kaikki oli hiljaista. Tykistötulikin oli vajennut, eikä vastaamme laulanut edes tuttu konekiväärikään siinä haudan päässä. Tuskin 20 metrin päässä viitosesta, kun juuri olen antamaisillani ryntäyskäskyn, saapuu luokseni tuo lähettämäni lähetti ja selittää, että uusi tykistökeskitys on tuossa tuokiossa niskassani. Kepäilin hiukan miehen ilmoitusta, sillä juuri äsken hän viitosen oli vajentanut tykistä tuli, mutta, kun mies jyrkästi pysyi sanoissaan, pyörsimme mutkaamme keskitystä odottelemaan. Odottelin, odottelin aikani, mutta kaikki pysyi tyynenä ja rauhallisena. Oletin miehen erehtyneen ja lähdin uudelleen etenemään viitosta kohti, mutta nytpä ryöpsähtivätkin vastaamme jälleen konekiväärin suihkut ja kiväärien rätinä. Tunkeuduimme sisukkaasti eteenpäin, mutta ei hän siinä mikään auttanut. Olisin vain tapattanut mieheni, jos olisin itsepäisesti yrittänyt eteenpäin, ja niin palasimme tyhjin toimin lopulta pois. Kertomus on lopussa. Hiljaisuus vallitsee komentokorsussa kertomuksen jälkeen. Keskustelu virjää kuitenkin jälleen ja mielipiteitä vaihdetaan suuntaan, jos toiseenkin. Kaikki olemme yksimielisiä siitä, että lähetti on viivytellyt matkalla ja aiheuttanut koko jutun myttyyn menemisen. Lisäksi jokainen myöntää sen niemisen lausuman ajatuksen todenperäisyyden, että koko vastaisku oli liian nopeasti suunniteltu ja kokoonpantu ja ettei sen epäonnistuminen ihme olekaan. Nieminen onkii paperia karttalaukustaan ja alkaa tehdä raporttia retkestään kukin häviää vähitellen omiin tehtäviinsä, hiljaiseen yöhön. Itse astelen hiljakseen, melkein pystyssä kohti nelosta. Teen kierrokseni konekivääriasemiin ja kerron jokaiselle vastaiskun tuloksen, sillä joka mies on ollut siitä tietoinen. Niin saavun viimein tuttuun paikkaani, ensimmäisen pikakiväärin luo. Seinämään nojaten seison siinä, ja katseeni seuraa vaistomaisesti yhtä mittaa lentäviä raketteja, tarkkailee etumaastoa ja kohoaa kirkkaalle tähtitaivaalle, jossa varsinkin iltatähti kirkkaana loistaa. Erotan sieltä seulasetkin, ja mieleni muuttuu surulliseksi. Tuo tähtisikermä tuo mieleen niin puhtoista ja hyvää, tytön, jolle olisin uhrannut kaikkeni, mutta joka ei uhristani välittänyt nielaisen kuin palan kurkustani, sillä toinen on nyt tytölleni kaikki kaikessa. Ajatus lentää kotiin, missä sairas äiti ja isä rukoilevat lapsensa puolesta. Muistan sisaret, jotka maanpuolustustyössä hyöriessäänkin varmaan muistavat täällä etulinjoilla pakkasen ja kuoleman keskellä olevaa veljään. Annan mielikuvitukselleni vapaan vallan, rakentelen pilvilinnoja ja muistelen menneitä onnellisia päiviä ja lopuksi käännän kasvoni kohti korkeutta, ja hiljaisessa mielessäni kiitän taivaallista isääni kuluneesta päivästä ja hänen antamastaan varjeluksesta. Päivän melske on tauonnut, yö peittänyt kaiken hiljaisella vaipallaan. Helvetin viikon ensimmäinen päivä on mennyt, melu tauonnut. Vain vartija valvoo. Toinen päivä. Hämärä ympärilläni käy yhä ohuemmaksi. Jo hetken on auringon kulto itäisellä rannalla ennustanut uuden päivän koittoa. Tähdet pääni yläpuolella ovat himmentyneet, ja koko taivas kaartuu pääni yllä kuin valtava, syvän sininen kupu, tuikkeettomana kuin yhtäjaksoinen pehmeä sametti. Jokainen muukin vilkuilee tuona aamuhetkenä taivaalle toivoen ja odottaen, sekä myös pettyen. Joka ikinen päivä odotamme, että ilmojen haltia peittäisi taivaan kumpuilevaan pilviverhoon, tai laskisi maan päälle sellaisen sumun, että ei kämmentään erottaisi, mutta joka aamu on edessä sama toteamus kuin tänäkin aamuna. Taivas on pilvetön, ilma kuulakkaan kirkas. Ihana lentoilma, sanoisi turisti lennolle lähtiessään, mutta me rintamalla ja ampumahaudoissa emme yhdy siihen. Linnut, jotka päämme päällä lentelee, eivät suinkaan ole rauhankyyhkysiä, ja siksi on toteamus huono ilma tänään paljon oikeampaan osunut, vaikka aurinko helottaakin kirkkaana melkein pilvettömällä taivaalla ja lämmittää niin mukavasti koko yön kylmettämää olemusta. Kokemuksesta tiedämme, että ryssä on samaa mieltä kuin mainitsemani turisti, eikä siis jätä näin houkuttelevaa tilaisuutta käyttämättä. Emmekä aavistuksissamme petykään. Heti kun on tarpeeksi valjennut niin, että ilmasta käsin voi erottaa jotakin maankin pinnalla, ilmestyy näköpiiriini kaksi pistettä, jotka varmasti kuin kohtalo suuntautuvat rintamalinjojamme kohti. Lähemmäksi tultuaan ne osoittautuvat koneiksi, joita vihaan enemmän kuin mitään muuta koko rintamalinjalla. Tykistön tulenjohtokoneita ne ovat. Ilmasta ja myös maasta, Ryssä hoitaa ja ohjaa noita helvetin koiriaan, jotka sitten louskuttavat kaiken päivää, niin että sylki lentää meidänkin linjoillemme saaden aikaan hävitystä ja kuolemaa. Jos silmäykset voisivat pudottaa nuo koneet, olisivat ne jo kauan maanneet romukasoina linjoillamme. Mutta koneet eivät anna silmäyksien häiritä toimintaansa. Siellä ne leijailevat juuri niin korkealla, että konet tuli ja tuli ei niitä saavuta. Siitä huolimatta nousee sinäkin päivänä moni pikakivääri ampujansa olkapäälle, ja rätisevä suihku, voimat oman vihan ilmauksena, lennähtää taivaalle mitään vahinkoa tuottamatta. Oikein täytyy ihmetellä, miten ne pysyvät ilmassa, siksi hiljaa ne liukuvat linjojemme yläpuolella. Niiden siipipinta-alan täytyy olla erityisen suuri ja polttoaineen kulutuksen tavattoman pieni, sillä laskeutumatta ne siellä lentävät aamusta iltaan, edestakaisin, edestakaisin. Rauhallisina ylhäisissä yksinäisyydessään purjehtivat nuo surmanlinnut tyyntä hätäilemätöntä kulkuaan. Eikä ryssä tyydy vain näihin kahteen tulen johtokoneeseen. Se on päättänyt huvitella tänään oikein toden teolla, eikä mikään estä tämän suunnitelman toimeenpanoa. Omat koneet eivät päivisin liiku niin alhaalla eivätkä voisikaan, sillä läheisiltä lentokentiltään pyrähtäisi heti kymmeniä koneita jokaista suomalaista kohti, ja niin suurta ylivoimaa ei suomalainenkaan kykenisi vastustamaan. Itsemurha se olisi koneelle ja lentäjälle. Eikä näin alas voi tuoda ilmatorjunta tykistöäkään. Tosin olen nähnyt liikkuvan patterin takana, vilakkalan aukean pohjoislaidassa, mutta ei sekään pääse teidän puutteissa lähemmäksi, ja tykistö tuli alhaalla tekisi pian koko patterista romurautaa. Siksipä se pysytteleekin taempana ja turvaa huollollemme suurin piirtein rauhalliset toimintamahdollisuudet. Mikäpä on siis ryssän isännöidessä päämme päällä, kun vain ei tule liian alas, jotta maasta käsin voisimme tarttua siipeen ja vetää alas. Ja kuten sanottu, tänään se oikein pöyhistelee. 18 koneen pommituslaivueet lentävät jatkuvina aaltoina ylitsemme. Näkyvissä voi olla kolme, neljäkin aaltoa. Sieltä ne tulevat auringossa välkkyen ja loistaen kuin hopea joutsenet. Kuuluu huminaa, jyminää, jytinää ja jylinää, joka häipyy jälleen, häipyy ja kasvaa, häipyy ja kasvaa. Lakkaamatta kuin muuttoparvet syksyisin, ne lentävät rintamasuunnassa linjojamme pitkin, ja sadat silmäparit seuraavat niiden lentoa jännittyneinä. Munivatko, pommittavatko? Tänään kysymyksen voi lukea jokaisen tuijottajan silmistä. Se arvoitus on kerta kerran jälkeen edessäsi. Jos tuo ei pommittanut, pommittaa ehkä seuraava laivue. Olen itsekin koko ajan seurannut koneiden liikehtimistä. Kirkas valo on pakottanut melkein sulkemaan silmät, vain pienestä rakosesta tarkastelen laivuetta toisensa jälkeen. Suvannon suunnalta ne tulevat kauniisti kaartaen. Vielä ne ovat verrattain kaukana, mutta lähestyvät nopeasti. Samassa huomaan, miten pieniä palloja, auringossa hopealta hohtavia, kuin joulukuusen koristeita, erkanee jokaisen koneen pohjasta. Alussa niiden putoamisnopeus on niin pieni, että paljain silmin voi erottaa niiden lähestymisen, mutta hetkessä on vauhti suurentunut niin, että toinen toisensa jälkeen häviää näkyvistäni, silmä ei enää pysty niin nopeita liikettä havaitsemaan. Kyyristyn haudan pohjalle jokainen lihas jännittyneenä, odottaen, mihin ne putoavat. Alkaa kuulua kuin valtavien siipien suhinaa, joka kasvaa, kasvaa, ja seuraavassa hetkessä vapiseemaa säännöllisin, valtavin tärähdyksin, kun pommit putoilevat karmankolon ja komentokorsun välimaastoon taaksemme. Laivue laivueen perästä pudottelee nuo kauniit hopeapallosensa, joista todella voi sanoa, moni on kakkupäältä kaunis, kuorelta kovin sileä, vaan on silkkoa sisältä, akanoita alla kuoren. Itse saamme olla kutakuinkin levollisia pommituksen suhteen. Voipa melkein sanoa, että olemme yhtä turvassa kuin ryssäkin, sillä ainoakaan pommi ei putoa niin lähelle, että siitä olisi kenellekään hengenvaaraa. Vain kerran minun nelosessa ollessani ryssä yritti pommittaa myös meitä, mutta, kun useimmat pommit putoilivat ei kenenkään maahan ja ryssien omiin linjoihin, se siirsi varmuuden vuoksi tähtäintään sen verran taaksepäin, että meillä ei haudoissamme ole erikoista hätää. Mutta vaikka pommikoneelta saammekin etumaisissa linjoissa olla verrattain suojassa, ovat hävittäjät sitä pahemmat ja aina kuin herhiläiset niskassamme. Niitäkin on tänä aamuna tavallista runsaammin liikkeellä, joko kauniin ilman houkuttelemina tai jostakin muusta syystä. Ne kaartelevat yllämme nopeina ja kärkkäinä kuin haukat, omaa erikoista jyminäänsä pitäen, omaa lauluaan laulaen ne kiertävät ja kartavat yläpuolellamme vaanien, kenen niskaan voisivat iskeä teräskouransa. Tuossakin lentää muuan aivan ylitsemme. Punaiset tähdet siivissä vain välkähtävät kuin paholaisen silmät, kun se tarkastelee tukikohtaamme kuin inhimillinen, järjellinen olento. Se on tullut kohti kuin salama ja on seuraavassa hetkessä kaukana, mutta jokin vaisto saa minut pitämään edelleenkin sitä silmällä siellä kaukana se ottaa hopeaisen kaarroksen ja kohoaa hieman. Suunta on suoraan sitä paikkaa kohti, missä seison, moottori jumisee jo verrattain lähellä, ja ehdin vain huutaa, varokaa. Oikealta tulee hävittäjä. Kun se on jo niskassamme. Sen moottori käy tyhjää, jyminä on kuollut ja nokka osoittaa sen syöksyvän aivan haudan pituussuuntaan. Se tulee kuin salama. Heittäydyn kulman taakse samalla hetkellä kuin ilkeä rätinä leikkaa ilman, ja konekiväärin luodit iskevät vastakkaiseen seinään. Ankara suihku lennättää soraa ja kiviä kasvoilleni, ja jokin kiukkuinen kimmoke raapaisee pienen verinaarmun kasvoihini. Seuraavassa hetkessä korvani ovat mennä lukkoon, kun hävittäjä ulvoen, moottorin pauhatessa täysin kierrosluvuin, kohoaa jälleen kohti korkeutta melkein samanlaisella vauhdilla kuin oli alaskin syöksynyt. Yhä uudelleen se on niskassamme, tai jokin toinen, syöksyen milloin miltäkin suunnalta aina ampumahautamme mutkittelujen mukaan. Leikki jatkuu koko aamun, mutta mitään ei ryssälle heru koko syöksyilemisestä, sillä kenkurumpussit ja ampumahautojen mutkittelu pelastavat monesta kiperästäkin tilanteesta. Joillakuilla miehistäni on pieni mastelma, jonka luodin lennättämä kivi tai jäätynyt multakokkare on saanut isketyksi vaatteidenkin läpi, onpa joillakuilla verinaarmujakin kimmokkeiden aikaansa annoksina, mutta silti voin rauhallisena ilmoittaa komentokorsulle, että ryssä on toistaiseksi polttanut ruutiaan aivan hukkaan. Itsekin olemme olleet toiminnassa sikäli. Että aina koneen syöksyessä olemme eri paikoista yrittäneet osua noihin lentäviin paholaisiin, mutta niiden nopeus ja rummon suojuspanssarit ovat vaikuttaneet, että ruuti on meidänkin puolellamme palanut aivan yhtä hukkaan. Tulosta ampumisesta emme ole odottaneetkaan, sillä osuminen syöksyvään koneeseen on kokonaan sattuman varassa, ja sattuma ei näy tänä aamuna olleen palvelijan amme. Vaikka Ryssä on erityisesti kiinnittänyt huomionsa ilmasta käsin tukikohtaani, ei se ole unohtanut maanpäällisiäkään mahdollisuuksiansa. Tykki tuli on jatkunut yhtä hurjana kuin edellisenäkin päivänä, ja heitin näkyy ottaneen juuri nelosen erikoishuomionsa kohteeksi. Kaikesta tästä teen mielessäni johtopäätöksen että kaiken takana on pienoinen rynnistys nyt vuorostaan nelosta vastaan, ja että iltapäivällä saamme siis pienen tappelun nujakan. Siksipä teenkin kierrokseni tavallista huolellisemmin ja teroitan poikiani erikoiseen tarkkaavuuteen. Iltaa odotellessani ajattelen hieman levähtää, ja siksi menen korsulle ja lähetän molemmat kersanttini ulos varoittaen, että pitävät erityisesti silmällä Viitosen ja Bertametsikön suuntia. Tuskin mäenperä ja kömi ovat ehtineet ulos, kun korsu alkaa keinua, niin että laverin reunalla istuessani pelkään koko laitoksen lysähtävän kasaan. Koko korsu liikkuu ylös, alas, oikealle ja vasemmalle. On kuin liikkuisi valtavilla mainingeilla, jotka vastustamattomasti keinuvat omaa tahtiaan. Avaan oven ja vasta, kun kuulen lentokoneiden pakenevan jymyn, Selviää, mistä ilmiö johtui. Lentopommitus aivan lähimaastoon. Tämä elämys on minullekin ennen kokematon, joten se tuntuu kovin erikoiselta. Mutta valtava täytyy voimannoissa putoavissa teräslieriöissä olla, kun kokonainen korsu noin vain keinuu niiden säännöllisten aaltojen voimalla, joihin maa niiden räjähdettyä joutuu. Olen varma, että korsu heilui ainakin 30 senttimetriä jokaiseen suuntaan, vaikka kertoessani siitä väittäisin sen heiluneen ainakin metrin. Jouduin sitten näkemäänkin tuon voiman oikein kouraan tuntuvasti. Matkalla komentokorsuun näin, miten vartiomies hävisi näkyvistäni. Kun itse kömmin jaloilleni muutaman metrin päässä paikasta, johon olin matkallani tullut, näin vain valtavan kraaterin, miehestä ruokaan. Miten kamalaa onkaan sota, turha toistensa tappaminen mahdollisimman kamalin keinoin. Näin miettien suljen korsun oven ja palaan kylmän, pakkuisen vellini ääreen vahvistamaan ruumistani ruoalla. Juotavaa ei ole. Yritän myös ottaa pienet nokkaunet, sillä en ole sen jälkeen silmiäni ummistanut, kun piikanotkon korsusta lähdettiin. En tiedä, olenko nukkunut ollenkaan tai kuinka kauan, kun havahdun sanoihin. Liikettä viitosen suunnalla. Edessäni seisoo mies, joka tämän sanoman on juuri korsuun kiidättänyt, ja pystyyn ponnahtain seuraan häntä ulos valoon ja kirkkauteen. Kello näyttää jo pitkästi ohi puolen päivän. Juoksen pitkin vasenta hautaa kohti tähystyspaikkaani. Liikkuessani teen huomio itani. Tykistä tuli on jonkin verran laantunut, ainakin se on suuntautunut muualle, koska ammukset eivät enää räjähtele aivan lähimaastossa. Vain suorasuuntaustykki pyyhkii tukikohdan vasenta siipeä niin, että hautojen reunat vain pölyävät. Konekivääripesäkkeen ohi juostessani panen merkille, että poissaoloni aikana se on saanut täysosuman ja hajonnut alkutekijöihinsä mitenkä miesten on käynyt, vilahtaa ajatuksissani, ja huohottaen päädyn viimein vakinaiseen tarkkailupaikkaani. Hengähdän vähän, nousen sitten pienelle penkereelle, josta on parempi näköala, ja luon silmäyksen viitosen suuntaan. Paikka paikalta annan katseeni pyyhkiä yli koko ja oman tukikohtani välisen maaston. Oikein. Jo keksivät silmäni kumpuilevassa maastossa pieniä pisteitä. Ne ovat ryssiä, jotka ryömien ja silloin tällöin syöksyjä tehden etenevät verkalleen kohti nelosta. Ilmeisesti ryssä luulee, että meillä nukutaan tai muuten ei olla huomattu heitä, koska syöksyjät etenevät niin hiljaa ja varovasti. Niitä tulee melko paljon, mikäli jo nyt voi arvioida, kompanian verran. Lähettini käy hälyttämässä toisenkin joukkueen ulos asemiin, ja pian kuhisee tukikohdan vasen siipi taistelutahtoa uhkuvia miehiä. Kiellän toistaiseksi avaamasta tulta ja mietin, miten parhaiten järjestäisin torjunnan. Ennen pitkää suunnitelma onkin kypsynyt aivoissani ja kerättyäni kaikki joukkueen varajohtajat ja ryhmänjohtajat ympärilleni annan hiljaisella äänellä ohjeeni. Toppola ottakaa jalat ollenne ja käykää komentokorsussa ilmoittamassa kompanian päällikölle, että ryssä yrittää neloseen noin komppanian vahvuisella joukolla viitosen suunnasta. Suihkonen. Ottakaa kolmas pikakivääri ja hakekaa sille sopiva asemapaikka tuolta korsusta vähän tänne päin. Te, Uusniemi, otatte neljännen pikakiväärin ja koetatte järjestää itsenne tuohon konekivääripesäkkeen tienoille. Yksi kivääriryhmä miehittää tämän vasemman sivustan jatkaen siitä, mihin tämä ensimmäinen pikakivääriryhmä loppuu, vaikkapa te, peränen, ja yksi kivääriryhmä ottaa asemikseen korsun tienoon ja yhdyshaudan nelosen puoleisen loppupään, ettei mitään yllätyksiä satu sieltä käsin. Sinne voi mennä vaikka rahkonen. Vartiossa ollut joukkue jää entisiin asemiinsa ettei ryssä pääse yllättämään metsikönkään suunnalta. Ainoastaan yksi konepistooli siirtyy vasemmalle sivustalle näiden kahden lisäksi, jotka ottavat asemikseen sopivat kohdat tämän ja korsun välillä. Ovatko kaikki selvillä paikoistaan? Selvä ja tulta ei saa vielä aloittaa muulla kuin kivääreillä. Makailen puoliksi ampumahaudan reunalla ja tarkkailen ryssien puuhia mustat pisteet ovat lähentyneet ja kasvaneet, onpa niiden lukumääräkin mielestäni kasvanut. Levottomuuteen ei kuitenkaan ole aihetta, sillä silmäys haudan pohjalla häärivien miesten kasvoihin rauhoittaa minut täydelleen. Poikien kasvot ovat aivan rauhalliset, ensikertalaisen kasvoilla voi erottaa jonkinlaisen jännittyneen piirteen, mutta heidänkin liikkeensä ovat rauhallisia ja harkittuja. Pienoinen pikakiväärin ampujan apulainen kiirehtii juuri ohitseni kantain selkävääränä raskaita lipaspusseja paikalle, missä pikakiväärin suu jo uhkaavana tuijottaa kohti etenevääryssää. Jokainen kiväärimies on varannut eteensä ampumahaudan reunalle aimo kasan patruunoita, ja käsikranaattejakin on tuotu sinne tänne. Varmuuden vuoksi käsken hakea paikalle myös muutamia kasapanoksia, sillä hyökkäysvaunuja liikkuu takamaastossa. En usko niiden ottavan osaa hyökkäykseen, mutta jos ryssä sattuu niinkin lähelle pääsemään, että voi kasapanosta käyttää, se lennättää monta miestä atomeina taivaalle. Eikä vara koskaan venettä kaada. Koska ryssä ei vielä näy päässeen varsinaisen ryntäyksen alkuun, teen pienen kierroksen pitkin vasenta siipeä tarkastaakseni vielä kerran, että kaikki on kunnossa. Aloitan vasemmalta ja huomaan, että yhdyshaudan pää on asianmukaisesti varmistettu, samoin kuin kaikki muutkin paikat. Konetuliaseiden takana välkkyvät varmat, rauhalliset silmät ja aseiden säätimet osoittavat kestotuulta. Nekin näyttävät kuin odottavan, melkein lähettäen. Kiväärimiehet vain silloin tällöin heittävät kiväärin poskelleen ja nopealla heittolaukauksella ampuvat ryssiä. Sivusta on vaikea erottaa, kaatuuko kukaan vai ei. Ainoastaan silloin, kun ryssä syöksyssään tekee hupaisen voltin, voi olla varma kaatumisesta. Koko touhu on kuin jäniksen metsästystä. Otan itsekin kiväärin, valitsen miehen, panen merkille, mihin tämä edellisen syöksyn jälkeen jäi, ja kun ryssä seuraavan kerran yrittää, olen minäkin valmis. Kiväärini piipusta pöllähtää savupilvi, ja ryssäni syöksähtää maahan, mutta koska kuperkeikka puuttuu, en ole varma osumisestani. Jos ryssä päivällä jää tuolla tavoin makaamaan, on varminta pamauttaa toinen kerta, sillä hänen kärsivällisyydellään ei ole rajoja, mikäli puhe on vilun ja nälän kestämisestä tai hiljaa paikoillaan makaamisesta. Pian olen jälleen oikein pienoiskomentopaikakseni muodostuneessa kulmauksessa ensimmäisen pikakiväärin luona. Kaikki on valmiina ryssille liian kuumaan löylyyn, olen siitä varma jo etukäteen, ja rauhallisena sen vuoksi nojaudun ampumahaudan seinämään pitäen koko ajan ryssän liikehtimistä silmällä. Tunnen poikani ja tiedän voivani luottaa heihin. Kehoitan heitä edelleenkin pysyttelemään suojassa, sillä suorasuuntaustykki pyyhkii edelleenkin ampumahaudan reunoja pitkin ja räjähtävät panokset lennättävät sirujaan aivan ampumahaudan takana, sattuupa jokunen ampumahautaankin. Levollisin mielin seuraan siis maastossa tuon laumaeläinjoukkion etenemistä, joka tapahtuu politrukkien voimalla, takapäin etenemistä, joka päättyy kuolemaan. Kuolema edessä, kuolema takana, siksipä ryssä ryntääkin verrattain rohkeasti, jos vain lukumäärä on kyllin suuri. Sillä ei tälläkään kerralla ole mitään voitettavana, siitä olen aivan varma. Ryssä on vihoviimein päässyt sopivalle, odottelemalleni etäisyydelle, ja silloin annan vieressäni olevalle pikakiväärille luvan tulen avaamiseen. Terävästi leikkaa heti sarja ilmaa, ja mielihyväkseni näen usean ryssän heittävän voltin syöksyessään, tai nousevan tempoillen pystyyn kiväärin seuraavassa hetkessä kirvotessa kädestä ja ruumiin veltosti kierähtävän koskaan enää nousematta. Muut konetuliaseeni, paitsi konepistooli, yhtyvät leikkiin. Kiväärimiehetkin polttavat ruutia lujasti, aina rauhallisesti tähdäten ja sitten vasta laukoen. Iloitsen juuri mielessäni, että kaikki käy kuin nuorasta vetäen, kun kiinnitän huomioni siihen, että vasemmalla oleva pikakivääri tuntuu kovin hiljaiselta. Kyyryssä parhaan kykyni mukaan suorasuuntaustykin ammuksia väistellen, syöksähtelen paikkaa kohti. Perillä kohtaa katsettani ikävä ja surullinen näky. Ampumahaudassa räjähtänyt ammus on tappanut ampujan silmän räpäyksessä. Ruumis on pudonnut kasvoilleen ampumahautaan ja kivääri makaa reunalla mullan joukossa. Ampujan apulainen makaa jonkin matkan päässä, mutta, kun kiirehdin miehen luo, hän alkaakin liikahdella istumaan yrittäen. Tutkin kaikessa kiireessä miehen ja huomaan ihmeikseni, että hänessä ei ole mitään vikaa, räjähdys vain on huumannut pojan ja lennättänyt häntä vähän. Pian hän onkin jalkeilla, käy päättävästi kiinni pikakivääriin ja alkaa asetella sitä ampumakuntoon. Silmäys vain toveriin, joka äsken vielä sykähteli elämää, ja katseiseen tulee melkein pistävä tuli ja huulet kiristyvät ohueksi viivaksi. Kivääri lennähtää ampuma ja sormi painaa liipaisinta. Yksittäislaukaus. Mies silmäisee kiväärin alle säätimen asentoa näkee sen oikein kestotulelle asetetuksi ja painaa uudelleen liipaisinta. Jälleen kerta laukaus. Vika on siis kuten niin monta kertaa ennenkin lipastimessa. Lippaat on jälleen ladattu 20 patruunalla, vaikka ne eivät toimi kunnollisesti kuin 17. Ei auta siis muu kuin purkaa jokainen lipas ja ladata sormin uudelleen. Luovutan lähettini, joka on pikakivääriin tutustunut, pojalle avuksi. Tämä katselee paikkaa, missä voisi lippaita purkaa panosten likaantumatta, ja kun muuta paikkaa ei näy, hän purkaa lippaat kaatuneen selälle. Teko ei merkitse raakuutta hänen puoleltaan. Jos lataisi lippaat hiekkaisilla ja likaisilla patruunoilla, koko kivääri olisi pian käyttökelvoton. Jätän paikan, mutta haudan kulmauksessa silmäisen vielä kerran taakseni, ja silmiini piirtyy kuva noista kahdesta, oikeammin kolmesta miehestä, joista yksi on velvollisuutensa iäksi täyttänyt. Ampujan kuva näkyy ampumahaudan etuluiskaa vasten terävänä ja rauhallisena sylkyttävän kiväärin takana. Rauhallisesti liikun miehestä mieheen. Kuin ihmeen kautta ei kukaan miehistäni paitsi mainitsemani pikakiväärin ampuja ole kaatunut, eipä edes haavoittunut. Tuntuu kuin ammukset hakisivat nyt vain sellaisia paikkoja, missä miehiä ei ole. Aavistelujeni mukaisesti tuntuu kylpy käyvän liian kuumaksikin, sillä jokunen mies alkaa jo syöksähdellä taksepäinkin. Muuta ei tarvita. Merkki on annettu ja koko konkkaronkka kääntyy ja syöksyy takaisin. Se taas on kuin merkki miehilleni, tuli kiihtyy vielä entisestäänkin. Pikakiväärit laskevat pitkiä sarjoja, kiväärimiehet laukovat aseitaan ja konepistoolimiehetkin harmissaan siitä, etteivät päässeet osallistumaan taisteluun, koska heidän aseensa ovat lähitaistelua varten, lähettävät kuivan, narahtavan sarjan pakenevain ryssien perään. Kaikki tukikohdan aseet, jotka ovat suunnatut viitosta kohti, yhtyvät nyt äärimmäisen ankaraan tulitakkaa ajoon. Ne ulvovat kuin riemusta, sillä lukuisat mustat pisteet, jotka makaavat liikkumatta, todistavat niiden kuntoa, kun ne asetetaan oikeiden miesten kouriin. Hyökkäys on torjuttu. Ei ehtinyt ryssä tällä kerralla edes lähitaisteluun, sisu loppui kesken. Neloseenkin palautuu vähitellen rauha ja hiljaisuus. Entinen järjestys palautuu, vartiointia vain on entisestään tehostettu, ja tyytyväisenä poikiini ja tapahtuneeseen lähden tekemään ilmoitustani. Taistelun tuoksinassa on aurinkokin painunut lähelle taivaanrantaa ja alkaa pikkusen hämärtää. Takaisin lyöty vihollinenkin ikään kuin nyt vasta havaitsee tämän, ja antaa vielä tappionsa kostaakseen pari voimakasta keskitystä, ja sitten lössähtäneenä lopettaa tulen kerrassaan. Kertaakaan ei vielä ole ollut niin täysin hiljaista kuin tuon lyhyen hetken aikana toisen päivän iltana. Istun komentokorsussa Mäkelän eteeni lennättämän kahvikupin ääressä. Mimmonen vilske siellä nyt sitten oli tutkaa nieminen laveriltaan valtavan savupilven sisältä pahanpäiväinen yritys vain. Ei päässyt edes käsikähmään, ei lähellekään sitä. Viitosesta päin yritti. Tuliko suurinkin voimin? Komppanialla tuskin sitäkään. Pääsikö moni takaisin viitoseen? Vain pieni osa. Suurin osa porukasta makaa nyt silmät killillään, ja takaisinkin päässeistä osa oli varmasti haavoittunut, koska kuulin valitushuutoja. Nyt nousee nieminenkin, ja hetken perästä on ilmoitus lähtenyt lähetin mukana eteenpäin. Juttelemme sitten niitä näitä aikamme kuluksi. Kertoilemme päivän aikana sattuneita pieniä tapahtumia ja polttelemme, niin että kämppä on pian kuin savusauna. Silloin pärähtää puhelin, ja puhelinvahti kuuluu huutavan, puhelin on näet toisessa huoneessa komppanian päällikkö puhelimeen Nieminen tunkeutuu miesten lomitse puhelimen ääreen ja ottaa Torven käteensä. Kuulen hänen vastailevan lyhyesti ja täsmällisesti, mistä päätellen Joku viskaali on langan toisessa päässä. Puhelu loppuu ja Nieminen saapuu jälleen luoksemme. Komentaja soitti, hän virkkaa ja alkaa täyttää äkkivääräänsä. No, mitä sielläpäin oikein tiedetään? kysyn veltosti, sillä tavallisesti eivät tällaiset puhelinsoitot tuo meille mitään uutta ja mielenkiintoista. No, eipä sen kummempaa kuin että viitosta yritetään tänä iltana vielä kerran ottaa takaisin. Taitaa komentajaa vähän harmittaa tuo viitosen menetys. Vaikka eipä silti, se onkin ensimmäinen tukikohta, joka häneltä on otettu. Joka tapauksessa tänään taas yritetään. Piristymme verrattomasti. Puhuiko se mitään suunnitelmista? Ei, mainitsi vain, että se suoritetaan samoin kuin eilenkin, mutta huolellisemmin valmistettuna. Granaatinheitin suorittaa tällä kerralla tulivalmistelun. Se on päivän mittaan useaan otteeseen ampunut viitosta ja korjannut tähtäystään niin, että se nyt kuulema pystyy ampumaan suoraan ampumahautoihin. Rykmentin komentaja on antanut luvan 300 granaatin käyttämiseen, ja niistä ammutaan 200 itse valmisteluna, ja loput 100, kuten eilenkin, viitosen eteen äkkiyllätysten välttämiseksi siltä taholta. Tulivalmisteluun ottaa osaa myös nelosen vasemmassa siivessä oleva konekivääri. Sille samat ohjeet kuin granaatin heittimellekin, että valmistelu alkaa H6. Huolehdi, että konekiväärimiehet tarkistavat suuntauksen, niin että, kun valmistelu on suoritettu, se ei enää ammu meidän niskaamme, vaan todella viitosen eteen. Vyörytysryhmien johtajina olemme jälleen me Rinnevuon kanssa, mutta ryhmiin valitaan tällä kerralla koko komppaniasta parhaat miehet. Asealiukseeri on parhaillaan hakemassa 400 käsikranaattia ja muutamia kasapanoksia. Ja nyt katsotaan, ketä miehiä ryhmiin valitaan. Ehdottakaa. Minulla on kuitenkin nelosessa loistava poika konepistoolimieheksi, on minulla kielellä heti miemisen selostuksen jälkeen. Sopii, sillä täällä komentoryhmässä on myös eräs hurjapäinen veitikka, joka sopii hänelle toveriksi ja saa ottaa osalleen käsigranaatit. Lisää. Haastellaan puoleen ja toiseen. Miehiä valitaan ja hylätään, kutsutaanpa komentoryhmän johtajakin paikalle, sillä tämä tuntee melkein kaikki miehet, ovathan he melkein järjestään saman pitäjän miehiä. Omalle osalleni kertyy pitkä rivi miehiä, jotka minun on heti tukikohtaani palattuani lähetettävä komentokorsulle varustautumaan tarvittavilla välineillä. Koska aikoja ei ole liikaa puristan poikien kättä ja toivotan, lykkyä tykö painun ulos omalta osaltani asioita järjestämään. Korsun edessä käy valtava vilske ja hyörinä. Hiljaa mutta nopeasti siinä tarkistetaan, että kaikki käsikranaatit todella ovat nallitetut, kasapanosten kiiltävät peltikuoret välkkyvät pimeässä uhkaavina, ja asealiukseerimme apulaisineen on tulenpalavassa touhussa. Osa iskuryhmän miehistä on jo kerääntynyt paikalle, joten kiirehdin matkaan, ja tukikohtaan saavuttuani kerään miehet kokoon. Selvitän vielä jokaiselle kunkin oman tehtävän siltä varalta, että se korsulla, yleisessä hälinässä, unohtuisi ehkä sanomatta ja hanhen marssissa häipyvät mieheni yöhön. Katselen hetken heidän jälkeensä ja sydämestäni toivon, että saisin kaikki loistopoikani terveinä takaisin retkeltä. Sitten minun onkin kiirehdittävä tarkastamaan konekiväärin sijoitusta. Sen uusi asema on jonkin matkaa tuhoutuneista pesäkkeistä komentokorsulle päin. Siellä se jo odottaa valmiina piippu käännettynä kohti viitosta ja panosvyö vedettynä syöttäjään. Himmeänä välkkyy teräksinen panosvyö kiiltävine patruunoineen konekiväärin kyljessä miehet ovat myöskin paikalla ja toistan heille määräykseni ja ohjeeni samalla huomauttaen, että tulen itse vähää ennen toimintaa valvomaan. Riennän jälleen komentokorsulle. Kaikki näkyy olevan valmiina ainakin ulkopuolella, sillä miehet seisovat hiljaa ja tyyninä pitkin korsukäytävän reunoja hyökkäyshetkeä odotellen. Korsussa on kaikki myös valmiina. Nieminen ja Rinnevuo istuskelevat laverin reunalla ja vetelevät kaikessa rauhassa lähtöhaikuja. Ilmoitan kaiken omalta osaltani olevan selvänä ja vedän kelloni esiin tarkistaakseni ajan. Kello on nyt 22 ja 6. Ääni tulee venyttelevän rauhallisena Niemisen suusta. Entäs H, hyökkäyshetki, kysyn. 24 minuutin päästä joten meidän on joka sorkan parasta painua paikoillemme. Nousemme kaikki ja siirrymme ulos. Nieminen ja Rinnevuo jäävät ryhmiensä luo, minä kiirehdin kohti nelosta, mutta ennen kuulomatkan ulkopuolelle joutumistani kuulen Niemisen virkkavan Rinnevuolle. Sinä siis otat urakan yhdyshaudasta vasemmalle ja minä oikealle. Selvä kuuluu vielä Rinnevuon hieman nenäääninen kuiskaus korviini, ja sitten pimeys ja yhdyshaudan mutka nielaisevat miehet näkyvistäni. Kun saavun neloseen, vilkaisen kelloani ja riennän kiireen vilkkaa konekiväärini luo, sillä kello osoittaa melkein valmistelun alkavaksi. Nojaan kyynärpäilläni haudan etuluiskaan ja seuraan silmilläni viisarien kulkua, jotka fosforisina loistavat vastaani pimeydestä. Nyt on aika. Tulta kuiskaan miehelle, joka peukalo liipaisimen päällä on odotellut lupaa tulen avaamiseen. Ensimmäiset granaatit jo räjähtelevät viitosessa, kun annan tuon luvan, ja mies painaa liipaisimen pohjaan. Rauhallisen jyheän papatuksen sijasta kajahtaa kivääristä vaivainen yksittäislaukaus. Mies lataa uudelleen käsivivusta kääntämällä, ja taas yksittäislaukaus. Mikä on vikana? Käyn itse kiinni kivääriin, Käsken miesten viivana hakea toisen kiväärin oikealla olevasta pesäkkeistä ja alan yrittää kivääriä toimimaan. Kerta kerran jälkeen paukahtaa kertalaukaus, mutta kaunista, rauhoittavaa lauluaan ei kivääri ponnistuksistani huolimatta aloita. Koska rakkineissa ei ole mitään vikaa, on ainoa mahdollisuus, että se pitkällisen käytön puutteissa on liikkuvilta osiltaan niin jäätynyt, ettei jaksa ennen lämmittämistä toimia. Kertalaukaukset sen kyllä ennen pitkää lämmittäisivät, mutta se veisi aikaa ja nyt ei sitä ole. Samassa saapuvat lähettämäni miehet. Yhteisvoimin siirrämme entisen konekiväärin syrjemmälle ja asetamme sijaan uuden, miesten mukanaan tuoman. Silmäisen kelloani ja havaitsen, että pienehkö sarja ehtii vielä itse valmisteluunkin mukaan, ja rauhoittuen kuulen vierestäni konekiväärin jylhän, juhlallisen laulun, kun se syytää kuolemaa viitosen niskaan. Kello kädessäni annan sarjan jatkua, kunnes aika on täysi. Käsillä on H. Hyökkäyshetki. Käsken siirtämään suihkun viitosen eteen ja käännyn sitten nojaamaan ampumahaudan seinämään ja seuraamaan, miten tapahtumat pimeydessä kehittyvät. Näkö ei pimeydessä paljoa merkitse, enintään se auttaa toteamaan räjähdysten leimahduksia – mutta korvat selvittävät sitä enemmän, ja siksipä melkein hengähtämättä, sydän innostuksesta takoen, jään tuijottamaan yöhön. Leimahtelu viitosen yläpuolella on lakannut ja kaikki on hetken hiljaista. Yhtäkkiä kajahtaa pimeydestä kuin hornan henkien herättämä huuto. Hei, kolmas pataljoona, eteenpäin. Hei! Huuto paisuu mahtavaksi karjunnaksi. Ei uskoisi, että parinkymmenen miehen kurkusta lähtee moinen ulvonta ja möly. Jollei ryssä jo ole lamaantunut granaattitulesta, niin tuo vertahyydyttävä ulvonta sen kuitenkin tekee. Kuinka kaamealta sen täytyy vastapuolella kuulostaa, en voi kuvitellakaan, siksi kaamealta se kaikuu neloseenkin pimeyden halki. Huutoon yhtyy muitakin huutoja. Kuolevien ryssien kiljunta ja haavoittuneiden vaikeroineiti yhtyy kaameaksi mölinäksi, joka karmii selkäpiitä. Melun keskeltä kuuluu tuon tuostakin heikko jymähdys, kun käsikranaatit räjähtelevät, ja heikko leimahdus osoittaa paikankin, missä räjähdys tapahtuu. Konepistoolin terävä rätinä leikkaa ilkeästi kuin keuhkotautisen yskä korviani, pauhina pimeydessä paisuu ja heikkenee, miten taistelun vaiheet kulloinkin määräävät. Jossakin viitosen vaiheilla on syttynyt pieni tulipalo, nuotion tapainen. En voi ymmärtää mikä siellä palaa, sillä omissa haudoissamme ei ole mitään palavaa. Ehkä se on öljykanisteri, joka tapauksessa se nyt valaisee pimeyttä. Se paljastaa näyttämön, hornan henkien temmellyspaikan. Miehiä vilahtelee nuotion ympärillä, Kuupertuu nuotioonkin ja sen ympärille edestakaisin, edestakaisin vilahtelevat nuotion punaiseksi värjäämät olennot, kiväärejä kirpoaa käsistä ja miehiä kädet levällään keikahtaa valopiirin ulkopuolelle. Vähitellen, vähitellen heikkenevät huudot ja voivotukset, punertava loimokin käy yhä matalammaksi sammuakseen viimein kokonaan, ja enää kuuluu pimeästä vain konepistoolin terävät, lyhyet sarjat. KRRR. RR, RRR, jotka nekin loppuvat, ja täydellinen hiljaisuus vallitsee jälleen tienoolla. Taistelu viitosesta on päättynyt, ja pimeys kätkee tuloksen silmiltämme. Kuka on nyt viitosen herrana pienoinen jännitys lopputuloksesta tekee minutkin hieman levottomaksi, kunnes lähetti pimeydestä eteeni ilmestyen sanoo viitosen vallatuksi ja kaikkien iskuryhmän miesten elävän, vaikka toiset lievästi haavoittuneena. Lisäksi hän ojentaa minulle kirjelippusen. Kiirehdin korsuun sitä lukemaan ja saan siinä ohjeet. Lähetä toinen joukkueistasi miehittämään viitonen. Heti! Iskuryhmät pitävät sitä toistaiseksi hallussaan, mutta niiden on pian päästävä lepäämään. Rauhoittuneena ja taas selväpäiseksi hetken innostuksesta muuttuen tuumin, minkä joukkueen lähettäisin. Iskuryhmiin on viety monta miestä molemmista täysistä joukkueista, kömin joukkueesta enemmän, mutta, kun kolmannen ja neljännen joukkueen tähteet otetaan lukuun, niin joukko on riittävä. Kömi ottakaa joukkueenne ja alkakaa laputtaa viitoseen. Kömi vähän nurisee tulleensa joukkueineen vartiosta aivan äskettäin, mutta käsky on käsky, kun kymmenisen minuutin perästä palaan kierrokseltani, häipyy joukkueen alkupää juuri pimeyteen kohti yhdyshaudan päätä. Puristan kömin kättä, kiitän hyvästä työstä ja innosta täällä nelosessa, ja viimeisenä näen kömin kookkaan vartalon häviävän näkyvistäni kiväärin törröttäessä uhkaavana olkapäällä. En tiennyt silloin puhuttelevani kömiä viimeistä kertaa, ja että ennen seuraavan päivän iltaa hänkin makaisi komentokorsun lähellä otsa räjähtävän luodin ruhjomana. Nelonen on nyt vajaan joukkueen miehittämä, ja se joutuu siis seisomaan samoilla jalansijoilla koko yön ja edelleen niin kauan, kunnes saan uuden joukkueen käytettäväkseni oman joukkueeni lisäksi. Siksipä ajattelen levottomin mielin tulevaa yötä, sillä touhussa ja hälinässä on ruokakin unohtunut, niin että muonakuski on jo ehtinyt poistua karmankolosta, kun lähettämäni muonanhakijat saapuvat sinne miehet eivät sitten aamun ole saaneet mitään muuta kuin kovaa leipää, jota heillä on aina mukanaan. Pakkanen alkaa myös kiristyä, ikään kuin se tietäisi, että nälkäisenä on kylmää paljon pahempi vastustaa kuin täysinä isin vatsoin. Luotan kuitenkin poikiini enkä pelkää nurinaakaan syntyvän, ja tyytyväisenä totean taas yhden helvetin viikon päivän kuluneeksi. Vielä tyytyväisempi olen muistaessani, että tappioni tänä päivänä ovat eiliseen verrattuna aivan pienet. Yksi pojistani on kaatunut ja kolme haavoittunut. Toisen päivän helvetti hyökkäyksineenkin on ollut joukkueelleni keveämpi kestää kuin edellinen, sillä enemmän kuin fyysillinen rasitus vaikuttaa kuitenkin sielullinen, ja jos eilinen suuri tappioprosentti olisi edelleen jatkunut, olisi joka miehen mieli pian ollut synkkänä. Kolmannen päivän vastainen yö nelostukikohta on rauhoittunut. Poistuneen joukkueen kulkiessaan synnyttämä pienoinen rapina ja kolina ovat hetki sitten tauonneet, ja itse kävelen ajatuksiini vaipuneena hautaa pitkin vakinaiseen olinpaikkaani. Miehestä mieheen kierrän ja kerron heille tilanteen, ja kuten arvasinkin, ei erityistä nurinaa synnykkään. Eniten miehiä harmittaa ruotta jääminen, ja joku tuokin sen pienenä moitteena esiin. En välitä tuollaisesta lausumpahan vain iloisesti, että kyllä miehinen mies aina yhden yön jaksaa syömättäkin olla, ja jatkan matkaani. Kylmyys on todella hyytävä, ja miehet hyssyttelevät edestakaisin haudan pohjalla käsiään ristiin rinnan yli hakaten. Joku nakertelee leipäpalasta, joka vaivoin pysyy vilun kohmettamassa kädessä, ja rauskutus kuuluu aivan selvästi hiljaisessa yössä. Ryssä ei paljon ammuskele, vain hyvin harvoin jymähtää ja leimahtaa näköpiirin rajoilla, ja raskaat kapsekit räjähtelevät jossakin takamaastossa. Konetuliaseista ei tänä yönä tunnu liioin olevan haittaa, sillä vain silloin tällöin kuulostaa, kuin ympärilläni olevaa mustaa mattoa repäistäisiin rikki, palanen toisensa jälkeen. Ryssä ei tosiaankaan anna minulle huolta tänä yönä, mutta sitä enemmän pakkanen ja nälkä. Myös unen puute vaivaa poikiani, ja tarkkaavasti täytyy minun ja mäenperän vuorotellen kiertää tukikohtaa ja valvoa, ettei kukaan satu nukahtamaan. Tällaisella kierroksella pistäydyn korsussakin, joka tuntuu kovin tyhjältä, kun siellä ei ole kuin pari lääkintämiestä ja konekiväärijoukkueen vaihtavat miehet sekä granaatinheittimen tulenjohtajan käytössä olevat lähetit. Kierrellessäni tukikohtaa koetan keksiä kaikenlaisia temppuja pojille pysyttäkseni heidät lämpimänä. Kun tulen hartiat kyyryssä seisovan miehen luo, jonka pää on pudonnut hartioiden väliin, ja kädet ovat niin syvällä manttelin taskuissa, ettei niissä tunnu pohjaa olevankaan, alkaa lämmitystyö. Houkuttelen miehen kukkotappeluun, ja jollei houkuttelu auta, annan käskyn ja hänen on toteltava. Käsivarret ristissä painamme sitten olkapäät olkapäätä vasten ja alamme ponnistella toisen työntämiseksi taaksepäin. Vaikka koitos ei olekaan tosi mielessä tapahtuva, niin että emme liiku paikoiltamme mihinkään päin, ponnistelu kuitenkin antaa lämpöä ruumiiseen, veri alkaa kiertää nopeammin ja tarkoitus on saavutettu. Kun kierros kukkotappeluja on tehty, alkaa uusi temppu. Kumpikin ottaa ristivyöotteen toisistaan ja vuorotellen punnertaa toisensa ylös maasta, ja alaspäin nykäisemällä koettaa lennättää vastustajansa polvilleen tai peräti pitkälleen. Koska massani on melkein 80 kiloa, ja vaatteet ja varusteet lisäksi, ei olekaan leikin asia nostella minua. Kiinni täytyy ottaa koko voimalla, ja taas on tarkoitus saavutettu. Fysiikan lakityön muuttumisesta lämmöksi ja päinvastoin on silloin oikein kouriin tuntuvasti esimerkillä valaistu. Kierroskierroksen jälkeen koetan täten auttaa voimieni mukaan poikiani ja lisäksi tempauksistani on se hyöty, että asianomainen ei ehdi ainakaan niin paljon ajattelemaan ruokaa ja vallitsevaa kylmyyttä kuin seistessään ja hytistessään viluisena. Kehoitan kaikkia pysymään liikkeessä ja määrään mäenperän kiertämään katsomassa, että määrä yksiäni noudatetaan. Itse minun täytyy käydä komentokorsulla raporttia antamassa ja uutisia kuulemassa. Yö on jo kulunut siksi pitkälle, että evakuointi on ehditty suorittaa. Siksipä en kohtaakaan matkallani muita kuin joka öiset pioneerit jotka yön aikana koettavat voimiensa mukaan parannella päivällisen pommituksen jälkiä. Komentokorsun ympäristö on kovin sekainen. Iltaisen hyökkäyksen jäljiltä hauta on vielä täynnä käyttämättä jääneitä kasapanoksia ja käsikranaatteja, ja pitkin haudan syrjiä nojailee rikkinäisiä kiväärejä. Panen korsuvartiomiehen, joka laiskana seisoskelee risukatoksen suojassa, Vähän selvittämään vallitsevaa sekamelskaa ja pujahdan itse korsukäytävän pimentoon. Käytävä on nytkin, kuten tavallisesti, täynnä miehiä, jotka viettävät joutoaikaansa, koska paikka kuitenkin on ulkoilmaa lämpimämpi. Väistäkää tietä! Näin huudellen pujottelen pimeässä käsilläni tunnustellen alaspäin ja vihdoin avautuu ovi ja olen jälleen komentokorsussa. Koko etuhuone on täynnä rupattelevaa ja toistensa suuhun porisevaa miestä. Kolme niitä seisoi siinä ja. Ei, ei, kyllähän se matkaan pääseminen oli vä. Joo, nirri vain pois ja kun. Ihan selvällä suomen kielellä ammuin siihen, oli juuri pistämäisillään. Kyllä se oli eri leikkiä. Iskuryhmän miehet siinä kertoilevat paitsi jääneille tovereilleen kokemuksiaan ja mietelmiään niin äänekkäästi, etten pysty kokonaista lausetta erottamaan. Siirryn sen vuoksi mahdollisimman nopeasti toiselle puolelle saadakseni kuulla selostuksen koko hyökkäyksen kulusta. Täällä upseerien puolella on ilo vähän hillitympää. Tosin pojat sielläkin tuppaavat puhumaan toistensa suuhun, mutta enimmäkseen annetaan yhden puhua kerrallaan. Rinnevuon kasvoilta oikein loistaa ilo, kun hän sydämensä pohjasta kuvailee yöllistä tappelua, mutta Niemisen kasvoilla on nytkin vakava ilme, joka ei piikanotkosta lähdön jälkeen ole hänen kasvoiltaan hävinnyt. Istahdan joukkoon ja pyydän tarkempaa selostusta. Sen Nieminen sitten antaakin savupilvien tuprahdellessa. Odottelimme kuten eilenkin viimeisen mutkan takana valmistelun alkamista vilusta ja jännityksestä väristen. Kello tuntui matelevan, mutta jyrähti hän se viimein, ja totisesti täytyy sanoa, että kyllä osui paikalleen. Lentävien valorakettien valossa saatoin erottaa, miten multa vain pöllysi yhdyshaudan ja ampumahaudan kulmauksessa, olinpa näkevinäni pariin otteiseen miehenkin lentävän ilmassa raajat levällään. Kello tuli sitten huoja, kun hetken olin vielä odotellut ollakseni varma siitä, että viimeisetkin granaatit olivat tukikohdassa räjähtäneet ja tuli siirtynyt kauemmaksi, annoin etenemiskäskyn. Hiljaa mutta nopeasti juoksimme yhdyshautaa myöten kohti viitosta odotellen tuulta vastaamme. Mitään ei kuitenkaan tapahtunut, keskitys oli osunut paikalleen ja ryssä typertynyt pahanpäiväisesti. Joku joukosta alkoi huutaa ja pian kiljui koko joukko täyttä kurkkua, kolmas pataljoona, eteenpäin, hei! Kiljuin itse mukana, vaikka melkein naurahdinkin jännityksestä huolimatta, ajatellessani parinkymmenen miehen muodostamaa pataljoona amme, ja niin se sitten alkoi. Miehet menivät pitkin ampumahautaa, etten ollut perässä pysyä. Koko ajan he huusivat ja väliin kuului joukosta käsikranaatteja. Uusi lipas ja ohitseni pujahti joku pyydettyä täydennystä vieden. Liikuin nimittäin itse kolmantena. Edelläni olivat vain käsikranaatin heittäjä ja konepistoolimies. Eivätkä nuo pojat liikoja pysähdelleet. Toinen juoksee ampumahaudan kulmakkeeseen ja heittää käsikranaatteja kulman taakse. Polveaan hän käyttää alustana, johon iskee granaatin sytyttimen, ja nyt kuulet pojan tuolla toisessa huoneessa kiroavan hartaasti sitä, ettei varannut mukaan pelkästään ulkolaisia granaatteja, joita ei tarvitse iskeä minnekään saadakseen syttymään, sillä polven seutu on nyt yhtä suurta mustelmaa ja niin arka, että ei kärsi minkäänlaista kosketusta. Silloin haudassa poika ei huomannutkaan, ottaako kipeää vai ei, näps vain polven yläpuolelle ja heittokulman taakse. Ja sitten astui konepistoolimiehesi näyttämölle. Pieni sivuhyppy kulman takaa pois ja terävästi räsähtäen sylkäisee pistoolisuustaan sanat, jotka vaientavat tai ainakin tyhjentävät sen pätkän ampumahautaa. Nopea juoksu yli kaatuneiden ryssien ja seuraavassa kulmauksessa toiminta käy taas kuin vettä vain, ja usko tai et, melkein juosten sai noita kahta kihoa seurata. Loppujen lopuksi jouduin toteamaan aivan haudan päässä, miten kaksi ryssää sai kivuttoman lähdön. Toiselta olivat loppuneet käsikranaatit, ja toiselta loppui lipas juuri kriitillisimmällä hetkellä. Kamala karjaisu ja ryssillä oli tassut pystyssä. Pian pojat jo olivat täyttä laukkaa menossa toista päätä kohti ehtiäkseen sielläkin mukaan vyörytykseen. Itse jäin asettamaan vartiot ja järjestämään miehityksen. Rinnevuolla oli kuitenkin yhtä railakkaat pojat, sillä kuulin jälkeenpäin, että vastakkain olivat miehet tulleet toistensa kanssa. Työnsä tehtyään olivat Rinnevuon miehet nähtävästi tuumineet ehtivänsä vuorostaan meidän päähän mukaan, ja niin he tapasivat toisensa matkalla. No, siinähän se sitten melkein olikin. Järjestin ryhmät miehittämään tukikohdan, lähetin viestin sinulle, että lähettäisit lisää miehiä. Palasin sitten tänne Korsuun ja tein tapahtuneesta ilmoituksen. Olivat olleet kovin jännittyneinä siellä, ja komentaja onnittelikin sitten meitä Rinnevuon kanssa, ja käski välittää kiitoksensa miehille. Sen pituinen se. Oletko tyytyväinen? Myönnän olevani ja parhaan ilon minulle tuottaa nähdä jälleen rinnevuo ja nieminen keskellämme yhtä terveinä ja vahingoittumattomina kuin illallakin korsusta yhdessä lähtiessämme. Ennen lähtöään pojat olivat kuten eilenkin ottaneet kaikki arvonmerkkinsä pois ja jättäneet paperinsa lähettimme Mäkelän huostaan. Rinnevuo on kuitenkin jo pukeutunut purppuraan, pannut arvonmerkit paikoilleen ja paperit taskuunsa mutta nieminen on edelleen taisteluasussaan. Istumme ja juttelemme, ja yhä uusia pikkupiirteitä tulee esiin. Puhellessamme tarkastelen paria kiikarikivääriä, jotka pojat ovat palatessaan tuoneet muistona kahakasta. Pöydällä on lisäksi rikkiammuttu kivääritön kiikari, ja saatuani pojilta luvan pistän sen reppuuni. Tarkastellessamme aseita ja jutellessamme kutsutaan nieminen äkkiä puhelimeen. Lyhyt keskustelu ja palattua Nieminen voi tiedoittaa, että rykmentin komentaja on lähettänyt kiitoksensa ja onnittelut sekä johtaneille upseereille että miehille. Pataljoonan komentaja oikein kehräsi puhelimessa, kertoo Nieminen. Samassa ilmoittautuu korsussa pienehkö pioneerijoukkue, jonka on määrä käydä puhdistamassa Viitonen. En voi vastustaa kiusausta pistäytyä Viitosessa, vaikka minun oikeastaan pitäisi jo mennä tukikohtaani katsomaan. Siksi lähden joukon matkaan luvaten Niemiselle opastaa sen perille, että lähetin ei tarvitse lähteä ulos. Ja niin seison jälleen pakkasessa paljon viisaampana kuin ennen. Kuljen nopeasti yhdyshautaa pitkin ja pioneerit seuraavat aivan jäljessäni. Kyllä on totisesti ryssä tämänkin puolen komppaniamme lohkosta hyväksi pehmittänyt jolle niin monta kertaa olisi käynyt viitosessa, eksyisin varmasti maastoon. Monen epäröinnin jälkeen tulen pellolla olevaan yhdyshautaan, joka melkein koskemattomana johtaa kuin valtatie suoraan viitoseen. Täällä on luntakin, mutta viitonen on perin pohjin mullan sekainen. Vasta viitosessa pääsee todelliseen käsitykseen tapahtuneesta rynnistyksestä ja sen voimasta ryssiä makaa joka paikassa, ampumahaudan reunoillakin, päällekkäin, kasoina. Kylmästi on karaistava luontonsa ja asteltava pitkin ruumiskasojakin. Pioneerien työtä en kadehdi, sillä heidän on aukaistava ampumahaudat. Sitä paitsi hauta on valmistelun aikana ammuttu rikki, niin että sitä on korjattava reunoista. Näen poikien reippaasti käyvän työhön käsiksi, ja lähden itse kävelemään vasempaan siipeen päin. Järjestys, paremminkin sanoen sekasorto, on siellä samanlainen kuin oikealla siivellä. Kylmissään edestakaisin käveleviä miehiä on sielläkin aina sopivan matkan päässä. Koetan noista olennoista erottaa kömin, mutta piirteet jäävät hämärän peittoon, ja siksi en huonoilla silmilläni kykene kömiä joukosta löytämään en viitsi liioin ruveta utelemaan, vaan astelen yksikseni kohti siiven päätä. Hiljalleen kävellen palaan kohti komentokorsua ja siitä edelleen kohti nelosta. Olen viipynyt poissa luvattoman pitkän ajan, mutta olen luottanut mäen perään, eikä tämä ole tälläkään kertaa luottamustani pettänyt. Kierroksella, jonka heti teen, havaitsen, että joka mies on valveilla eikä kukaan ole palelluttanut itseään paikoillaan se isomalla. Olen komentokorsussa Niemiselle ilmoittanut, että toinen joukkue on välttämättä saatava neloseen, sillä miehet ovat olleet remmissä, yhtä mittaa aamusta alkaen. Joukkue onkin minulle luvattu ja nyt voin lohdutella miehiä pian tapahtuvalla vaihdolla ja korsuun lepäämään pääsemisellä. Tieto tästä piristääkin poikia joksikin aikaa, mutta pian he jälleen vaipuvat horteiseen. Kuljen taas miehestä mieheen ja juttelen heidän kanssaan. Kerron heille tämän iltaisesta vastaiskusta ja siinä sattuneista pikkutapahtumista. Jollei tämä ole kylliksi herättämään miestä, otan kiinni hartioista ja ravistelen niin, että varmasti herää. On huvittavaa kuulla tuollaisen torkuksissa olleen miehen vakavissaan selittävän, että hän on ollut aivan valveilla, eikä ole ollutkaan nukahtamaisillaan. Vuorotellen lähetän miehen kerrallaan neljännestunniksi korsuun lepäämään, ja tällä tavalla jatkuu kiertokulku hetkestä hetkeen, tunnista tuntiin. Yhä unisemmiksi käyvät miehet. Toiset heistä ovat kuitenkin kaikesta valvomisesta huolimatta siksi tahdonvoimaisia, että heidän kanssaan ei ole helisemässä. He huolehtivat itsekin valveilla pysymisestä. Jollei tällaisia miehiä olisi joukossa, tulisi työ meille mäenperän kanssa liian raskaaksi. Nytkin tuntuu kuin olisin juossut monta peninkulmaa, eikä ihme olekaan, sillä aamusta saakka olen ollut liikkeellä, vain käymäseltään istahtanut komentokorsussa. Voinpa melkein puhtain omintunnoin sanoa, että sitten piikanotkon aikojen en ole montakaan tuntia nukkunut ja vielä vähemmän maannut. Lepokin on supistunut vähin. Ja niin juoksen tuona helmikuun yönä kierroksen kierroksen jälkeen ja herättelen ja ravistelen nukkumaisillaan olevia tarmoni takaa. Yö kuluu. Kello alkaa olla jo viisi eikä joukkuetta vain kuulu. Tunnelma alkaa lähetä nollapistettä ja viimeisenä keinona lähetän miehet tavallista aikaisemmin hakemaan ruokaa, jos olisi soppakuski sattunut hyvän onneni voimalla tulemaan tavallista aikaisemmin. Ja niin onkin. Olen kehoittanut miehiä korvaamaan illallisen tappion ottamalla nyt kaksinkertaiset annokset, vaikka toisten joukkueiden kustannuksella, ja he ovat täyttäneet käskyni uskollisesti. Tietokorsussa odottavasta ateriasta virkistää miesten mielet kuin taikaiskulla, ja kun odotettu joukkue viimein saapuu, edessäni ovat aivan toiset miehet kuin tunti takaperin. Saapuneen joukkueen Vänrikki esittelee itsensä ja selittää miestensä olevan niin väsyneitä Marsin jälkeen, etteivät he jaksa lepäämättä käydä suoraan vartioon. Tuumin asiaa ja kehoitan häntä viemään joukkueensa korsuun. Parin tunnin lepo olkoon sallittu, mutta sen jälkeen saavat myös olla pitempään vartiossa. Vänrikki Holmbergilla ei kuitenkaan ole levosta toivoakaan. Kuljetan häntä ympäri tukikohtaa. Ja näytän kaikki paikat ja pisteet. Poika on ensimmäistä kertaa varsinaisilla tulilinjoilla. Tosin rykmentti, johon hän kuuluu, on jo pitkähkön ajan ollut kannaksella, mutta takana Estelin jo rakentamassa. Tosin se on viime viikon maannut Suvannon rannalla rantavartiossa, mutta varsinaisessa tulitaistelussa se ei vielä ole ollut eikä tiedä siitä enempää kuin Sika Pohjan tähdestä. Pieni hermostuneisuus kuultaa pojasta nopeassa tahdissa seuraavien kysymysten takaa, joilla hän minua pommittaa. Kello on livahtanut seitsemännelle tunnille. Ja niin lähetän Holmberginkin saamaan edes puolen tunnin nokkaunet. Itse kierrän miesteni luo vielä kerran varmistamaan tiedon, että vajaan tunnin kuluttua on lepo ja vahva ateria tiedossa, ja että molempia tarjoillaan tukikohtamme Korsussa, johon jokainen tuntee tien. Päivä alkaa jälleen valjeta, kolmas päivä. Nytkään ei ole tietoakaan pilvisestä ilmasta sillä taivaan kansi on pääni päällä puhtaan samettimainen ja kuulakas. Lintujenkin viserrys täyttää vähitellen ilman, sillä niin kummalliselta kuin se kuulostaakin, linnut eivät ole taistelukentältä hävinneet. Voisi melkein sanoa, että ilma on päivisin täynnä erilaisia ammuksia, multaa ja kivensiruja, kaikkea mikä tuottaa kuolemaa, sekä lisäksi lintuja. Kesken kiivaimmankin tykistä tulen voi kuulla lintujen viserryksen, ja raskaimmankin granaatin vonkunaan voi sekoittua talvisten pikkulintujen sirkutus. Kun katselee noita pieniä pisteitä, jotka lentelee ilmassa tuhansien rauta- ja teräskappaleiden joukossa, vahingoittumattomina, tulevat väkisinkin mieleen pyhän kirjan sanat siitä, miten Jumala pitää pienimmästäkin luomuksestaan huolen. Tänäkin aamuna niiden sirkutus alkaa niin puhtain äänin julistaa uuden päivän tuloa, mutta ryssä ei anna niidenkään rauhassa laulaa. Lintujen laulun vaimentaa valtava kaiutin, joka aloittaa aamukonserttinsa. Ryssällä on jossakin rintamansa kohdassa valtavat äänilaitteet, ja joka aamu joku koettaa käännyttää poikiamme uuteen uskoon lupaamalla senkin seitsemän hyvää ja kahdeksan kaunista. Ohjelma alkaa tavallisesti äänilevyohjelmalla, jolloin soitetaan suosittuja levyjä kuuntelijain toivomuksen mukaan. Siellä ei ole montakaan suomalaista levyä, en ainakaan sattunut kuulemaan, ja ne se soittaa joka ikinen aamu. Kauniin Emma Valsin sävelten kaikuessa saamme siis nähdä uuden aamun valkenevan. Soitto-ohjelman jälkeen esiintyy puhujana provokaattori suunnilleen seuraavaan tapaan. Suomen armeijan sotilaat. Miksi tappelette turhaan voittamatonta punaista armeijaa vastaan laskekaa aseenne ja tulkaa luoksemme. Teiltä puuttuu kaikki. Teillä on kylmä, teillä on nälkä. Toverit. Miksi kärsitte kaikkea tuota? Tulkaa meidän luoksemme. Vehnäleipä ei tule teiltä puuttumaan. Täällä on lämmintä, meillä on kaikki hyvin. Tulkaa meidän luonamme on hyvä ollaksenne. Tämän vuodatuksen perään huikkaa joku kirkas naisääni mikrofoniin. Ja meitäkin on täällä, tulkaa. Jos milloinkaan, ryssän sana, teillä on kylmä, teillä on nälkä, piti tänä aamuna paikkansa. Nälkä kurni poikien suolistossa, kun he tätä vuodatusta kuuntelivat, ja sinisempiä kasvoja saa hakea. Siitä huolimatta kelpasi monelle nauru ja leikki kuuluttajan huonon suomen kielen vuoksi. Ei olisi ryssä vaivautunut kova rintamalle kuljettelemaan, jos olisi silläkin hetkellä nähnyt poikien ilkamoivat kasvot. Autuaan tietämättömänä se sen vuoksi siirteli aparaattejaan laatokan rannalta suvannon rannalle ja takaisin. Voimalliset olivat nuo uuden aikaiset ämyrit, kun ne toitottivat aamuiseen ilmaan hyviä neuvojaan. Kansainvälinen soi sitten aina lopuksi, niin että Patoniemen sementtiseinät horjahtelivat. Ohjelma on lopussa. Kaijutin vaikenee, painuu lepoon. Kun holmäri hetken kuluttua vaihtaa joukkueensa ja poikani vihdoinkin pääsevät lepäämään, viritellään vastapuolella jo toisia pillejä. Jokapäiväinen suuri orkesteri törähyttelee riitasointujaan entistä tahtia tavoitellen, ja hetkistä myöhemmin se on sen tavannut ja soittelee niin, että maa vapisee ja ilman pielet ovat lomallaan. Helvetin viikon kolmas päivä on valjennut. Kolmas päivä. Kuin viitosessa kärsimiään tappioita korvatakseen paukuttelee ryssä tänä aamuna vallan valtavasti. Ilma on täynnänsä jylinää ja kohinaa. Siellä taidetaan viisi veisata omista joukoistakaan tällä kerralla, koskaan koko granaattikuuro, joka ylitsemme lankeaa, ei enää pysyttele selkämme takana aivan edessä ollessamme, vaan nyt putoilee paketteja ei kenenkään maahan aivan samalla mitalla kuin taaksemme ja sivuillemme. Aina eksyy jokin paukku ampujan omiinkin linjoihin, mutta yleensä tulenjohtajat näyttävät tavanneen taidossaan sen puuttuvan renkaan, että pystyvät nyt tulittamaan aivan omien linjojensa etenkin ihan suomalaiseen tapaan. Koko maailma tuntuu tänä aamuna olevan menossa, niin valtaisa on heidän aikaan saamansa jylinä. En ole pitkääkään aikaa levähtänyt, vielä vähemmin nukahtanut, ja vaipuneena pieneen horrokseenkin minua koko ajan vaivaa pienoinen levottomuuden tunne, niin että tuon tuostakin hätkähtäen havahdun. Lopulta sieluni ei anna minulle rauhaa, vaan pakottaa minut liikkeelle. Laiskahkosti ja vastahako vääntäydyn istuvaan asentoon ja jään siihen vielä itseni kanssa kampailemaan. Kyljytuikut palavat savuttaen, yhdessä ei ole ollenkaan lasia ja toisessa vain rippeet. Ympärilläni vallitsee todellakin tunnelmallinen hämäryys, jonka seasta silmäni kuitenkin löytää vain rauhallisesti hengittäviä nukkuvia miehiäni, jotka mikä minkinlaisessa asennossa nauttivat hyvin ansaitsemaansa lepoa. Ei häiritse heitä tuolla ylhäällä pauhaava tuli eikä täällä alhaalla oleva sakea ilma, joka kenttäelämään tottumattoman lähettäisi henkeä haukkojen ulkoilmaan. Ei häiritse heidän lepoaan myöskään minkäänlainen levottomuus siitä, että ryssä, vaikka se lähellä onkin, pääsisi heitä yllättämään. Ei he luottavat tovereihinsa, jotka nyt vuorollaan ovat vartiotehtävissä. Heidän varma vakaumuksensa on, että miehet, jotka heidän levätessään ovat valveilla, valvovat heidän turvallisuuttaan aivan niin kuin he itsekin omalla vuorollansa tekevät. Näitä ja tämänkaltaisia mietiskellen koetan oman levottomuuteni pakottamana mahdollisimman hiljaa kavuta alas ylälaverilta, jonka onnettomuudekseni, tai paremmin sanoen miesten ikävyydeksi, olen valinnut lepopaikakseni. Liikkeitteni varovuus saisi vieraan hymyilemään, mutta koko korsu tärisee valtavasta tykkien jytinästä ja ammusten räjähtelystä, joka tekee maan pinnan todelliseksi paholaisten temmelyskentäksi. Voipa korsu joskus jonkin katolle pudonneen paketin vaikutuksesta joutua sellaiseen liikkeeseen, että se tuntuu peräti hajoavan tai ainakin melkein. Tuomelu ja huojahtelu ei suinkaan poikia häiritse, sillä se ei ala eikä lopu, se vain jatkuu. Sen sijaan joku onneton saa niskaansa oikein kirousten tulvan, jos sattumalta vähäisellä kolinalla herättää väsyneet miehet. Tavallisuudesta poikkeava vasta herättää miehet. Siksipä yritänkin laskeutua hiljalleen paikaltani lattialle. Mutta onnettomuudekseni tasapainoni horjahtaa ja putoamisen välttämiseksi minun täytyy hypätä lattialle, niin että kengät kopsahtavat. Kopsahdus ei ole kova, mutta siitä huolimatta lähimpien miesten silmät aukeavat, ja huomattuaan herätyksensä aiheen he eivät katsele minua lempeästi, vaikka jonkinlainen kunnioitus tukikohdan päällikköä kohtaan estää tuntemuksien puhkeamisen sanoiksi. Itseänikin harmittaa, sillä en mitenkään olisi halunnut herättää väsyneitä miehiäni, ja niinpä hiivin ulkoilmaan. Päivä on yhtä kirkas kuin aamulla. Jokunen poutapilvi vain purjehtii taivaalla rikkoen taivaan kannen yhtenäisen sinen. Lähden rauhallisesti kävellen etenemään kohti onkaloani. Mutta pian se rauha häiriintyy. Granaatti ryöpsähtää aivan edessäni olevan mutkantaa ja minä saan valtavan multapilven muodossa oivan muistutuksen kuolevaisuudestani. Ei enää voi nelosessakaan kävellä rauhassa. Eteneminen on nyt sielläkin suoritettava syöksyillen ja pysähdellen nopeassa tempossa pitkin ampumahautaa. Niinpä muutankin kävelyni kiireesti heinäsirkan hypähtelemiseksi. Aina silloin tällöin sivuutan vartiomiehiä, joiden kasvot kuvastavat hämminkiä ja levottomuutta, onpa pelkoakin luettavissa joistakin kasvoista, mutta jotka silti seisovat vakaina vartiopaikallaan. Kuinka aidon suomalaisia he ovatkaan tuossa järkähtämättömyydessään? Eivät ole he tätä ennen saaneet mitään kokemusta tykistä ja tämä ensimmäinen kokemus on tämän tuntuinen, mutta siitä huolimatta ei yksikään ole jättänyt paikkaansa. Esisien sankariveri ei ole heissäkään päässyt laimenemaan. Holmberg on kierrellessään havainnut saman paikan edut kuin minäkin, ja Onkalon suulla tapaan hänet jälleen. Heti minusta tuntuu, että hän on hermostuneempi kuin hänen miehensä. Ymmärrän sen kuitenkin, sillä vaikka miehet eivät ole enempää kuin hänkään ennen tätä olleet tulilinjoilla, ei heillä ole sitä vastuuta, joka Holmbergille lankeaa luonnostaan minun nukkuessani. Siksipä levottomuus ei miehissä niinkään näy kuin johtajassa, sillä vastuun tunne, jos sen tunsi niin kuin rintamalla piti tuntea, on tavattoman raskas. Sitä paitsi myönnän, että tykki tuli tänä päivänä on paljon voimakkaampi kuin molempina edellisinä. Uskon, että joka ainoa vastapäinen putki ja paukkurauta on tulessa mukana, niin voimakkaalta tuli vaikuttaa. Sitä paitsi ryssä liikehtii kovin levottomuutta herättävästi. Kaukana aukean takana pörisevät ryssän hyökkäysvaunut kuin vihaiset turilaat. Ne törmäilevät sinne tänne kuin päämäärästään epätietoisina. Nyt juuri näkyy neljän tankin vahvuinen ryhmä häviävän meidän suunnallamme Berta Metsikön taakse, ja toinen samanlainen ryhmä häärii täyttä päätä viitosen suunnalla. Kerrotaanpa, että ryssillä kauempana olevassa metsikössä olisi piilossa viitisen kappaletta 40 tonnin hyökkäysvaunuja, mutta itse en ole päässyt asiaa toteamaan, eikä ainakaan tänä aamuna sellaisia hirviöitä ole liikkeellä. Aivan tarpeeksi kokoa on toki noissakin, jotka silmieni edessä liikehtivät kuin missäkin paraatissa. Surina ja pyörinä vain täyttää ilman, kun nuo panssarikuoriaiset mennä viuhkaisevat lunta pöllyttäen. Mikä on ryssällä mielessä? Miehiäkin näkyy olevan tavallista enemmän liikkeellä ja näkösällä. Jonona vain heitä lappaa kaukana olevasta metsiköstä ja häviää ampumahautoihin viitosen suunnalla. En tiedä, luuleeko vihollinen, että me emme liikkumista huomaisi, ei se sitä ainakaan peittele. Berta ei myöskään ole niin rauhallinen kuin näin kauniina aamuna voisi olettaa, sillä myös siellä ryssät häärivät joissakin erikoisissa puuhissa, ja silloin tällöin näyttäytyvätkin. Varomatontahan se kyllä on, sillä Berta on kivääriemme kantomatkan sisäpuolella, kiväärejämme pitelevät ampumataidostaan kuuluisat miehet. Mikä on ryssällä mielessä? Yhä uudelleen tuo ajatus kohoaa mieleeni, kun tarkkaavasti katselen silmieni edessä tapahtuvaa liikehdintää. Koetan arvailla, mitä vihamies aikoo. Tekeekö hyökkäyksen viitoseen? Tekeekö sen neloseen? Hyökkääkö noihin kumpaankin yhtä aikaa? Yrittääkö hän muuten vain peloitella meitä massoillaan vai olisiko siellä vaihto käynnissä? Erilaiset otaksumat vilahtavat ajatuksissani ja toivoisin voivani oikein ratkaista edessäni olevan arvoituksen, ettei mitään yllätystä tapahtuisi. Teen päätökseni. Vara ei venettä kaada, niinpä valmistukaamme pahimpaankin. Huudan lähettini. Viekää komentokorsuun niemiselle sana, että ryssä liikehtii sekä viitosen että nelosen suunnalla, viitosen suunnalla kuitenkin enemmän. Hyökkäysvaunuja kummallakin suunnalla neljä. Koettakaa elävänä päästä perille. Ei muuta. Lähetti häviää mutkan taakse. Mielessäni toivon, että hän läpäisisi edessään olevan tulimeren ja käännyn jälleen silmäilemään etumastoa. Ympärilläni ovat jälleen omat koetellut mieheni, jotka muutaman tunnin levon jälkeen aivan toisina poikina miehittävät nyt vartiopaikkoja, ja Holmberg on joukkueineen hetki sitten mennyt vuorostaan lepäämään. Luonani on nyt mäenperä, ja kumpikin pohtii hiljaisena, mitä tuleman pitää, samalla koettaen Sangen tarkkaavasti estää sitä muodostumasta äkkiyllätykseksi. Liikehtiminen Bertassa jatkuu ja siksi kiinnitänkin kaiken huomioni siihen suuntaan, sillä sieltä uhkaa meitä välitön vaara. Äkkiä ilmestyy metsikön kärkeen suuri hyökkäysvaunu ja jää uhkaavasti suristen siihen se isomaan. Yhteinen ajatuksemme leimahtaa ilmi mäen perän sanoissa. Hyökkäysvaunujen tukema hyökkäys. Tuumin, miten olisi parasta ottaa vastaan tuleva myrsky ja päätän hajoittaa sen alkuunsa. Lähettini saa jalat alleen lähtiessään hakemaan granaatin heittimen tulenjohtajaa. Hetkistä myöhemmin tämä saapuukin luokseni. Hän on uusi nähtävästi tänä aamuna minun levätessäni saapunut tukikohtaan, joten kysyn ensin hänen nimensä ja mainitsen omani. Sitten, aikaa hukkaamatta, vien hänet tukikohdan kärkeen, pikakivääripesäkkeeseeni näytän hänelle Berta Metsikön hyökkäysvaunuineen ja ilmaisen vaatimukseni. Hyvänlaisesti granaatteja maaleihin, jotka näytte edessänne ja kohtalaisen pian. Mies jää tarkastelemaan taulukoitaan ja vertailemaan maaleja karttaansa. Sillä aikaa sieppaan karttalaukustani paperia ja kyhään kiireissä lapun niemiselle. Nieminen. Pyydä tykistöltä Bertan sulku. Iivana näkyy yrittävän hyökkäystä, liikehtimisestä ja hyökkäysvaunuista päätellen. Pidä silmällä viitosta. Tulenjohtaja on saanut tarpeelliset huomionsa tehdyksi ja toimittaa juuri käytettävissään olevalla lähetillä tiedot tulipatterille. Käytän tilaisuutta hyväkseni ja annan omankin lapuni hänelle, sillä tie tulipatteriin vie aivan komentokorsun vieritse. Tämäkin lähetti katoaa kulmauksen taakse ja jälleen huomaan toivovani erityisen hartaasti, että hän selviytyisi edessään olevasta kattilasta elävänä ja saisi viestit perille. Sitten käännyn ja jään odottelemaan tuloksia. Aika kuluu. Tykkitulesta huolimatta liikuskelen levottomana edestakaisin ampumahaudassani. Lähetin lähdöstä on kulunut jo siksi pitkä aika, että tulta, jos se olisi tullakseen, olisi jo pitänyt putoilla ryssien niskaan. Mitään ei kuitenkaan kuulu ja oloni käy yhä levottomammaksi. Levottomuuteni tarttuu miehiinkin ja hekin alkavat uumoilla jonkin asian olevan hullusti. Kun sellaiset mietteet pääsevät pesiytymään miesten ajatuksiin, niin tukikohdan kohtalo on ratkaistu ja sen tähden pakotan itseni jälleen rauhalliseksi. Liikuskelen edelleen haudoissa mutta puhelen jokaisen kanssa leikkiä laskien jonkin aikaa, ja mieli hyväkseni näen levottomuuden häviävän miesten kasvoilta. Mielessäni välähtää jonkun lausuma toteamus, että ajan rauhattomuus tarttuu hevoseenkin, miesteni käytös on siitä oivana esimerkkinä. Taskussani sattuu olemaan täysi rasia, niveä, pakkasrasvaa, ja hälventääkseni viimeisetkin levottomuuden rippeet mielistä perustan ampumahautaan kauneussalongin. Kova pakkanen puree kasvoja ja saattaa ihon halkeilemaan. Niinpä kuljen nyt miehestä mieheen ja lätkäisen aika rasvakasan kunkin kasvoihin, milloin mihinkin paikkaan, nenään, poskiin, leukaan ja miltei joka poika on kohta täydessä touhussa rasvan levittämiseksi. Heillä riittää nauramista toistensa rasvaisille naamoille ja yleinen hieronta pyyhkäisee viimeisenkin muiston jostakin sellaisesta, että asiat eivät olisi niin kuin olla pitäisi. Varon visusti paljastamasta enää levottomuuttani ja palaan onkalooni seisoskelemaan näköjään rauhallisena, mutta sisimmässäni koko lailla levottomana, tykistötulta enempää kuin tultakaan ei vain kuulu. Olen melkein varma, että lähetti on saanut surmansa matkallaan ja että molemmat tulenpyynnöt makaavat nyt jonkin granaatin kaivaman kraaterin pohjalla jäykistyneen ja kaikkensa koittaneen miehen taskussa. Kun samassa kuuluu tuttu suhahdus oudolta suunnalta ja ammus putoaa linjojen puoliväliin. Helpoituksen huokaus pääsee rinnastani, sillä valtava multa, lumi ja sorapilvi, jonka räjähdys lennättää ilmaan, on merkkinä siitä, etteivät pyyntöni ole kaikuneet kuuroille korville. Ilokseni totean vielä, että ammuksen kaliberi on koko suuri, koska sen aikaansaama vaikutus on tuollainen. Tyytyväisenä nojaan onkaloni etuluiskaan, mutta se loppuu lyhyeen, sillä granaatti pöllähtää aivan eteeni ja minun on suin päin heittäydyttävä haudan pohjalle pahempia seurauksia välttääkseni. Tuskin tämä granaatti on ehtinyt räjähtää, kun jo kuuluu toinen suhahdus ja jossakin oikealla jymähtää. Herkele, kun ampuvat lähelle, kuulen jonkun tuumivan rauhallisesti ja noustessani näen paksun tomupilven leijailevan aivan ampumahaudan kohdalla. Kiirehdin sinne ja siellä makaa mäenperä jonkun toisen miehen päällä, kivien ja mullan keskellä. Polvistun tarkastamaan heitä ja huomaan ilokseni, ettei kummallekaan ole käynyt sen pahemmin. Voimakas tärähdys on vain lyönyt heidät pyörryksiin. Ei ainakaan mitään haavaa ole havaittavissa. Kotvan kuluttua mäenperä onkin jo sen verran tolkullaan, että selkäänsä takaluiskaan nojaten voi kertoa. Olimme juuri tämän talosen kanssa tuumineet, että kovimpa lyhyillä ne pojat nyt paukuttavat, kun kuulin valtavan humahduksen, tössähdyksen ja räjähdyksen. Koko ampumahauta tuntui kaatuvan päälleni ja sitten en muista mitään muuta kuin että herätessäni huomasin makaavani toisen miehen päällä, ja herra Vänrikki nosti minua istumaan. Koska miehille ei ole sattunut sen pahempaa, käännyn tarkastelemaan tapahtumapaikkaa. Tykistömme ampuma raskas paukku on osunut aivan ampumahaudan takaluiskan reunamaan ja räjähtänyt siinä. Jos pojat olisivat seisseet siinä, olisi heidän matkansa ollut lyhyt, mutta parin metrin sivupoikkeama päästi heidät pelkällä tärähdyksellä. Käännyn pois ja palailen paikoilleni, ja samassa huomaan pienempienkin räjähdysten sekoittuvan suurten joukkoon. Kiirehdin kulkuani omaan tähystyspaikkaani päästäkseni, ja sinne tultuani silmäilen kiinnostuneena eteeni. Oikein. Oma granaatin heitin siellä ampuu, mutta lyhyillä, kuten tykistömmekin. Olemme totisesti liemessä täällä nelosessa. Ei siinä kyllin, että vihollinen pommittaa meitä sen kuin kykenee ja kerkiää, vaan omakin tykistö ja granaatinheitin tekevät parhaansa suolatakseen meitä. Perhanan tykistö ja koko granaatinheitin, puuskahdan. Lähetti. Painukaa nyt niin kuin vatsan alus olisi jalkoja täynnä niemisen juttusille ja sanokaa, että oma tykistö ampuu nelosta. Granaatin heitin samoin. Sanokaa, että ryssä kyllä lämmittää saunan kyllin kuumaksi, ettei oman tarvitse siihen puuttua löylyä lisätäkseen. Mieleni tekee lähettää vielä jokin letkaus ylös tulenjohtajille koko aselajista, mutta lähetti on jo viimeisten sanojen aikana häipynyt mutkantaa. Tyydyn purkamaan sydäntäni vain mäen perälle, joka seikkailunsa jäljeltä hiukan huonovointisena saapuu luokseni alamme uudelleen katsella ympärillemme, mäenperä ja minä. Hyvä tuuleni palautuu jonkin verran, kun tarkemmin katsoissani huomaan omien pakettien putoilevan myös metsikköön ja sen lähiympäristöön. Sielläkin pöllyää tuon tuostakin lumi ja savi korkealle ilmaan. Hyökkäysvaunukin siinä niemen kärjessä pörisii kovin kiukkuisesti, sillä räjähdyspilvet ovat kovin lähellä sitä, ja heittävät valtaisat määrät kiviä ja multaa sen päälle. Yhtään osumaa se ei nähdäkseni ole vielä saanut, mutta hartaasti toivon sen vielä saavan. Vaunun ohjaajan kärsivällisyys ja sisu pettävät kuitenkin, ennen kuin toiveeni ehtii toteutua, ja äkkiä liikkeelle lähtien se pyörähtää ympäri ja pörräten ja kolisten huojuu turvaan niemekkeen taakse. Miesten liike näyttää tukikohdasta katsottuna myös lakanneen. Vain siellä täällä syöksähtelee mies lyhyitä syöksyjä, kun granaatti iskee lähimaastoon. Ja kun vielä hetken kuluttua omakin tykistömme siirtää koko tulensa ryssien linjoihin ja ampuu tarpeeksi pitkiä paukkuja, hengähdän helpotuksesta. Hyökkäysyritys näyttää ainakin tällä kertaa meidän kohdallamme menneen myttyyn. Meikäläinen keskitys, jota iloisin silmin seuraan, takaa sen että minkäänlainen hyökkäysryhmitys ei tule ainakaan toistaiseksi Berta Metsikössä kysymykseen. Kierrän tukikohdan ja havaitsen ilokseni, että pojat ovat jälleen selvinneet erittäin hyvin. Lukuun ottamatta muutamia kimmokkeiden ja sirujen tekemiä naarmuja mieheni ovat terveinä ja vahingoittumattomina. Pari pahanlaista tärähdystä ja ilmamatkaa tulee lisäksi tietooni, mutta kaiken kaikkiaan saan olla erittäin tyytyväinen. Koska oma lohkoni ei ole enää niin polttava kuin aikaisemmin, alan seurata ryssien liikkeitä myös viitosen suunnalla. Siellä näyttääkin olevan kysymyksessä vakavampi yritys. Vilkaisen kelloani ja totean puolen päivän jo ohi menneeksi, joten ryssien hyökkäysaika on juuri käsillä. Hyökkäys näkyy olevan viitosessa täydessä käynnissä. Viisi hyökkäysvaunua on asettunut viuhkamaiseen rintamaan kohti viitosta, ja niiden takana liikehtii miehiä kuin meren hietaa. Granaattien räjähdysten lomasta kantautuu korviini konekiväärien järkkymätön papatus ja pikakiväärien sekä konepistoolien terävän pirätinä. Paikaltani en voi eroittaa yksityiskohtia, mutta äkkiä näen hyökkäysvaunujen lähtevän liikkeelle ja pysähdellen lähenevän viitosta taas etenee viuhkamainen rivi ja jää paikoilleen. Maaston kohoamaat estävät minua näkemästä enempää, mutta arvaan, että ratkaisevat silmänräpäykset ovat menossa. Holmberg tulee samassa vapauttamaan minut vartiovuoroltani. Vaihtamisen touhussa koko viitosen juttu unohtuu niin, että vaihdon jälkeen olen menossa kohti korsua ensin vähän puheltuani Holmbergin kanssa aamun tapahtumista. Väsymyksestäkö johtunee vai kuolemaa levittävästä tulesta, en tiedä, mutta mieleni ei ole ensinkään iloinen, vaan kuljen alla päin. Korsulle saavuttuani jään hetkeksi mietteissäni se isomaan ja kuulostamaan helvetillistä räiskinää ja ihmettelemään, mistä alakuloisuuteni mahtaa johtua. Onhan vihollisen yritys tukikohtaani loppunut alkuunsa, joten oikeastaan mieleni tulisi olla iloinen. Katseeni tarkkailee mitään näkemättä munakäsikranaattia, jota pitelen kädessäni. Herääminen on kuitenkin kovakourainen ja odottamaton. En ole ehtinyt vielä painua korsuun, kun ampumahaudan mutkan takaa ryntää kalman kalpea rinnevuo hikisenä ja lähättäen. Mauseri on pojalla kädessään ja hiuksia näkyy kypärän alta otsalle liimaantuneena. Minut nähdessään hän karjaisee keuhkojensa koko voimalla ota helvetin sassiin muutamia miehiä mukaasi ja painu komentokorsulle. Ryssä on vallannut jälleen viitosen, nieminen on kaatunut ja ryssä etenee parhaillaan yhdyshautaa myöten. Lähetän täältä miehiä avuksesi, mutta ala nyt jo painua. Komentokorsulla ei ole ketään upseeria. En ehdi kysellä mitään, sillä mies katoaa kulmauksen taa. Pari miestä, jotka ovat viivytelleet korsuun menoaan, sieppaan mukaani, vielä pari käsikranaattia lisää, ja näin lähden kolmen miehen voimalla etenemään kohti komentokorsua. Tykistö tuli on vallan hirvittävää. Mistään välittämättä juoksen kohti komentokorsua, sillä jos vihollinen ehtii sinne, on nelonen samalla eristetty, saarrettu melkein, ja sisäänmurto rintamaan tehty. Seurassani on vain kaksi miestä, mutta jos me ensiksi ehdimme yhdyshautaa miehittämään, voi kolmekin miestä paljon, varsinkin, kun yhdellä on konepistooli ja yhdyshauta on kapea. Siksipä meillä on tulenpalava kiire. Konepistoolimies huohottaa ankarasti perässäni aseen ja lippaiden tehdessä juoksun tavattoman raskaaksi, mutta mukana hän vain pysyy, kannoillani kompastellen, samoin kuin kolmaskin, kiväärimies. Mielessäni takoo kuin vasaran iskut. Nieminen kaatunut, nieminen kaatunut. Siinäkö oli painostavan tunteeni selitys? Ajatukseni pohtivat näitä kysymyksiä samalla, kun lihakseni automaattisesti vievät minua kohti tavoitettamme. On kuin olisi joku antamassa varavoimia lihaksille, jotta pääsisimme ratkaisevaan solmukohtaan ennen vihollista. Jumala on hullujen holhoja, sanoo jokin sananparsi, ja totisesti tuo sananparsi saa oikeutta tuolla matkalla. Ajan täpäryys ei anna meidän ryömiä pysähdellä ja syöksähdellä, vaan pakottaa juoksemaan melkein pystyssä halki jyrähtelevän maaston. Ja kyllä me menemmekin minkä jaloista lähtee. Haikeasti huohottaen saavumme viimein risteykseen, josta Yhdyshauta viitoseen alkaa, ja mieheni ovat uskollisesti pysytelleet jäljessäni. Ampumahaudan penkalla maaten silmäilen ympäristöäni niin pitkälle kuin voin. Korsukäytävän nurkkauksen takaa tähystelee pelokkaan näköinen naama meidän saapumistamme ja puuhailujamme. Koko paikka on toivottoman sekainen. Kauempana karmankoloon vievän polun varressa makaa kaksi kuollutta, jotka on ilmeisesti jo edellisenä iltana sinne tuotu, siksi syvälle multaan ja lumeen ne näkyvät jo hautautuneen. Yhdyshaudassa, jonka kautta juuri olemme juosseet, makaa kaksi vartiomiestä viitosen suuntaan tähystellen, ja itsekseni ehdin jo ajatella. Meitä onkin siis viisi, kun samalla tarkemmin katsoissani huomaan, että molempien silmät ovat iäksi sammuneet. Silmät vain ovat jääneet auki, loisteettomina katsellen suuntaan, jota ne ehkä vain hetki sitten tyyninä ja rohkeina tarkastelivat. Paikka on siis vain meidän kolmen miehen varassa, jotka huohottaen ja uupuneina juoksusta makaamme tiukasti maan kamaraan pusertuneina, ettei paikalle ampuva suorasuuntaustykki tekisi meistä yhtä hiljaisia kuin nuo lähellämme olevat jo tehtävänsä tehneet. Korsukäytävässä ollut mieskin on antanut pelolleen vallan ja painunut maan uumeniin suoja saadakseen. Muutenkin paikka on mitä sekasortoisin. Edessäni oikealla on nurin lennähtänyt konekivääri, jonka jalusta törröttää ilmaan ja jonka syöttäjästä vielä roikkuu teräksinen patruunavyö. Patruunakotelot ovat lennähtäneet sinne tänne, ja osa laatikoista on auennut, niin että vyöt makaavat mullassa mitä kummallisimmissa kiemuroissa. Rikkinäisiä ja ehjiä kiväärejä on pystyssä luiskaa vasten ja nojaten maahan mullan joukkoon kaatuneina. Käsikranaatit muodostavat yhdessä kasapanosten ja muiden räjähtävien aineiden kanssa sellaisen sotkun, että koko haudan pohja tuntuu hengenvaaralliselta, jos niin voi moisessa tapauksessa sanoa. Rikki menneet ahkiot makaavat reppujen ja patruunataskujen sekamelskassa ampumahaudan pohjalla. Ja granaatteja tulee. Olen juuri ehtinyt temmata käteeni Yhdyshaudan luiskaa vasten nojaavan konepistoolin ja kokeilla, että se toimii moitteettomasti, kun aivan lähelläni räjähtää granaatti yrittäen haudata minut elävältä. Kaivaudun esiin mullasta ja tarkastukseni osoittaa, että pistoolini on edelleen kunnossa. Jätän aseen siihen ja lähden ryömimään tarkasti penkereen taakse suojautuen korsun käytävän päähän. Sinne saavuttuani näen, että käytävä on kerrassaan tyhjä, kaikki miehet ovat kaikonneet maanalaiseen turvapaikkaan, komentokorsuun. Varustaudun käsikranaateilla ja palaan entiselle paikalleni. Varmistauduttuani, ettei mitään välitöntä vaaraa ole, palaan jälleen ryömien täydentämään varastojani, niin että lopuksi edessäni on iso joukko käsikranaatteja ja pari konepistoolin lipasta. Olen juuri tulossa tällaiselta ryömimismatkaltani, kun konepistoolimieheni ase yhtäkkiä alkaa laulaa. Nousen polvilleni ja havaitsen muutaman ryssän hiipivän yhdyshautaa pitkin komentokorsua kohti. Yhdellä hyppäyksellä olen aseeni luona, ja kun toinenkin ase yhtyy asemaansa muuttaneen mieheni aseeseen, Ryssä lähtee lipettiin jättäen jälkeensä pari kaatunutta veljäänsä. Olen melko varma, että asianomaiset ovat saaneet tarpeekseen, sillä kumpikin makaa aivan koukussa. Tarkkailen juuri konepistooliemme hyvää jälkeä, kun myös nelosen suunnalta alkaa lappaa miehiä. Hätkähdän ja kauhistun hengessäni, että ryssäkö sieltäkin tulee, kun näen tutut kasvot, mä en perä tuo rinnevuon lupaamaa joukkoa. Miehet hänen jäljessään ovat kuin poissa suunniltaan. Tykki on säikäyttänyt useimmat sekaisin niin, että ne huudoistani huolimatta juoksevat ohi, ohi komentokorsun ja painavat pystyssä komeasti kohti karmankoloa ollenkaan välittämättä ympärillä räjähtelevistä ammuksista. Pois taakse tästä helvetistä on heidän ajatuksensa. Toiset ovat kuitenkin säilyttäneet sen verran itsehillintäänsä että pysähtyvät korsun käytävään ja siitä korsuun, mutta asemiin en heitäkään saa. Avoin käytävä tuntuu heistä turvallisemmalta kuin aivan avoin yhdyshauta, vaikka todellisuudessa heidän asemansa on paljon vaarallisempi, sillä hyvä osuma voi pudottaa koko käytävän heidän niskaansa ja tukahduttaa heidät. Mäenperä on jostakin löytänyt konepistoolin, joka ei kuitenkaan toimi, ja käy ilmoittamassa, että hän menee korsuun sitä korjaamaan. Pyynnöistäni, käskyistäni huolimatta mies toisensa jälkeen häipyy korsuun tai karmankolon suuntaan, niin että pian huomaan olevani jälleen kahden miehen kera yhdyshaudan päätä vartioimassa. Moiset sankarit on ehdottomasti palkittava, välähtää mieleeni, ja siksi karjun kysymykseni granaattien räiskeen sekaan. Mikä teidän nimenne on? Sotamies Jolkonen. Entä teidän? Käännyn toisen puoleen. Sotamies Rupanen. Painan nimet muistiini vasta isen varalle, ja niin jatkamme vartiointiamme. Granaatti tuli jatkuu hirvittävänä. Se tuntuu vain kiihtyvän. Tuskin koskaan komentokorsu on ollut moisen keskityksen kohteena. Granaatteja suorastaan sataa satamalla sen lähimaastoon, paikat paukkuvat ja tärisevät kaikkialla. On kuin vihollinen haluaisi tutkia jokaisen tuuman alan maata ja tappaa kaiken elollisen. Muistan vain, miten makaan tiiviisti haudan pohjalla puolen metrin korkuisen penkereen suojassa. Niska väsyy, kun raskaan kypärän peittämän pään täytyy sen varassa olla koholla ja tarkastella tuon tuostakin edessä olevaa yhdyshautaa. Useaan kertaan kaivan itseni esiin mullasta, kun aivan penkereeseeni osunut granaatti räjähtäessään peittää minut asevarastoineni multakerroksella. Aina on edessä uusi työ kaivaa kaikki käsikranaattini ja lippaani sekä aseeni mullan sisältä ja puhdistaane. Räjähdysten jälkeen en voi olla vilkaisematta, joko mieheni saivat lähdön mutta aina saan nähdä näiden painavan aseitaan ruumiitaan vasten, jotta ne säilyisivät puhtaina. Yhä useampaan paikkaan olen saanut mustelmia, kun ilmaan simmonneet multakin paleet putoilevat töitä yksiään jaellen. Olkapäähäni on osunut jokin raskas esine, josta terävä kärki on tunkeutunut syvälle hartiaani. Jokin suurehko granaatin kappale se lienee ollut, sillä minkäänlainen jäätynytkään maa ei kykene tunkeutumaan Turkin ja monen muun vaatekappaleen läpi. Kypäräni kolisee yhtenään, kun ilmaan lennähtäneet sirut laskeutuvat sateena ylleni. Järki tuntuu siinä leikissä pysähtyvän. Vieressäni makaa mies granaatin runtelemana, kuolleena, mutta itse en ainakaan tunne haavoittuneeni makaan vain tylsänä suhahduksia ja räjähdyksiä odotellen, ja koko ajan takovat turtuneet aivoni. Kumpa ei ihan kohdalle sattuisi, kumpa ei ihan kohdalle sattuisi. Ja kyllä takana sittenkin olisi mukavampaa välähtää kerran ajatuksissani, kun oikein lähelle sattunut granaatti vie hengen suustani. Makaan ja odotan, makaan ja odotan, makaan, makaan painan kasvoni tärähtelevään maahan ja odotan. Joka kerta, kun suhahtaa ja räjähtää, kaikki lihakset jännittyvät kuin suonen vedossa. Kun räjähtely on alituista, makaan koko tuon hirveän iltapäivän melkein kokonaan ruumis puiksi jännittyneenä. Tuntuu kuin koko maailma olisi yhtä räjähdystä, sirpaletta, granaattia, jylinää, jytinää, tärinää ja pauketta. On kuin kaikki helvetin voimat olisivat päässeet kahleistaan temmeltääkseen edes yhden iltapäivän aivan tahtonsa mukaan. Ajatus pysähtyy, aika pysähtyy. En pysty arvioimaan mitään, odotan vain, milloin minun vuoroni on. Tuona iltapäivänä ajattelin elämäni päättyvän. Jokaisesta granaatista ajattelin, nyt. Ja kun se oli ohi, ajattelin, tuo seuraava sitten. Kuinka kiduttavaa onkaan maata ja odottaa odottaa humahdusta ja räjähdystä ja sitten kärsimystä tai. Tuo iltapäivä on alimmainen aste, jonka läpi minua viedään, ja suoranainen ihme on, että siitä elävänä selviydyin. Loppuu viimein suurinkin kärsimys ja tuska, ja niinpä nääntyneet silmäni huomaavatkin, että hämärän pehmeät siivet käyvät jälleen suojelemaan revittyä ja möyhennettyä maata tuli alkaa jo hiljetä. Ympärilläni räjähtelee vain normaalia tahtia, ryssä ammuskelee enää vain tavallisella tulinopeudellaan ja hiljentää siitäkin sitä mukaa kuin pimeys ympärillä sakenee. Veden syvän huokauksen. Rintaani patoutunut jännitys se siten purkautuu ja ajatuksenikin alkavat vähitellen taas toimia. Vähän kerrallaan ne vapautuvat turtumuksestaan. Vaistomaisesti käännyn ajatuksissani ensin korkeimman puoleen, joka niin ihmeellisesti on minut varjellut. Kaikki ympärilläni ovat kuolleet paitsi toinen mukanani tulleista, vähän kauempana olleista miehistäni. Metrin päässä minusta maannut konepistoolimies on kylmä ja jäykkä ja ehkä ruumiillaan pelastanut minun henkeni. Ehkäpä granaatti, joka hänen vieressään räjähti, olisi lennättänyt sirpaleensa minuun, sen sijaan että ne nyt ovat katkaisseet elämän tuolta urhealta mieheltäni. Ihmeellisiä ovat kohtalon tiet. Siinä illan hämärtyessä makaan penkereeni takana ja vartioin edelleenkin yhdyshautaa. Päivä ei ole vielä laskenut ja siksipä onkin vielä oltava paikoillaan. Minulla on siinä hyvää aikaa ajatella kykki tuli on nyt kuin lempeä tuutulaulua, tuttua, totuttua. Annankin ajatuksieni vapaasti kiitää. Koti. Muistuu mieleeni koti ja vanhemmat siellä. Ajattelevatko he poikaansa tälläkin hetkellä, tietämättä missä minä nyt olen? Ne rientävät sisarusten luo, jotka kukin omilla paikoillaan tekevät työtänsä. Ne kulkevat läpi koko tuttavapiirin ja monet sukulaiset, ne pistäytyvät siellä, missä niiden ei pitäisi käydä, pähkinä silmäni luona. Sitten pudistan yltäni kaiken hempeyden ja alan ajatella upseerin ja sotilaan tavoin. Miten on käynyt nelosen? Vaistomaisesti tuo on ensimmäinen ajatukseni. Nelonen on ajatuksissani ensimmäisenä, sillä sehän on varsinaisesti annettu minun vastuulleni ja tehtäväni täällä on vain väliaikainen kuin vastauksena ajatuksiini ilmestyy sinne vievän yhdyshaudan mutkaan kaksi huohottavaa miestä, joiden tuloa vähäinen järkeni ei sillä hetkellä ollenkaan jaksa käsittää. Elleivät silmäni kerrassaan valehtele, edessäni on eräs seitsemännen komppanian vänrikki Lahto ja toinen, vieras upseeri. Miten ihmeissä nuo tulevat nelosesta päin? Miten ne ovat sinne joutuneet, Takovat hämmentyneet aivoni lakkaamatta siinä penkereen suojassa maatessani. Nelosessa nuo eivät olleet, kun minä sieltä lähdin. Ohitseni ei ole kukaan sinne päin mennyt, joten en yritäkään ratkaista arvoitusta, vaan alan kömpiä pystyyn kysyäkseni heiltä itseltään. Miehet pysähtyvät kuin naulittuna, paljat parabellumit kohoavat ampumaasentoon ja seuraavassa hetkessä olisi elämäni päättynyt, ellen henkeni hädässä olisi ehtinyt karjaisemaan koko keuhkojeni voimalla. Lahto, etkö tunne minua, tuttujahan me olemme. Älkää hemmetissä ampuko. Ällistynyt ilme leviää kummankin kasvoille, ja lienen siis multaisessa, repaleisessa lumipuvussani, kasvot likaisina ja silmät tuijottavina ollut kovin ryssän näköinen, koska molemmat vasta hetken kuluttua tulevat tolkulle, että vanhoja tuttuja on edessä. Sitten he silmäilevät nopeasti ympärilleen ja kysyvät mielestäni hyvin typerästi. Eikö tämä olekaan vihollisen hallussa? Kysymykseen ei ole kuin yksi vastaus, josta minä olen elävä esimerkki mutta poikien ajatukset taitavat jostakin syystä seisoa samoin kuin minunkin ajatellessani heidän tuloaan nelosesta, ja siksi vastaan. Ei ainakaan toistaiseksi, vaikka liki piti. Viittaan vähän matkan päässä näkyviä ryssien ruumiita, jotka tihenevässä pimeydessä jo melkein sulautuvat maastoon. Koska kumpikin on yhtä ällistynyt odottamattomasta kohtaamisesta, ehdotan siirryttäväksi komentokorsuun ja hiljaa jutellen käymmekin tuumasta toimeen. Korsu on täynnä miehiä. Otan puolet heistä mukaani lähtiessäni kaikkein ensimmäiseksi varmistamaan viitosen yhdyshautaa. Hiljaa hiivimme yhdyshaudassa. Sivumennen paiskaamme ryssien ruumiit syrjään tarkastettuani ensin, ettei niiden taskussa ole mitään erikoisia papereita, erittäin ikävä puuha muuten, sekä jatkamme matkaamme. On jännittävää hiipiä pimeässä, haparoiden ja paikkoja tunnustellen, että pysyisi oikeassa suunnassa. Kaiken lisäksi hauta voi olla vihollisten miehittämä, jolloin tulee tappelu, mutta kaikesta huolimatta kuljen hiljalleen eteenpäin. Pian saavun Yhdyshaudan vähemmän pommitettuun osaan, joten tiedän olevani oikealla tiellä, ja nyt etenemme varmemmin ja rohkeammin. Vihollinen ei ole nytkään asettanut minkäänlaista miehitystä jo hallussaan pitämäänsä yhdyshautaan, ja niinpä enemmittä seikkailuitta saavun joukkoni kanssa kukkulalle, josta rinne alkaa laskeutua pellolle, missä varsinainen viitonen on. Tuohon kukkulan laille sijoitan mieheni molemmin puolin yhdyshautaa, niin että jokainen on yhteydessä toiseensa, ja siten ikään kuin saa henkistä tukea toisen läsnäolosta. Mieheni ovat täysin rauhoittuneet, sillä pimeys on kattanut maan ja tulikin melkein kokonaan lakannut. Ilmoitan heille vuoron pituuden ja annan luvan käydä yksitellen syömässä korsussa. Kun ilmoitus ruoan saapumisesta tulee, teroitan vielä mieliin tarkkaavuutta ja häivyn pimeyteen. Mieleni on turvallinen ja hyvä, sillä elävä muuri suojelee jälleen komentokorsua pahoilta äkkiyllätyksiltä yhdyshauta on miehitetty, ja kun vilkaisen ympärilläni leviävään pimeään maastoon, en voi olla värähtämättä, siksi kolkon näköinen se on. Ei huvittaisi ketään vapaaehtoisesti lähteä sinne koluamaan, ja pelkään, ettei ryssäkään sinne mielellään mene, varsinkaan, kun se ei tiedä, ettei siellä ole suomalaisvartiota. Lähteä uhmaamaan moisen maaston kolkkoutta ja eksyttävyyttä suomalaisten hallussaan pitämään kohtaan, ei, se on ryssälle liikaa. Siksipä palaankin rauhoittuneena komentokorsulle. Mäkelä on taas hankkinut nimelleen maailman paras burssi oikeutta. Sillä korsuun tullessani kahvikupit jo höyryävät lahdon ja hänen mukanaan tulleen luutnantin nenän edessä, ja pian on minunkin edessäni asianomaiset välineet. Esittäydyn nyt vasta luutnantille. Hokka on hänen nimensä ja lisäksi saan kuulla, että hän on komppaniamme uusi päällikkö. Tietoniemisen kaatumisesta on siis heti ilmoitettu pataljoonaan, koska sieltä on jo hankittu uusi päällikkö. Vaikka juuri olemme esittäytyneet, en kuolemaksenikaan muista hänen nimeään ja siksi vienkin lahdon sivummalle ja kysäisen häneltä salaluutnantin nimeä. Lisäksi koetan udella millainen mies tämä päällikkö on, mutta hänkään ei tiedä sen enempää. Palaamme pöydän ääreen ja samassa muistuu mieleeni, miten miehet saattoivat tulla nelosesta käsin. Heitänkin yhtäkkiä kysymykseni heille ja pojat naurahtavat. Asia on näin jälkeenpäin ajatellen heistä huvittava, sen näen heidän ilmeistään, kun Hokka hetkisen kuluttua on päässyt kertomuksensa päähän, en minäkään voi olla vetämättä suutani hymyyn. Hän kertoo. Pataljoonaan tuli ilmoitus niemisen kaatumisesta. Kompanian ainoa jäljelle jäänyt upseeri olitte te. Kompanian oli siis mahdollisimman pian saatava täydennys. Päätös oli, minut lahdon kanssa määrättiin siirtymään yhdeksänteen kompaniaan, koska painostus ilmeisesti oli tällä hetkellä sen kompanian lohkolla minut määrättiin komppanian päälliköksi. Olimme juuri lähdössä kohti karmankoloa ja siitä edelleen komppanian komentopaikkaan, komentokorsuun, kun saapui tieto, että ryssä oli tehnyt hyökkäyksen neloseen ja onnistunut pureutumaan siihen. Tämä tietenkin muutti suunnitelmat kerrassaan. Kaikessa kiireessä kerättiin parin joukkueen suuruinen osasto, jonka tuli meidän johdollamme tehdä jonkinlainen vastaisku neloseen ja heittää vieraat sieltä nurinniskoin pellolle. Ja lähdettiin. Saavuimme tuonne metsän reunaan, joka on nelosen takana, ja silmäilimme maastoa. Arvaatte, miltä tuntui katsella tuota edessäni olevaa maastoa, jonka yli meidän keskellä päivää, ilman minkäänlaista valmistelua, tuli tehdä isku neloseen kuinka monta selviäisi leikistä elävänä. Mutta käsky on käsky, ja olin juuri antamaisillani etenemiskäskyn, kun viereeni ilmestyi lähetti, joka lisäsi entisiin tietoihini, että komentokorsunkin tienoot jo olivat vihollisen hallussa. Joku hätääntynyt sielu, joka oli ehkä ollut viitosessa, ja hyökkäjän takaa ajamana pelästynyt niin, että hätännyksissään oli juossut suoraa päätä pataljoonaan moisia ilmoittelemaan. Melkein vihellys pääsi suustani, kun kuulin tämän jobin postin, sillä isku neloseen nyt, kun sivustatkin olivat mennyttä, ei ollut leikintekoa. No, mikäpäs siinä. Märehdittyäni aikani annoin avata mahdollisimman kovan tulen nelosta kohti. Aseet höyrysivät, kun sitten lähdimme ryntäämään kohti nelosta. Granaattisateen läpi riensimme eteenpäin, Silloin tällöin joku miehistämme kellahti maahan, mutta kuin ihmeen kautta koko joukkoni oli melkein kokona isena kuussa, kun huikeasti huutain pudottausimme nelosen juoksuhautojen pohjalle. Miesteni etunenässä syöksyin oikealle, ja lahto lähti kiertämään vasemmalta. Aikamme kuljettuamme rengasta pitkin kohtasimme tietenkin miehiä. Suuri oli kuitenkin kummastukseni, kun ryssän sijasta katseeni tapasi vain selviä suomalaisia kypäriä ja kasvoja. Lahto oli omalla puolellaan tullut samaan tulokseen ja saapui nyt luokseni saadakseen tietää, mitä tämä kaikki oikein merkitsi. Olin tavannut rinnevuon ja seisoskelimme kaikin pikakivääripesäkkeiden välissä kukin kohdaltaan selittäen. Oli ilmeistä, että joku onneton oli joko käsittänyt väärin viestin tai muuten niin holtittomasti säikähtänyt, että oli tehnyt ilmoituksen, joka ei pitänyt paikkaansa, ja josta oli seurauksena juuri päättynyt vastaisku. Kysyin sitten Rinnevuolta, miten asiat komentokorsulla olivat, ja mainitsin samalla, millainen viesti sieltäkin oli tullut esikuntaan. Rinnevuo ei voinut sanoa siihen mitään, sillä hän oli siitä hetkestä asti, kun te olitte hävinneet komentokorsulle toiminut ainoastaan nelosessa eikä ollut saanut minkäänlaista tietoa teiltä. Löimme viisaat päämme yhteen, ja tuloksena oli, että syytä oli tehdä sinnekin vasta iskun tapainen, koska ei ollut varmaakaan, että asiat siellä olivat oikealla tolalla. Lähdimme. Matkalla näimme useita kaatuneita ja jonkun haavoittuneenkin, mutta meillä oli kiire, koska päivä alkoi hämärtyä, ja niin painelimme eteenpäin uteliaina ja varuillamme. Korsun edustan tultua mutkan takaa näkyviin pysähdyimme tilannetta arvioimaan, sillä paikka näytti kuolleelta ja kuolleiden tyysialta. Silloin te aloitte liikahdella. En tuntenut teitä näin vain teidän tulevan viitosen suunnalta, jolloin olin paukauttamaisillani. Silloin huusitte ja lahto tunsi teidät. Lopun tiedätte, ja tässä nyt sitten olemme. Taisipa komentaja olla sekaisin, kun tuollaisia viestejä sai, tuumin ja ihmettelen itsekseni, kuka noin ihmeelliset jutut on oikein pataljoonaan kuljettanut ja totena kertonut. Hokka alkaa kuitenkin tiedustella uudessa virassaan tarvitsemiansa tietoja kompaniasta, ja siinä menossa unohtuvat koko jutut mielestäni. Selitän tietojeni mukaan nykyisen miehityksen. Mutta kompanian suuruudesta en tiedä sanoa sitä enkä tätä. Kaikki tiedot ja paperit niistä ovat olleet niemisen hallussa. Omankin tukikohtani asiat ovat tämän iltapäivän jälkeen minulle yhtä hämärät, joten en paljonkaan voi uutta päällikköäni auttaa. Entäs niemisen kaatuminen? Minulle tuntematon juttu. Kuulin vain Rinnevuon ohimennen siitä mainitsevan neloseen tullessaan hän tulee pian tänne, joten silloin saamme kuulla yksityisseikkojakin. Puhelemme niitä näitä. Odotamme rinnevuota. Samassa tämä saapuukin halkoen tietään korsun täyttävän miesjoukon lomitse. Multainen ja likainen on hänkin. Väsyneenä hän istahtaa laverin reunalle ja virkkaa. Taas yksi päivä lähempänä naimista ja alkaa hörppiä Mäkelän hänelle säästämää kahvitilkkasta. Vaikka leskeksi se oli jäädä se hakematon aviosiippakin tämän iltaisessa leikissä, hän jatkaa, kun nämä sankarit yrittivät parhaansa kärventääkseen meistä viimeisenkin hengenkipinän. Sanoja ja viittaa hokkaan ja lahtoon, jotka hymyillen ottavat vastaan rinnevuon puheet. Oliko ja tuliko siinä leikissä kuuma, kysäisee vuorostaan lahto. Kuuma, kyllä kai. Luoteja tuli joka paikkaan, että vinkui ei minua haluttaisi olla suomalaisten maalitauluna. Epämieluisin hetki koko viikolla. Kertoivat kai jo jutun, hän kääntyi sitten minun puoleeni. Myönnän ja tarjoan savukkeen. Keskustelu on vaiennut. Koko korsussa vallitsee hiljainen ja alakuloinen tunnelma. Jotakin on poissa. Tavanmukainen iloisuus on hetkeksi kadonnut. Mäkeläkään ei tavallisuuden mukaan hymyile meitä kestitessään, vaan puuhaa vakavana omissa hommissaan. Miestenkin puolella on puheensorina vaimentunut ja jokainen ikään kuin kuuntelee keskustelua, joka tapahtuu meidän puolellamme. Kaikki tuntevat, että jotakin on poissa. Nieminen ei ole enää joukossamme, eikä enää tulekaan. Hiljaisuus on hänen hautapuheensa komentokorsussa surullisen kolmannen päivän iltana, ja se tuokin selvemmin kuin mitkään sanat esiin sen kiintymyksen, jolla me kaikki, kompanian viimeistä miestä myöten suhtauduimme häneen. Hän oli voittanut sydämet, ja se on paljon sanottu. Tunnelman aiheen tuo esiin rinnevuo. Niin. Nieminenkin on sitten poissa. Hiljaisuus ja kun ruumiinkin piti jäädä vihollisen puolelle, tulee taas harvakseen hänen suustaan. Hätkähdän. En ole kuullut tuota ikävää seikkaa ennemmin, ja siksi se melkein mykistää minut. Mitä pääsee huuliltani melkein kuin unissa käviän tapaan? Ajatuksissani vilahtavat Niemisen kotia vanhemmat, sisarukset, sekä tyttö, jolle hän aina kirjoitteli. Katson odottavasti Rinnevuohon ja tämä alkaakin kertoa. Niin, istuimme iltapäivällä täällä komentokorsussa kuunnellen jytinää päämme päältä. Ilmoituksesi oli juuri saapunut, kun viitosesta saapuu huohottava, ilmeisesti ankarasti juossut mies ja kertoo, että Ryssä on siellä aloittanut täysin voimin hyökkäyksensä ja rynnistää täyttä kyytiä aivan viitosen liepeillä. Hyökkäysvaunut tukevat sitä, niin että sen onnistuu aivan pian valloittaa viitonen uudelleen. En tiedä. Nieminen on jollakin tavoin ollut nykyisin vähän poissa entiseltä tolaltaan. Hän on ollut niin alakuloinen ja miettiväinen, kuin hän olisi edeltäpäin osannut arvata kohtalonsa. Onpa hän mielestäni ollut tällä viikolla hieman välinpitämätönkin, mitä osoittaa sekin, että hän vielä tänään esiintyi aivan samassa asussa kuin vasta iskua suoritettaessa. Niinpä kaikki hänen paperinsa ja arvomerkkinsä olivat Mäkelän hallussa. Ukseerin hihnaakaan hänellä ei ollut. Omissa mietteissään hän kai ei ollut sellaista tullut ajatelleeksi, ei ollut välittänyt, vaan antanut ajan kulua. No, vaikea sanoa. Joka tapauksessa hän ei ollut oma itsensä istuimme siinä turisten ja poltellen, kun tämä mies ryntää sisään. Kuultuaan miehen viestin nieminen ponnahti kuin ammuttuna pystyyn ja häipyi ulos kuin savu. Mielestäni hän ei tehnyt oikein moiselle retkelle lähtiessään, sillä kompanian päällikön ei kai sovi rynnätä joka paikkaan, vaan hänen on hoidettava ja johdettava komppaniaansa, hallittava kokonaisuutta. Olisi haettanut vaikka sinut tai määrännyt minut, vaikka en varsinaisesti komppania anne kuulukkaan. No, joka tapauksessa hän oli hävinnyt, ennen kuin ehdin virkkaa sanaakaan, ja minä lähdin hänen jälkeensä. Korsuvartiomies vastasi kysyessäni Niemisen poikenneen viitoseen menevään yhdyshautaan, ja minä perässä. Vastaani tulee juoksevia, pelästyneitä miehiä. Levottomuuteni kasvoi, pysähdytin erään ja kysyin, oliko hän nähnyt Niemistä ja miten Viitosessa olivat asiat. Kuulemani ei minua suinkaan rauhoita, sillä mies kertoo vihollisen pitävän Viitosta jälleen hallussaan, ja että Nieminen oli tullut häntä vastaan lähellä sitä. Pyörrytin pari miestä mukaani, ja niin jatkoin matkaani kohti Viitosta, minä edellä Parabellumi ampumavalmiina kädessäni ja toiset jäljessäni. Päisin ohi viimeisen mutkan ja edessäni avautui tuttu viimeinen suora. Vilkaisin ympärilleni. Kaatuneita oli siellä täällä, ja viimeiset viitosen miehistä, jotka ryssä oli tunkenut ampumahaudan päähän, hyppivät sieltä ylös ja juoksivat pitkin avonaista ketoa yhdyshautaa kohti. Konekivääri tuli, joka pyyhki viitosen ylitse, tapasi monen, mutta aina joku onnistui saapumaan terveenä tai vain lievästi haavoittuneena Yhdyshautaan ja lähti juoksemaan sitä pitkin komentokorsua kohti. Etenin jonkin matkaa hautaa pitkin ja silloin näin niemisen. Hänkin oli ilmeisesti käynyt viitosessa, koska hän oli tullut takaisin korsulle päin. En tiedä, kukaan ei sitä koskaan tule tietämään, miten hän haavoittui, missä ja mihin, sillä juuri, kun olin rientämäisilläni hänen luokseen, oli ryssäkin ennättänyt paikalle ja avasi ankaran tulen minua kohti. En voinut. Muuta kuin vetäytyä kulman taakse, mutta olin niemisen katseista lukevinani vielä elinkipinän, tervehtivän välähdyksen. Sinne hän jäi suullaan maaten hän kostutti verellään sitä maata, jota hän niin paljon oli rakastanut. Hiljaisuus seuraa rinnevuon viimeisiä sanoja. Kukin meistä, jotka niin hyvin tunsimme Niemisen, tietää, ettei vihollinen sen parempaa verta Suomesta löydä, joskin paljon sen vertaista. Hiljaisena Rinnevuo jälleen jatkaa. Yritin parhaani saadakseni ryntäävän ryssäparven pysäytetyksi niin kauaksi, että Niemisen ruumis edes saataisiin pois, mutta hyökkäjä näkyi käyttäneen ryntäyksessä parhaita joukkojaan, koskaan nämä tulestani huolimatta painoivat niin, että minun täytyy jättää paikka ja vetäytyä kulmauksen taakse. Usko pois, että oli vaikea lähteä ja jättää nieminen sinne. Jäämisestäkään ei olisi enää ollut hyötyä, sillä olisin vain tapattanut itseni ja mukanani olevat miehet, ja sitä paitsi oli saarrostamisen vaara aina tarjolla. Niinpä meidän oli karvain mielin pakko vetäytyä taaksepäin. Jätin miehet sopivaan paikkaan ja riensin hakemaan sinulta apua pahimpaan hätään. Kielivyön alla juoksin komentokorsulle ja ilmoitin niemisen kaatumisesta, ja sitten edelleen neloseen, jossa tapasin sinut. Siellä sitten olin näiden herrojen vastaiskuun saakka, ja sen jälkeen tulin heidän perässään tänne. Jälleen seuraa hiljaisuus Rinnevuon sanoja. Jälleen ajatus palaa niemiseen, muistoihin. Jokaisen miestenkin ajatukset liikkuvat vielä niemisessä, kukin omalla hiljaisella tavallaan häntä kunnioittaen. Vasta kadettina sodan vänrikiksi ylentämänä hän oli tullut komppanian päälliköksi. Jokainen meistä muisti hänet tosi miehenä ja tosi upseerina. Aina iloinen ja rohkaiseva, vaikka asiat menivät hullustikin. Kun vain parhaansa yritti, voi olla täysin levollinen, hän ei ollut pikkumainen. Antoi levätä silloin, kun levätä voi, mutta vaati silloin työn ja suorituksen, kun sen aika oli. Monet, monet pikkupiirteet tuovat hänet mieliin. Ei ollut poika koskaan tupakkaa polttanut, mutta täällä rintamalla hän hankki huvikseen äkkiväärän, josta tuon tuostakin miesten iloksi pöllähytteli valtavia savupilviä. Ei hän ollut myöskään korttia pelannut, mutta täällä miesten pyynnöstä usein sekaantui korttipeliinkin ja voitti pojilta monet tupakat. Ei vakituisesti harrastanut kumpaakaan, mutta eli miehenä ja toverinakin miesten joukossa. Hän oli päällikkö, josta kaikki miehet pitivät, upseeritoveri, jota me kaikki muistamme ja kunnioitamme päällikkönä ja toverina. Näin liikkuu ajatus korsussa hiljaisuutta katkaisematta nousen, panen kypärän päähäni ja siirryn ulos. Hiljaa ja hiljaisena kävelen kohti nelostani, jonka vastuun hokka edelleenkin on minulle uskonut, ja johon joukkueeni pirstaleet ovat iltapäiväisen sotkoksen jälkeen kokoontuneet. Järjestän kaiken totutun kaavan mukaan ja jään noja ilemaan onkaloni seinämään. Katseeni liikkuu tähtitaivaan pisteestä toiseen, seuraa rakettien milloin jyrkempiä milloin loivempia nousuja, lentää valojuovaluodin mukana ja kiintyy maastokohtien muotoihin ja kohoamiin. Siellä, yksin, vasta oikein tunnen, millaisen aukon nieminen komppania amme jätti. Hän oli yksi niitä Suomen parhaita poikia, jotka tämän talven historian lehdille verellään kirjoittivat. Esi-isäin hengestä nousi vapaa Suomi. Hänessä näin edustuneena meidän parhaan aineksemme, nuoruuden, voiman, terveyden ja puhtauden. Niemisessä symbolisoitui se kallis vilja, jota vainolaisen sirppi tässä talvisessa kamppailussa niin runsaasti leikkasi. Kaikkensa antoi nieminen monen muun lailla, mutta suuria olivat ne arvotkin, joiden puolesta rynnistettiin niin taipaleissa kuin muuallakin. Jumala, kotia, isänmaa! ajatukseni lentävät uudelleen kotiin, Niemisen kotiin. Siellä vanhukset odottavat kirjettä vilholtaan, rukoillen ja toivoen poikansa puolesta. Siellä ovat sisaret, jotka laakerein haluaisivat koristaa kauniin veljensä ja melkein kadehtivat sitä miehistä etuoikeutta, joka oikeuttaa Veikon olemaan siellä, mihin he eivät voi päästä, mutta josta he saavat rakkaita kirjeitä ja taistelukuvauksia. Kenelle kirjoittaa nyt tyttö, jolta Vilho säännöllisesti sai kirjeen niin suuresti ilahtuen? Sydämessäni toivon, että hän pitäisi Vilhonsa muiston pyhänä, ei ojentaisi kättään toiselle heti toisen kaaduttua, eikä myöhemminkään ainakaan huonommalle kuin Vilho oli. Antaisin osan itsestäni, jos voisin hankkia edes hänen ruumiinsa sankarina hautaan laskettavaksi, mutta sekin on mahdotonta. Kykistö on tänään soitellut kellojaan kovemmin ja juhlallisemmin kuin koskaan rintamalla oloni aikana. Olkoot ne kuolinkellot toverilleni, ja haudatkoon jokin armelias granaatti vilhon niin paksun multakerroksen alle, etteivät vieraat sormet pääse häntä koskettamaan ja likaamaan. Peittäköön koukunniemen multa kuitenkin keveänä sankarin kylmenneet jäsenet, ja kohotkoon silpoutunut hongan runko hänen hautansa muistomerkkinä. Työllisellä vartiopaikallani käännän kasvoni kohti viitosta, ja asentoon ryhdistäytyen vien sormeni kypärän reunaan. Kunniaa tehden sanon hyvästittoverille toverille ja sankarille, jota en tässä elämässä enää näe. Arkiset puuhat vaativat kuitenkin taas aikani. Tappiot on tarkistettava, elossa olevista huolehdittava, vartiot tarkastettava ja kaikkea valvottava. Huoten aloitan jälleen tutuksi tulleen kierrokseni ja toimitan muutkin tehtäväni. Surullinen on tilasto, jonka pataljoonan esikunta sinä iltana lopuksi saa. Kaatuneita on kovin monta ja, mikä kaikkein ikävintä, kadonneita on kahdeksan miestä. Noin monen miehen kohdalle täytyy panna tuo kamala merkintä, kadonnut. Komppania on tarkistettu nimiluettelon mukaan, ja kaikki he ovat olleet viitosessa. Nyt tietää yksin Jumala, onko kukin heistä saanut sankarikuoleman vai vangin kamalan kohtalon. Sitä kysyy tuo murheellinen merkintä, kadonnut. Helvetin viikon kolmas päivä on kulunut umpeen. Neljäs päivä. Helvetin viikon neljäs päivä on alkamassa. Levollisen yön jälkeen jolloin ryssäkin eilisistä ponnistuksista väsyneenä on perusteellisesti levännyt, vallinneesta hiljaisuudesta päätellen, uusi päivä ilmoittaa itsestään viirulla, joka valaisee taivaan rannan. Vartioinnin olen yön aikana pitänyt tarpeettomankin kireällä, mutta tavallisesti niin sanottu pahaenteinen hiljaisuus onkin iivanoiden suunnitelmien tavallinen, edelläkäypä tunnusmerkki. Sellaisen jälkeen voi odottaa jotakin erikoista melko varmasti, mutta tämä yöllinen hiljaisuus näyttää sittenkin olleen jotain muuta. Ilmeisesti vain edellisenä päivänä suoritettu suuri urakka on väsyttänyt ryssän niin perusteellisesti, että sekin on tarvinnut kerran yön levon. Hieman jännittyneenä odottamani päivän koittokin, jolloin vihollinen myös mielellään hyökkäilee, on onnellisesti ohi ja sen tykistö on aloittanut tavanmukaisen laulunsa. Rumpu tuli sanan täydessä merkityksessä pehmittää jälleen Koukunniemen moneen kertaan muokattuja verikenttiä. Kuinka monia satoja ja tuhansia kiloja terästä ja rautaa ryssä on tämänkin viikon aikana niskaamme syytänyt? Ken laskee sen määrän, minkä musta, möyhitty maa ympärilläni on sisuksiinsa upottanut? Pari kuukautta vihollinen on ensin ampunut hakuammuntaa ja samalla suorittanut suurisuuntaista raivausta nelosen ja viitosen silloin peittäneessä uljaassa metsässä. Metsän se on onnistunut tyystin hävittämään, ja nyt se alkaa olla muutenkin varma maalistaan. Tosi leikki on alkanut, sen todistaa parhaillaankin vallitseva tuli. Mutta kaikesta huolimatta, kuinka toisenlaista se sittenkin on meikäläiseen tykistöön verrattuna. Meikäläinen tykistö ampuu vähän ja sen paikalleen. Ei ole ihme, että eräs täydennysmies tulisuhdetta ihmetellen innostuukin lausumaan mietelmän, joka täydellä syyllä, hänen näkökulmastaan katsottuna, pitääkin paikkansa. Kummaa sotaa, kun toinen vain ampuu. Kyllähän meidänkin tulikirnumme tulittavat, mutta ne ampuvat vain tarpeen vaatiessa ryssien aiheuttamaan melskeiseen verrattuna se on kuin kirpunpurema. Huolimatta ankaruudestaan tuli ei tänä aamuna kuitenkaan ole eilisen veroista. Ainakaan se ei suuntaudu yksin omaan neloseen ja viitoseen, kuten eilen, vaan jakautuu suuremmalle alalle, olkoonpa että jylinä olisikin eilinen ankaruudeltaan. Nelosessakin voi nyt liikkua verrattain rauhallisena, vaikka ajoittainen suhahdus pakottaakin nöyrästi kumartamaan hänen majesteettiaan granaattia, joka sattuu lentämään liian lähelle. Koska kaikesta kiikaroimisestani huolimatta en voi huomata ryssän puolella minkäänlaista liikehtimistä, annan oman vartioinninkin jäädä parin kolmen miehen varaan. Aina vuorollaan kolmen miestä pitää huolen siitä, että toiset voivat suojautua koloihinsa, ja tarpeen tullen hälyttävät heidät paikoilleen. Itse kuljeskelen pitkin ampumahautaa ja tarkastan, ettei huolimattomuutta näin vähäisessä vartioinnissa tapahdu. On mukavaa ohi kulkiessaan rauttaa tuollaisen kolon edessä olevaa verhoa, nähdä miehen, joskus kahdenkin istuvan väärässä kuin luokka, ruumis onkalon koveruuteen mukautuneena ja tyytyväisenä nauttivan tupakastaan pesässä, jonka lämpötila on ulkoista pakkasta huomattavasti korkeampi. Pysähdyn erään kolon eteen verhoa rauttamatta, sillä sisältä kuuluu vaimennettu puheensorina ja nauru. Pesä on ainakin kahden miehen, sillä tietääkseni kukaan miehistäni ei ole saanut niin kovaa tärähdystä, että yksinään alkaisi haastella ja naureskella. Kumarran lähemmäs tarkemmin kuullakseni, ja suupieleni alkavat väkisinkin nyt kähdellä kuunnellessani poikien sotakokemuksia jonkun jäyhän ja vakaan konepistoolimiehen kanssa. Joo, oli se vain eri mies ampumaan se jösö. Kyllä se konepistooli tavallisen miehen kourissa nousee, mutta jösöllä oli sellaiset koprat, ettei hievahtanutkaan, vaikka pitkänkin sarjan ampu. Ei ylös eikä alas. Älä! Joo, ja mä muistan kerrankin, kun yksi ryssä meinas heittää käsikranaatin meitin joukkoon. Joku huusi, että varokaa pojat, nyt se tulee. Mutta Jösö ei hermostunut. Sieppas vain konepyssyn käteensä ja yksi napaus vain, niin mies sortu kesken heittonsa. Granaatti vain jäi käteen ja räjähti siinä, ja sekös oli velhon näköistä. Joo, kyllä meille nauru kelpas. Puhujan äänestä voi kuulla ihastuksen, jonka Jösön puuhailut ovat hänessä aikaansaaneet, ja kuuntelijan äänensävy ilmaisee melkein kateutta siitä, ettei voinut olla mukana noin hauskoissa puuhissa, kun hän jutun perään laukaisee osuutensa keskustelusta. Älä! Joo ja kerran illalla, kun me seistiin Jösön kansvartios, niin siinä aivan lähellä laukoili yksi äijä valopistooliaan niin perhanan tiheesti, että meitä rupesi kenkuttamaan. Äkkiä sieppasi Jössö konepistoolin kouraansa, ja kun se ryssä seuraavan kerran aiko taas ampua, Jössö lasketti pitkän sarjan, ja siihen se tokeni. Ehti vain vetäistä liipaisinta, jotta, kun kaatu, niin raketti lentiviereen ja palo siinä. Kuopassa seuraa jälleen hohotusta, ja taas alkaa uusi juttu. Joo ja kerran, kun mei. Joutamatta sen enempää nauttimaan poikien jutuista jatkan matkaani ja tuumin itsekseni, mikä hän noidenkin poikien rauhallisuuden särkisi, kun rumputulessakin istuvat kolossaan kuin isännät peräkamarissaan ja pitävät pientä tupakkaturinaa. Kierrokseni jatkuu, sen perään liittyy toinen ja taas uusi. Ainoastaan pienet tapahtumat katkaisevat tasaisen kiertokulkuni. Niinpä eteeni avautuu eräälläkin kierroksella näky, jota en elämässäni unohda. Ampumahaudan luiskaan ovat pojat kaivaneet suurehkon onkalon. Koukussa istuen eräs miehistäni nojaa selkäänsä sen takaseinämään, ja levitettyjen jalkojen välissä on primuskeitin. Tuttu tohina ilmaisee jo kaukaa, että tuo tärkeä taisteluväline ei suinkaan ole koristeena, vaan jokapäiväisessä käytössään. Sen päällä on valtava metalliastia, jolla tavallisesti ruoka kannetaan tukikohtaamme. Onkalossa istuva mies huolehti siitä, että priimus toimii moitteettomasti ja että astia pysyi sen päällä kaatamatta koko laitetta. Edellisenä iltana saatu puuro, jota on jäänyt jonkin verran tähteiksi, siinä lämpiä täyttä päätä. Pari kolme miestä odottelee ympärillä pakin kannet valmiina käsissään ja muuan levittää voita leivälle likaisella peukalollaan sen musta väri hiukan vaalenee, kun mies työnsä tehtyään nuolaisee viimeiset rasvat sormestaan. Tällainen ei kuitenkaan tahtia haittaa, ja kun mies sitten taittaa leivästä palase ja ojentaa minulle, otan sen mieli hyvin vastaan. Sellainen teko rintamalla on kuin tarjoisi tavallisissa oloissa paremmanpuoleiset kahvit. Toinen mies tarjoaa minulle pakin kannen, ja niin nautin pienen kenttäaterian tuhannetta kertaa kadun, kun en ottanut kameraa mukaani tulilinjoille tullessani, sillä tuollaisen tapahtuman uskominen, keskellä ankaraa rumputulta, jolloin räjähdyksien ilmanpaine on joskus vähällä heittää kattilan maahan, vaatisi valokuvan tuekseen. Multakokkareista huolimatta pojat jatkavat tyynesti, kanttiininsa, pitoa, ja niin jatkan matkaa silmissäni kuva räjähdysten ympäröimästä ryhmästä, joka puuhailee rauhallisissa hommissaan keskellä kiivainta sotaa. Uudella kierroksellani pistäydyn taas tukikohtani ulokkeisiinkin, konekivääripesäkkeisiin. Ensimmäisessä on kaikki hyvin. Totean parilla kertalaukauksella konekiväärin olevan kunnossa ja jatkan eteenpäin. Lähestyessäni toista tulee vastaan isen miehistö, kaksi konekiväärimiestä, yltäpäältä kuraisina, kasvot valkoisina säikähtäneinä ja hiljakseen ähkien ja kiroillen. No, mikäs hätänä? Oli tässä vain aikomus mennä korsuun vähän lepäämään. Sattui niin, että menimme pahimman keskityksen ajaksi suojakuoppaan. Istuimme siellä, kun tuli pikkuinen paukku yläpuolellemme kuopan reunaan, lennätti meitä ja sorti koko penkereen niskaamme. Olimme vielä tukehtua mullan alle, mutta tämä kaveri pääsi pois ja kaivoi minutkin esiin ajoissa. Selkään vain väliin koskee, taisi sattua jokin iso, jäätynyt maankappale, ja pääkin on vähän sekaisin. Siksi me vain ajattelimme, että vartion vaihdon voisi suorittaa vähän aikaisemmin, kyllä me sitten taas levättyämme aikaisemminkin. Mies lopettaa ilmoituksensa hieman kuin häpeillen, että tuollaisesta syystä ovat menossa lepäämään, ja oikein tahtoo kurkkuun nousta pala noita urhoja katsellessa ja heille määräystä antaessa. Alkakaa vain painua korsuun, ja jolleivät tulevan vartion miehet muuten usko, niin sanokaa minun määränneen. Itse menen toistaiseksi pitämään silmällä paikkaa ja odotan uutta vartiota siellä. Ja te muistakaa levätä kunnollisesti. Sanon ja lähden kuulen miesten alkavan ponnistella omalle suunnalleen. Pesäkkeissä on kaikki mullin mallin. Konekivääri on alkutekijöissään ja onkalon paikan voi eroittaa vain valtavasta kasasta jäätyneitä maakinpaleita, jotka reunustavat mahtavaa räjähdyskraateria. Pikkuinen paukku tosiaan, tuumin itsekseni. Koetan odotellessani saada konekiväärin jonkinlaiseen kuntoon, mutta epäonnistun, kun miehet hetken kuluttua tulevat, määrään heidät ilmoittamaan asiasta rinnevuolle, että tämä hankkisi tilalle uuden konekiväärin. Ilmoitus minulle, kun pesäke on taas kunnossa, on hyvästelevä tervehdykseni, kun jälleen jatkan kierrostani. Olen kierroksellani tullut juuri korsun puoleiseen kärkeen, ja aion korsussa käymättä mennä ohi levollisesti kävellen, kun vartiomies rientää luokseni ja ilmoittaa paikan olevan vaarallisen. Suorasuuntaustykki posmittaa jostakin syystä koko ajan juuri Korsun oven editse ja sen lähiympäristöön. Pysähdyn tutkijakseni asiaa ja huomaan, että Korsuun vievästä käytävästä kohoaa höyryä, joka tietenkin paljastaa paikan. Korsun ovi on huonosti kiinni tai käytävän ulkopäässä oleva verho on huonosti paikallaan, ja lämmin ilma pakkaseen päästyään tekee tuollaiset temoset. Aion juuri kääntyä korsuvartiomiehen puoleen, joka edelleen seisoo vierelläni, ja käskeä häntä tarkistamaan asian, kun saan kouraan tuntuvan todisteen paikan vaarallisuudesta. Kuuluu vain tuttu suhahdus ja sitten vasta laukaisun kumahdus, mistä tiedän, että suorasuuntaustykki on jälleen ollut toiminnassa. Horjahdan taaksepäin ilmanpaineesta ja melkein kirkaisen. Vartiomiehen ruumis horjuu edessäni, sanon ruumis, sillä häneen on osunut. Suorasuuntaustykki on jälleen tekosensa tehnyt, hengen vienyt, miehen silponut. Järkyttyneenä omituisen kuvottava tunne sisässäni, vaikka verinäytelmä ei minulle olekaan outoa, menen korsuun ja ilmoitan tapahtuneesta lääkintämiehille. Käsken heidän heti ottaa selville, kuka tämä mies oli, ja panemaan muistiin, että vainajaa ei tarvitsisi merkitä tuntemattomaksi. Asetan poistuessani käytävään uuden vartiomiehen, huomautan paikan vaarallisuudesta ja jatkan matkaani. Yhä uudelleen teen kierrokseni ja sen päättäjäiseksi poltan savukkeen onkalossani ensimmäisen pikakiväärin asemapaikassa. Pölkky kierroksen päälle rauhoittaa, sillä joka kierroksella tapahtuu kaikenlaista, iloista ja surullista, enemmän jälkimmäistä. Olen taas hiljalleen kävellyt ampumahaudan pohjaa ja kierrän juuri erästä kulmausta, kun edessäni on jälleen mies. Siinä on yksi monista, joita olen tämänkin viikon aikana nähnyt milloin minkinlaiseen asentoon jähmettyneinä, silpoutuneina, kylmenneinä. Nojaudun luiskaan ja silmäilen kaatunutta. Mies on vielä nuori parhaissa voimissaan. Kasvot ovat tyynet ja rauhalliset hänen siinä ampumahaudan pohjalla maatessaan. Vihollisen luoti on ollut sikäli armelias, että elämä on kaikonnut silmän räpäyksessä. Tuntuu jälleen niin ahdistavalta kuin kuvottavan tyhjältä vatsan pohjassa, ja ajatukset siirtyvät itsestään moniin kummallisiin kysymyksiin. Haluttaisi tietää, onko hän mitään tuntenut, mitään tiennyt tai havainnut luodin häneen sattuessa. Jos niin mitä? Haluttaisi tunkeutua sen esiripun taakse, jonka kuolema on levittänyt tapauksen eteen. Seison ja seison tuon nuoren miehen ruumiin ääressä omituisten ajatusten kohotessa aivoihini, kokonaan ympäristöni, helvetillisen pauhun ja räjähtelyn unohtaen. Silmäni näkevät eivätkä näe, ne ovat kuin unissa silmät, jotka tyhjinä ja tylsinä vaistoavat näkemänsä, mutta eivät saata sielua siitä tietoiseksi. Ajatukseni ovatkin muualla kuin edessäni olevassa miehessä. Hätkähdän todellisuuteen, kun luokseni ilmestyy mies, joka kertoo nähneensä tapauksen. Omaa uhkarohkeuttaan se kuoli. Varoitin, mutta kiipesi vain melkein luiskan päälle, että olisi muka nähnyt paremmin ampua. Ainakin puoli ruumista oli ampumahaudasta ulkona ja näkyvissä. Varoitin vielä ja silloin se tuli. Ilkeä räsähdys, lakki lensi hautaan ja mies kierähti perässä. Kivääri jäi tuonne ylös, heltisi kädestä. Mies vaikenee ja jää hänkin katselemaan toveriaan. Ei ole miehellä tosiaankaan ollut edes kypärää. Hiljaisina katsomme tämän sankarin hienoiseen hymyyn jäänyttä poikamaista suuta ja kasvoja, sankarin, jota kotirintamalla odotetaan turhaan. Sodan melske ja pauhu ympärilläni eivät kuitenkaan salli pitkiä puheita ja hempeämielisyyksiä. Ampumahauta on saatava kuntoon liikkumista estävä vaina ja pois tieltä. Painan nuorukaisen silmät kiinni ja pujotan käteni hänen alleen nostaakseni hänet luiskan päälle, kunnes sairaankantajat illalla, pimeän tultua, käyvät noutamassa hänet pois. Mieli tekisi antaa hänen levätä siinä, oikoa hänen jäsenensä ja jättää odottamaan, mutta todellisuus ei sitä salli ja niin on käytävä kourin kiinni mutta miten voimiani ponnistankin, en saa ahtaassa tilassa poikaa nousemaan, ja kuitenkaan en ole aivan heikoimpia miehiä. Ei auta muu kuin luopua turhista ponnisteluista, ja käskeä paikalla olevan miehen auttaa. Nostan lakin vainajan vierelle, peitän mullalla haudan pohjalle syntyneen punaisen lätäkön, kaikki on jälleen ohi, paikka puhdas ja käyttökelpoinen. Aika kuluu ja koko ajan rumpu tuli jymyä ympärilläni. Yhtä väijäämättömästi kuin ajan ratas kiertää, tuntuu vihollinen jatkavan rumputultaan. Ei ole enää kuin pari puolan väliä iltaan, lepoon ja rauhaan, ainakin rumputulelta. Tunti pari, kun vielä kuluu, olen selvä tästäkin päivästä, ajattelen onkalossani ja miettien tuijottelen hehkuvaa, pölkkyni päätä jonkin kerran olen siinä istuessani ollut kuulevinani kutsun tapaista, mutta en ole antanut sen häiritä itseäni. Vasta kun lähetti kumartuu onkaloon ja sanoo, Herra Vänrikki, havahdun ja painaen savukkeen maan kamaraan sammuksiin kymmin ulos. No, mikä nyt on hätänä? Tiukkaan. Herra Vänrikkiä käskettiin komentokorsulle, lähetti vastaa ja kääntyy mennäkseen kuka käski ja mitä varten, koetan vielä tiedellä mieheltä hänen poistumisensa ehkäisten. Luutnantti Hokka, mutta asiasta se ei maininnut mitään, kuuluu vastaus, ja lähetti häipyy kulmauksen taakse minun jäädessäni miettimään, olenko ehkä laiminlyönyt jonkin määräyksen. En kuitenkaan muista enkä keksi mitään, joten rauhallisena ja uteliaana haitan paikalle Holmbergin ja käsken hänen valvoa vaihtoja ja koko tukikohtaa. Tyytyväisenä alan sitten kompuroida kohti komentokorsua, sillä siellä on mäkelä varmasti kahvikuppeineen, ja kahvihammastani särkee kovasti. Sitä paitsi tuntuu vatsakin kovin köykäiseltä, siihenkin mäkelämme tietää avun. Komentokorsulle saavuttuani huomaan kaiken olevan yhtä sekaisin kuin aikaisemminkin. Kaatuneet on kyllä viety pois, mutta muutoin esineet ovat kaikki suurin piirtein entisillä paikoillaan. Koska en oleta korsussa olevan mitään erikoista eikä saapumisaikaani ole millään tavoin määritelty, jään hetkeksi korsun käytävää siivoamaan. Ensimmäiseksi nostan kasapanokset syrjemmälle. On suoranainen ihme, ettei yksikään niistä sattunut edellisenä yönä laukeamaan. Noihin helvetinkoneisiin pistetyt heittovarret nalleineen ovat vääntyneet, varren kannet auenneet ja laukaisimen puiset nupit roikkuvat maassa kuin markkinapallot. Ihme, ettei sellainen liikenne, joka Korsun käytävässä käy, ole laukaissut yhtäkään. Pieni nykäys paljana olevasta puupallosta, hiukan suurempi kulma vääntyneeseen varteen, että sisällä oleva nalli räjähtäisi, ei muuta ja korsu kaikkineen olisi mennyttä. Kerään ja korjailen panoksia, kunnes käytävä on verrattain siistissä kunnossa, ja painun sitten maan alle. Komentokorsussa vallitsee tavaton hälinä. Tunkeudun miesten ohi takaosastoon ja jäykistyn paikalleni oven kehyksiin. En saa sanaa suustani. Näky on kerrassaan yllättävä. Vasemmalla ylälaverilla makaa Vänrikki Kojonen kalpeana silmät ummessa. Hän hengittää vaivalloisesti, nykä yksittäin, ja aina väliin tulee ähkäisy yhteen puserrettujen huulten välistä. Alalaverilla taas istuu hokka, pää jäykästi pystyssä, sillä kaulan peittää valkoinen side, joka punertaa lievästi verestä. Ilmestyessäni hän kääntyy ovelle. Tarttuen käsillään laverin reunaan, hiukan jaloillaan ponnistaen, hän kohottautuu koko ruumiillaan, istahtaa uudelleen ruumiinsa käännettyään, ja näin saavutettuaan kääntymisen viimeisen vaiheen hän lausahtaa liikkumattomana kuin sfinksi. Terve! Vain suu ja silmät elävät. Oikealla ylälaverilla istuu partainen ja likainen nuorenpuoleinen mies, jonka koko olemus ja erittäinkin kasvot ilmaisevat, että hän on selväryssä. Tyytyväisenä hän istuu ja nakertaa leivän kannikkaa ollenkaan häiriintymättä ympäristöstään. Perälaverilla näen tutut korsuelämän kalventamat kasvot, joiden pitkäsänkiset piirteet kuuluvat toverilleni lahdolle, joka linjoille saavuttuani ensimmäisenä tutustutti minut koukunniemen tukikohtiin. Kypärän alta alkaa side, kulkee yli otsan, peittää oikean silmän ja katoaa korvan takana uudelleen kypärän alle. Tähän ihmeelliseen näkyyn totuttuani käyn perälle, istahdan laverille ja toivotan sanat suuhuni jälleen saatuani reippaasti. Morjens, morjens. Ilokseni panen sitten merkille, että Mäkelä on nurkassa polvillaan Triimuksensa ääressä, joka puolestaan tohisee lupaavasti. En viitsisi käydä kyselemään, tiedän muutenkin saavani kuulla asiat aikanaan. Mietiskelen itsekseni, että hyvänpä saaliin vihollinen tämänpäiväisellä rumputulellaan on sittenkin saanut koska kolme upseeriakin on tällä hetkellä poissa pelistä. Onnittelen taskustani rikkinäisen saimaalaatikon ja tarjoan tovereilleni, panen itsekin palamaan ja vetäisen henkoset paritkin. Kun juttua ei ala kuulua, vaan hiljaisuus yhä jatkuu, en kauempaa peittele uteliaisuuttani. Käännyn tutuimman miehen, Lahdon, puoleen, joka nojailee toisen kätensä kyynärpäähän ja ryntäillään vetelee savuja ja kysäisen. Sattuiko pahasti ja mihin? Lahto vetää laiskasti savukkeen huuliltaan, valkoiset, kosteat hampaat vain välkähtävät mustan parran seasta ja lausahtaa. Enpä tiedä. Silmään sattui. Olin tuossa korsun ulkopuolella kun paiskasi granaatin aivan lähelle. Sain sen lennättämän mullan päälleni, ja voi siinä joukossa olla jokunen siru granaattiakin. Lääkintämies ei pysty sanomaan, onko siihen sattunut multakokkare vai granaatin siru. Tuntuu vaikealta kysyä, mutta rohkaisen itseni. Menikö näkö? Sitäkään en tiedä. Tällä hetkellä sitä kirvelee kuitenkin lujasti, mutta sama lääkintämies sanoi näön mahdollisesti palaavan. Kaikki riippuu toistaiseksi ratkaisemat omasta arvoituksesta, multakokkare vai granaatin siru. Savuke lennähtää jälleen huulten väliin, ja pari voimakasta henkosta osoittaa, että haavan laatu ja synkän kohtalon pelko ovat hänellä alituiseen mielessä, kirvelevinä, vaikka ulospäin ei mitään näykkään. Hiljaisuus vallitsee hetken, ja sitten käännän katseeni vasemmalla olevaan ryhmään, hokkaan ja kojoseen. Mahdollisesti hokka on seurannut ilmeitäni edellisen kertomuksen kestäessä, koska kohtaan heti hänen katseensa vastassani, ja ennen kysymystäni hän jo ennättää kertomaan. Näinpä näyttää. Hän viittaa peukalollaan ylälaverilla makaavaan kojoseen. Pahasti haavoittunut. Miehet, jotka hänet tänne kantoivat, kertoivat hänen olleen juuri tykkiään tarkastamassa, kun granaatti lennätti miehen menemään. Siinä leikissä tunkeutui suurenlainen sirpale hänen kylkeensä. Verenhukka oli suuri ennen kuin ehti tänne sidottavaksi. Keuhkoihin saakka en luule sirpaleen menneen, koska huulille ei ole noussut veristä vahtoa eikä verta ole muutenkaan tullut suusta. Hokka puhuu hiljaisella äänellä, mutta varovuus tuskin on tarpeellista. Sillä Kojonen heittelehtii levottomana ja tuskasta melkein tajuttomana. Muuta valitusta ei hänen huuliltaan pääse kuin hiljainen ähkäisy silloin tällöin. Lääkintämies hänen lähellään huolehtii, ettei hän pääse putoamaan laverilta ja että siteet eivät heittelehtiessä aukea. Jos liike käy liian voimakkaaksi, mies painaa kojosen lujin kourin laverille ja pitää häntä väkisin hetken aikaa hiljaisena. Hokka jatkaa olin ulkona laukomassa valopistoolia saadakseni sulun viitosen suuntaan, kun sain kiväärin luodin kaulani läpi. Oli niin merkillinen onni, ettei suuria suonia ja jänteitä mennyt poikki tai muuten vioittunut. Kertoi tuo lääkintämies, että paljon sivummaksi suuntaan tai toiseen ei olisi tarvinnut osua, kun päävaltimo olisi ollut poikki ja vuoto sellainen, että sen tukkimiseen olisi tarvittu muut konstit kuin tavallinen side. Kuulin sittenmin lahdon kertovan, että hokka oli ensin ampunut sulunpyynnön haudasta käsin. Kun kuitenkaan tulosta ei alkanut kuulua, hän oli suutahtanut ja sanonut menevänsä sellaiseen paikkaan, että tykkiullit varmasti näkevät. Sanoi ja kiipesi peijakas korsun katolle, maaston korkeimmalle kohdalle, jatkoi lahto naureskellen ja ampui sieltä paukkunsa seisten kokonaan näkyvissä ja mitä mainioimpana maalitauluna. Eikä pysähtynyt siihenkään. Kiikaroi vielä niin kauan, että näki sulun todella tulleen. No, idän mies innostui tietenkin vallan vietävästi tuollaisen tempun nähdessään, yritti väkivängällä saada hokasta henkeä lähtemään ja onnistuikin niin paljon, että tämä sai luodin kaulansa läpi. Olivatpa vielä niin kohteliaita, että serveerasivat tavallisen luodin tällä kerralla. Olemme kumpikin hengessämme yhtä mieltä siitä, että hokka antautui suotta tuollaiseen vaaraan, mutta samalla ihailemme moista kylmäpäisyyttä. Näin jutellessamme on rinnevuokin saapunut ja mäkelä saanut kahvikupit pöydälle. Kaataessaan tuota mustaa nestettä kuppeihin mäkelä liikkuu ketterästi ympäri pöytää ja kallistelee pakkiaan pelkästä sangasta, mitä kuka hyvänsä ei pystykään tekemään. Mikä lie kahvikullan näkeminen saa rinnevuon äkkiä muistamaan votkapullon, joka viitosen takaisinvaltauksen jälkeen kuljetettiin sieltä komentokorsuun. Pullo on salaperäisellä, tavalla hävinnyt, ja siksipä rinnevuo kääntyykin Mäkelän puoleen tiukaten sitä. Mäkelä tietää yleensä kaikki, mitä korsussa tapahtuu, ja niinpä hän nytkin leveästi hymyillen menee varastoilleen, pian on kaivattu pullopöydässä kahvikuppiemme keskellä. Katselen kiinnostuneena poikien puuhia. Korkki saadaan auki tuossa tuokiossa, sillä niin monen miehen joukossa aina jollakulla on korkkiruuvikin nyt neste on vapaana, mutta kukaan ei halua ensiksi ryhtyä sitä maistelemaan, siinä hän voi olla vaikka mitä myrkkyä ja moskaa. Itse en alkoholia käytä, joten kaikessa rauhassa saan seurata tapahtumien kehitystä, pulman selvittelyä. Kaikkien tekee mieli, ainakin maistaa, mutta kukaan ei halua uhrautua toisten puolesta ja ottaa osalleen ensiksi maistamisen vaaraa. Lopulta pojat tuntuvat kääntyvän vetämään pitkää tikkua, mutta silloin minä tulen heidän avukseen. Hei pojat, juottakaa ensin ryyppy tuolle ryssälle. Näkeepä hän siitä sitten, tokeneeko se votkan vaikutuksesta vai ei. Ratkaisu saa yleisen kannatuksen, joka syvänä murahduksena purkautuu heidän kurkuistaan. Lahto nousee istumaan ja tempaisee voimakkaasti laverin yli roikkuvasta jalasta. Pienoinen älähdys mies kimpoaa säikähtäneenä istumaan ja solkenaan vuotaa venäjänkielisiä sanoja suusta. Silmät seisovat päässä ja tukka harittaisi varmasti pystyssä, ellei se olisi lyhyeksi keritty. Mies rauhoittuu kuitenkin heti havaitessaan rinnevuon, joka votkapullo toisessa, kirso toisessa kädessä lähenee. Pieni loraus kippoon katseen kirkastumaan, ja kun sitten rinnevuo ojentaa sen, Mies tarttuu siihen innokkaana ja kulauttaa pohjia myöten kurkkuunsa. Ryypystä miehen kasvot kirkastuvat kovasti ja leveästi hymyillen hän tokaisee. Hyvää votkaa, ahlu! Mielihyvästä ähisten ryssä istuu laverillaan ja me tarkkaamme uteliaina, minkä vaikutuksen neste häneen tekee. Myrkkyä ei pullossa kuitenkaan voine olla, koska kahvit juotuamme mies on edelleen elossa, ehkäpä pirteämpänäkin kuin ennen, ja niinpä pojat kaatavatkin kukin ryypyn kuppiinsa. Äh, äh. Kyllä on hyvää. Onpa totisesti hyvää ainetta. Äh, äh. Maistuu taas pitkästä aikaa, äh, äh. Yleisen mielihyvän ilmaisut täyttävät komentokorsun. Toisen naukun jälkeen Rinnevuo antaa pullon Mäkelälle, että tämä jakaisi miehillekin maistiaisia, Mikäli riittää. Juttu kiertää nyt vain alkoholissa ja sen käytössä rintamalla, sopiiko se vai ei, ja jos sopii, niin missä määrin. Kun kaikki aineeseen liittyvät kohdat on perusteellisesti punnittu ja aihe valmis, vallitsee hetken hiljaisuus, jolloin jokainen kaivaa tupakat taskustaan. Ja panee palamaan. Savukkeet käryävät ja tunnelma on rauhallisen mietiskelevä ikään kuin nautitaan elämästä. Yhtäkkiä pälkähtää päähäni ruveta puhuttelemaan vankia. Tämä on ryypyn saatuaan kellistynyt laverille pitkäkseen ja vetelee hirsiä. Ajattelen pelättää miehen, väännän kasvoni julmaan vireeseen ja kouraisemalla lujasti rintapielestä nostan hänet istumaan. Taas pyörivät silmät päässä ja suu avautuu purkamaan sanoja käsien noustessa kuin jotakin torjumaan, ja mies on niin säikähtäneen näköinen, että kaikki purskahdamme nauruun. Helpotuksen hölmistynyt ilme, joka leviää tämän johdosta edessämme oleville mongolinkasvoille, on yliveto, ja naurumme vain yltyy. Pojat, jotka ovat myös kiinnostuneet asiaan, aloittavat rauhoituttuaan kuulustelun, sillä minä en osaa, sanaakaan venäjää. Ei tosin ole toverieni kielitaito paljoa, parempi mutta hokka ja rinnevuo osaavat jonkin sanan, ja sen turvin yritämme nyt saada miehestä jonkinlaista selvää. Hokka aloittaa. KTOV, mikä mies te olette? Musik, maanviljelijä. OT Kudavy, mistä olette? Lis Leningrada, Leningradista. GDJ, missä olette? Pojilta loppuu kerrassaan sanavarasto, tapella, sanaa kumpikaan ei muista tai tiedä. Ensin muistutellaan sanoja, koetetaan keksiäkin, mutta lopulta ei auta muu kuin turvautua käsikieleen. On tavattoman hullunkurista katsella, kun pojat nostavat kuvitellun kiväärin poskelleen ja laukovat, pum, pum tai matkivat pikakivääriä, ja konepistoolia laskettaen suustaan pitkiä sarjoja PRRRRRRR, PRRR. Pääasia on, että ymmärrys lopulta on molemminpuolinen ja ryssä käsittää kysymyksen, missä olette tapellut. Vanki kysymyksen johdosta meille tarjoaa, pojat saavat selville sen verran, että mies on tammikuun keskivaiheella kutsuttu Leningradin palvelukseen. Oltuaan jonkin aikaa koulutettavina siellä heidät oli aivan hiljakkoin marssien tuotu taipaleeseen. Mies oli ollut muun muassa valtaamassa viitosta, mutta vaihdettu pois ennen meidän vastaiskuamme, joka toi viitosen meille takaisin. Vangin kertomuksen keskeyttävät tuon tuostakin molemminpuoliset viittailut ja poikien neuvottelut, mutta näin paljon kuitenkin selviää miehen vaiheista. Kun sitten päästään niin pitkälle, että hän kertoo olleensa viitosessa, niin Rinnevuo innostuu kerrassaan. Melkein nauran katsellessani mongolin ilmeitä, kun hän epätoivon vimmalla koettaa ymmärtää sanoja, jotka nyt kiivaassa tahdissa seuraavat toisiaan. Rinnevuo huitoo käsiään kuin paras poliittinen puhuja ja sommittelee sanoja ja lauseita yhdessä hokan kanssa. Montako miestä siellä oikein oli, skoliko tambyilosoldat, hän tankkaa viitosta tarkoittaen. Devian osto 90. Adin Politruk, Tri Officera, I. Oksiesa Soldati, yksi Politrukki, kolme Upseeria ja loput Sotamiehiä. Kaikki miehetkin ovat tulleet seuraamaan mielenkiintoista esitystä, joka tuo vaihtelua yksitoikkoiseen rintamaelämään. Kun selviää, että viitosessa sitä takaisin vallattaessa on ollut 90 miestä, ei tylsinkään voi olla lukematta miesten kasvoilla ylpeyttä siitä, että muutama mies ajoi käpälämäkeen niin monta ryssää. Käännymme jälleen vangin puoleen, ja kun muutakaan kysyttävää ei ole, ehdotan kysyttäväksi, mitä mies tuumii Stalinista ja Molotovista. — Mitä ajattelette Stalinista ja Molotovista, stouvui duumati ob Stalina i Molotova. Mies kiroaa karmeasti molemmat nimet kuullessaan ja selittää vihaavansa heitä vallan tavattomasti. Tämä on ehkä totta, ehkä valetta, siinä tarkoituksessa puhuttua, että puhuja saisi meiltä hyvän kohtelun osakseen. Pelko kaikesta siitä, mitä heille on kerrottu suomalaisten julmuuksista, saa heidät puhumaan mielinkielin, ehkä on myöskin ainainen tottumus siihen vaikuttamassa. Kuulustelu ei ehdi jatkua pitemmälle, eikä meillä ole juuri asiallista kysyttävääkään. Kun ovella seisovien miesten välitse tunkeutuu korsuun upseeri, kapteeni Arvoltaan. Mies on outo, mutta kun hän esittää itsensä, muistan hänen ennenkin toimineen pataljoonamme komentajan viransiaisena. Vangin kanssa puuhailessamme on ulkona tullut pimeää ja liikenne taaksepäin alkanut. Nyt hän on tullut oikein komentokorsulle arvioimaan tilannetta. Sillä vaikka puhelin yhteys rumputulen vaikutuksesta onkin koko päivän ollut poikki, tieto upseerien haavoittumisesta on kuitenkin lähetillä ilmoitettu esikuntaan. Siitä seurauksena tämä odottamaton vierailu. Kapteeni istuu ja panee hänkin tupakaksi ja keskustelee puoliääneen Hokan kanssa. Me muut emme välitä kuunnella heidän keskusteluaan, vaan juttelemme omiamme. Mutta hetkistä myöhemmin minua suuresti kaduttaa tämä laiminlyöntini. Käy nimittäin niin, että keskustelun päättäjäisiksi hän kääntyy minun puoleeni ja paukahuttaa. No niin, te toimitte sitten tästä lähtien komppanian päällikkönä. Ilmoitus lyö minut ällikällä ja koetan kauhistuneena panna vastaan. Herra kapteeni, eikö siihen toimeen olisi ketään vanhempaa ja kokeneempaa, joka sopisi paremmin? mikäs teitä sitten estää? Herra kapteeni, olen liian nuori ja kokematon, eikä minulle ole koskaan annettu komppanian päällikön koulutusta sanelen toiveikkaana. Nuoruus ei haittaa, monet muutkin yhtä nuoret joutuvat samanlaisiin tehtäviin, ja sitä paitsi meillä ei ole tällä hetkellä yhtään upseeria, joka voitaisiin vapauttaa tämän komppanian käyttöön. Täytyy tulla toimeen sillä, mitä on turha potkia tutkainta vastaan. Omasta mielestäni olen esittänyt pätevät syyt, mutta koska kapteeni katsoo ne kumotuiksi, minun on tyydyttävä tapahtuneeseen. Kun sitten puhelinmies ilmoittaa yhteyksien jälleen olevan kunnossa, kapteeni soittaa komentajalle ja asia on selvä. Joukkueen johtaja on siis saanut vastattavakseen kompanian, jonka suuruutta hän ei tiedä, ja samalla rintamavastuun ainakin puolen kilometrin leveydeltä. Heitän tuollaiset pohdiskelut toistaiseksi ja alan mielenkiinnolla seurata, kun kapteeni, venäjän kielen taitoisena alkaa kysellä vangilta hänen vaiheitaan. Ennestään tiedämme jo jonkin verran, esimerkiksi sen, että mies on omasta aloitteistaan antautunut vangiksi. Vasta kapteeni kertoo meille, miehen oman kertomuksen mukaan, Miten hän vangiksemme antautui? Hän oli jo heti taipaleeseen tultuaan päättänyt ensimmäisessä sopivassa tilaisuudessa antautua vangiksi. Tilaisuutta ei kuitenkaan alkuviikosta ollut, sillä kaikkia vastatulleita oli koko aika pidetty ankaran valvonnan alaisena. Vasta loppuviikolla oli tullut sopiva hetki. Hänet oli kymmenkunnan muun kerralla lähetetty johonkin etulinjan juoksuhautaan ja sillä matkalla hän oli hävinnyt. Jättäydyttyään jonon viimeiseksi mieheksi, hän oli toisten kääntyessä jossakin kulmauksessa vasempaan kääntynyt oikeaan ja edennyt niin kauas kuin oli päivän valossa uskaltanut. Peläten ja vavisten hän oli odotellut pimeää, ja jätettyään aseensa siihen lähtenyt etenemään kohti meikäläisiä linjoja. Hiljaa ja kärsivällisesti hän oli edennyt, kunnes edestä oli kuulunut ääniä, jolloin sisu oli mennyt kaulaan, ja hän oli jäänyt paikoilleen koko yöksi. Aamulla oli sitten edessä pahin paikka, antautuminen. Mies oli kuulema kertonut, ettei hän koskaan elämässään ollut pelännyt niin kuin silloin, sillä kertomukset suomalaisten hirmutöistä kummittelivat hänen mielessään. Ensin hän oli uskaltanut nostaa vain kätensä, nekin hiljalleen, sitten vastapään ja hartiat, sydän pelosta pakahtumaisillaan. Vavisten hän oli sitten nähnyt jonkin matkan päässä olevan pikakiväärin suun suuntautuvan häntä kohden ja vapisten aikonut juuri heittäytyä uudelleen kuoppaansa, kun miehet olivat pikakiväärin luota käskevästi viitanneet ja hän polvet notkuen totellut. Ja sitten kaikki olikin niin toisenlaista kuin mitä oli kerrottu. Pelko oli kadonnut ja tyytyväisyys vallannut mielen. Katsomme kaikki miestä kapteenin lopetettua kertomuksensa ja hymyilemme, kun puhuminen on tuonut kerrassaan hikikarpalot vangin otsalle. Levottomana hän nyt katselee meitä, taitaapa pelätäkin, kun niin monen miehen mielenkiinto on suuntautunut häneen, mutta kasvojemme ilme rauhoittaa hänet pian. Huahtain hän heittäytyy laverille pitkäkseen ja koettaa saada unen päästä kiinni. Puhelen vielä hokan kanssa eräistä komppaniaa koskevista asioista ja saan tarpeelliset ohjeet ja paperit. Kun keskustelu on lopussa, kapteeni nousee lähteäkseen. Hokka ja Lahto lähtevät hänen mukaansa ja vievät samalla vangin edelleen tarkemmin kuulusteltavaksi. Luja kädenpuristus kummallekin, toivotus terveeksi tulemisesta ja peräkkäin miehet häviävät ovesta. Hetken kuluttua hakevat sairaankantajat myös Kojosen, joka haavastaan huolimatta joutuu kantajien tukemana kävelemään ulos, sillä paarit eivät mahdu korsuun. Ja niin huomaamme Rinnevuon kanssa istuvamme kahden äsken täynnä elämää ja liikettä olleissa korsussa, minä kompanian päällikkönä ja hän minun alaiseni konekiväärijoukkueen johtajana ja oman kompaniansa päällikkönä. Vasta nyt kuulen, että hänenkin kompanian päällikkönsä on kaatunut ja hän perinyt vakanssin. Puhe ei tunnu luistavan. Otan hokalta saamani paperit ja alan tarkastella niitä. Kompanian luettelot osoittavat, että sen vahvuus on sillä hetkellä vähän 70 miestä. Heillä minun on nyt siis miehitettävä tuo puolen kilometrin pituinen rintamalohko, josta minun on vastattava. Tuntuu kuin vastuu, joka jo tähänkin mennessä on tuntunut kyllin suurelta, yhä suuren ja painaisi minut kumaraan painonsa alle. Mitä minä noin vähäisellä miesmäärällä? Heikkous ei kestä kauan. Ponnistan suoristautuakseni taakan alla ja heitän masentuneisuuteni ulos ovesta. Muistan, että nuo kuusikymmentä ovat suomalaisia ja vanhoja rintamakarhuja. Jokainen vastaa, koska hyvänsä kymmentä vihollista ja enempääkin. Muistan, että nelosessa on yksi joukkue tuon kuudenkymmenen lisäksi, ja mieleni alkaa käydä valoisaksikin. Miehitys on riittävä, mutta vartion vaihtoihin ei ole varaa. Siispä on saatava jonkin verran miehiä lisää. Kirjoitan ensimmäisen ilmoitukseni, selitän miehityksen ja sen vahvuuden, kaiken tapahtuneen, uskallanpa loppukaneetiksi panna rohkeasti. Kaikki hyvin. Lähetti lähtee viemään ilmoitustani pataljoonaan ja rinnevuon kanssa jutellen heittäydyn laverille hiukan savuttelemaan. Panemme merkille viikon raskaat tappiot, tuskin kolmannes täysivahvuisesta komppaniasta, joka piikanotkosta aloitti matkansa, on enää jäljellä. Ja sitten upseeri tappiot. Samassa kutsuu puhelinvartio minut puhelimeen, joten juttumme jää kesken. Riennän toisella puolella olevaan puhelimeen. Hallo. Täällä komppanian päällikkö. Langan toisessa päässä on komentaja, ja hän ilmoittaa, että saan jonkin verran lisää miehiä, ja että vaihto tulee viimeistään huomenillalla. Hyvistä uutisista ilahtuen soitan loppusoiton, ja tulevaisuus kangastaa mielessä valoisana kertoessani komentajan terveiset rinnevuolle. Molempia ilahduttaa ajatus, enintään yksi päivä enää alhaalla ja sitten saamme jälleen levätä. Ennen pitkää ilmoittautuu minulle kersantti, joka ilmoittaa tuoneensa vaihtavan pataljoonan kevyen ryhmän komppaniani täydennykseksi. Lähden itse opastamaan kersanttia ja näyttämään hänelle asemapaikat, joissa heidän on pysyttävä. Korsuun palatessani Rinnevuo on jo mennyt omia tehtäviään suorittelemaan, joten istun yksikseni ja mietiskelen kulunutta viikkoa ja erityisesti sitä iltaa. Samalla kertaan mielessäni paikat, joista minun on vastattava, ja niiden miehityksen. Ajatuksieni pisteeksi napautan aina sormellani pöytään ja nyökkään päätäni. Nelosessa on oma joukkueeni ja eräs toinen. Yhdyshauta nelosesta komentokorsulle on miesteni miehittämä, onpa heitä siinä niin monta, että vartion vaihtokin voidaan järjestää. Sitten on viitoseen menevä yhdyshauta, jonka miehityksenä on rippeet viitosesta säästyneistä miehistä ja vasta saamani kevyt ryhmä, joten vaihto sielläkin on taattu. Kaikki on siis paikoillaan ja hyvin, joten saan tyytyväisenä ojentautua laverilleni loikoilemaan. Aika kuluu ja kello joutuu. Ulkona jysähtelee tuon tuostakin. Tämä näyttää olevan niitä öitä, jolloin ryssä ei yölläkään anna rauhaa, vaan pikkuhiljaa pommittaa tukikohtia ja yhdysteitä. Rinnevuokin palaa kierrokseltaan, ja häneltä kuulen, että ulkona on muuten rauhallista. Alamme valmistautua viettämään pitkää yötä, kun puhelinsoitto muuttaa koko suunnitelmamme. Pataljoonan esikunnasta ilmoitetaan, että vielä tänä iltana saan alas osan vaihtavaa kompaniaa, jotta paremmin voin miehittää osani rintamalohkosta. Komppanian päällikkö odottelee parhaillaan karmankolossa tullakseen tutustumaan vastaiseen lohkoonsa, joten minun olisi syytä tulla hakemaan hänet ja tutustuttaa hänet lohkoon. Mikäpä minulla? yö näyttää sujuvan rauhallisesti pienoista ammuskelua lukuun ottamatta, ja jos jotakin sattuisi, onhan rinnevuo paikalla. Sovitan kypärän päähäni, haen käsiini päivällisen konepistoolini ja puikahdan ovesta ulos. Korsun käytävän päähän pysähdyn hieman silmäilemään. Kuuloistaa paksuhkon pilviverhon takaa niin voimakkaasti, että valaisee seudun kummallisen keltaiseksi, melkein kaamean väriseksi. Ympärilläni leviää synkän salaperäinen musta maasto, johon silloin tällöin näkyy putoavan granaatteja. Jossakin pärähtää kuiva sarja konepistoolista, ja ainaiset valoraketit piirtävät häikäisevän kirkkaita ratojaan taivaalle. Kaikki on leppoista ja rauhallista, ja tyynesti käännän kulkuni kohti karmankoloa, jossa vapauttajani, tuleva rintamalohkon päällikkö odottaa minua. Viides ja viimeinen. Kummallisesti oli kohtalo ratastaan pyöräytellyt, sillä minä, joka nyt neljännen helvetin viikon iltana käyskentelin kohti Karmankoloa, olin sen toimesta joutunut ottamaan paljon suuremman vastuun kuin koskaan olin ajatellut. Oli kulunut melkein viikko, kun viimeksi olin taivaltamaani polkua astellut ja silloinkin toiseen suuntaan. Täytyy sanoa, että viikkoinen tykistötuli on muuttanut koko polun sen suunnan ja muodon niin että en ole sitä tutuksi tuntea. Se kiertelee kaartelee suurten granaatinkuoppien ympäri, ja jos keskitys on oikein paikalle osunut, polun paikka on siirretty kokonaan sivummaksi. Kulkiessani panen tarkasti merkille kohoamaat ja kumpareet, kraaterit ja muut tuntomerkit, joiden nojalla voin sitten erehtymättä osata takaisin komentokorsulle. Hiljalleen kävelen puolivälissä karmankoloa siinä, missä pirstoutuneet puunrungot ja pensaat alkavat, sivuutan vartiomiehen, jolta saan kuulla, että vaihtavan pataljoonan konekiväärejä on sijoitettu tuolle korkeudelle. Jatkan keskeytynyttä matkaani, ja pian ilmestyvätkin hämärässä metsässä karmankolon korkeat kumpareet ja laitokset näkyviini. Valtava hyörinä käy sen ympäristössä. Siinä päättyvät kaikki huoltotiet, hevospeleillä kuljettavat, ja siinä yhtyvät polut, joita myöten virtaa alhaalta haavoittuneita ja kaatuneita, siinä on kaiken liikenteen solmukohta. Tarkastelen hetken aikaa tuota vähääänistä vilskettä, ja itsekseni ihmettelen, miten noinkin suuri joukko voi liikkua ja olla niin hiljaa kuin se on voi vain arvata, millainen melu ja papatus rauhan aikana tuostakin joukosta lähtisi, mutta sodan ankara, majesteetti vaatii hiljaisuutta, ja sitä noudattaa mukisematta suomalainenkin. En viitsi mennä korsuun sisälle, vaan lähetän vartiomiehen hakemaan luutnantistemiä. Nimen on pataljoonan esikunta minulle ilmoittanut. Aika kuluu, kuluu ja vihdoin saapuu eteeni suuri hyvin ruokittu mies, joka narisevalla äänellä ilmoittaa olevansa Sten. Esitän myös itseni ja ilmoitan asiani. Lähdemmekö nyt heti tuonne alas, vai? Luutnantti ei ole vielä valmis, vaan kehoittaa minua odottamaan hetken ja katoaa uudelleen korsuun. Sota on minutkin opettanut kärsivälliseksi, ja niin en anna odotuksen häiritä itseäni, vaan pujahdan minäkin korsun käytävään ja kopeloin itselleni savukkeen. Savuttelen aikani vielä toisenkin, ja Stenin pistäytyminen yhä kestää. Kärsivällisyyteni on loppumaisillaan, kun mies viimein ilmestyy luokseni. Ja niin lähdemme, minä edellä ja hän perässä. Emme ehdi mennä montakaan askelta, kun meidät pysähdyttää pitkä ja laiha kameeli, mies, jonka lumivaipan alta näkyy valtava kyttyrä, sotilasreppu. Hän on Stenin. Joukkueen johtaja Holm nimeltään, kuten esiteltyämme ilmenee, ja hän haluaisi päästä mukaan etumaastoon tutustumaan. Hän katsoo odottaen ratkaisuani. Minun puolestani se sopii kovasti hyvin, joten virkan. Mikäpäs siinä? Tulkaa pois vain. Käännyn jatkamaan matkaani, ja niin ne hyvineen alkaa holmkin tallustella viimeisenä. Pian pysähdyn uudelleen, sillä eihän mies voi liikkua reppuselässä siinä maastossa, jota joudumme taivaltamaan. Mies on niin avuton ja rintamaelämään tottumaton, että hänellä ei ole mitään käsitystä edessänsä olevasta urakasta. Aiotteko kantaa tuota reppua mukananne koko ajan? Kysyn asiaa auttaakseni. Voinko minä heittää sen pois? Hän kysyy kuin hämmästyneenä, että on sellainenkin mahdollisuus. Kehoituksestani hän riisuu vaippansa ja nostaa kyttyränsä helpotuksesta huohtain kannon juurelle, jonka hän varmasti luulee muistavansa. Ja nyt kun lähdemme, niin hiljainen puhe on välttämättömyys. Kun valoraketti leimahtaa ollaan aivan liikkumatta, ettei vihollinen huomaa, sillä pieninkin liike paljastaa meidät. Annettuani nämä ohjeet seuralaisilleni käännyn polulle ja kuiskaan. Ja painakaa tämä polku mieleenne, että osaatte sitten yksinkin liikkua tämän ja tukikohtien väliä. Niin sitten mennään hanhenmarssia ja tullaan maastoon. Sivuutan konekiväärit ja edessämme on kuunkelme ja taistelumaasto. Valoraketit lentelee tuon tuostakin, ja minusta esimerkkiä ottaen sten notkistaa toisen polvensa maahan ja kumarassa, liikkumatta odottaa raketin sammumista. Mutta Holm, hän tekee mitä ihmeellisimpiä loikkauksia ja ponnahduksia läheisiin granaatinkuoppiin, joissa hän sitten makaa kuin hiiri, jäsentäkään värähdyttämättä. Lieneekö mies noin kovin arka ja tottumaton vai lieneekö lukenut jonkin kummallisen ohjesäännön, jonka nerokkaita, Käytännössä milloinkaan kokeilemattomia ajatuksia hän nyt noudattaa. Joka tapauksessa hän pian väsyi moiseen voimisteluun, joten en viitsi edes ohjata häntä, vaan annan kokemuksen opastaa. Pysähdyksistä huolimatta päästään verrattain nopeasti eteenpäin ja pian seisomme komentokorsun liepeillä ja seuraamme siellä tapahtuvaa liikettä, evakuointia ja haavoittuneiden kuljetusta. Annan ylimalkaiset suunnat, missä tukikohdat ovat, ja selitän niiden miehityksen. Matka jatkuu, kuljetan miehiä ympäri nelosta, ja näytän pesäkkeet, palaamme komentokorsulle, ja käännymme viitoseen, johon vievää yhdyshautaa etenemme aina kevyen ryhmän luo. Ilmoitan kersantille menevämme siitä maastoon, etteivät miehet missään tapauksessa ampuisi ennen kuin kysyvät tunnussanan meidän palatessa. Kompuroimme eteenpäin pimeässä. Osoittelen Stenille asemapaikkoja, joihin hänen miehensä tulevat, mutta joihin minulla ei ole ollut panna miehiä. Seuralaisteni valkoiset lumivaipat eroittavat heidät mustasta maastosta pimeässäkin, ja yhtämittainen kiipeily granaatin kuopasta toiseen pehmeäksi ammutussa mullassa saa heidät lähettämään niin, että pelkään pienen ryhmämme paljastuvan vihollisille ennen pitkää. Miehet eivät suuriakaan välitä esityksistäni, vaan panevat kaiken huomionsa ponnisteluihinsa toivoen pian pääsevänsä pois tästä kirotusta maastosta, kuten he sitä nimittävät. Koska selittelyistäni näin ollen ei ole minkäänlaista hyötyä, käännyn komentokorsulle, jonne hetken kuluttua onnellisesti pääsemmekin. Kiittämättä Sten ja Holm kiiruhtavat kohti karmankoloa. Kuudan heidän jälkeensä evästyksen, että keräisivät nopeasti komppaniansa ja tulisivat alas linjoille, sillä mieheni ovat väsyneet ja harvalukuiset. Kehoitukseni taitaa kaikua kuuroille korville, sillä vastaamatta miehet häviävät hämärään, kumpuiseen maastoon. Jään epämääräisessä mielentilassa se isomaan paikalleni ja katselemaan heidän jälkeensä vielä sittenkin, kun valkoiset hahmot ovat häipyneet näkyvistäni. Annan mielessäni oman epäpätevän arvosteluni ja päädyn tulokseen, että kumpikaan ei totisesti ole mikään rintamaukseeri. Ja heidän käsiinsä pitäisi jättää nelonen ja vaikeasti puolustettava viitosen maasto, josta juuri olemme tulleet. Tahtomattani valtaa masennus mieleni ajatellessani heidän välinpitämättömyyttään, ja liian vilkas mielikuvitukseni maalaa käsitykseni ympärille kolkon kuvan murtuneesta rintamasta. Viikon yhtämittainen valvominen, kiire ja työ alkaa ilmeisesti vaikuttaa mieleeni, koska se täyttyy pienestäkin syystä näin synkillä ajatuksilla. Kun masentavien ajatusteni vahvistukseksi olen äkkiä erottavinani hiljaisen, vaikeroivan äänen. Jäykistyn kuuntelemaan korvat höröllä ja upseerit häipyvät tuossa tuokiossa mielestäni. Nyt on edessäni jotakin todellista, velvollisuuksiini kuuluvaa, ja siksi seison valppaana ja kuuntelen. Oikein. Pimeydestä kantautuu korviini kamala, tuskainen ääni, joka leikkaa hiljaisen akin pimeyttä kuin veitsi, ja menee suoraan hermoihin, auttakaa. Jostakin pimeydestä, kumpuiselta, multaiselta tappotantereelta kantautuu tuo vihlova valitus ja avun pyyntö. Se ei ole voimakas, melkein vain kuiskaus. Etäisyys ja sodanta ukoamattomat äänet himmentävät sen. Tuntuu kuin sydän taukoisi hetkeksi sykkimästä. Haluttaisi tukkia korvat ja paita, paeta minne hyvänsä tuota ääntä, joka kuitenkin soisi korvissa, mihin pakenisikin. Se toistuu uudelleen ja uudelleen, sammuu ja nousee jälleen. Kuinka Amean kellervä valo ja tuo inha ääni yhdessä saattaisivat tehdä hulluksi? Mutta sen takana on kuitenkin jotakin. Se vetää luokseen kärsivän, hädässä olevan raukan luo, joka henkensä puolesta kamppailee jossakin lähimaastossa. Kuitenkin epäröin. Vihollinen on ennenkin houkutellut pelastuspartioita samalla tavoin, ja ne ovat hävinneet sille tielleen. Nyt kumminkin tuntuu sisimmässäni, että joku meikäläinen tosiaan on hädässä ja huutaa apua kuin maan uumenista kaikuu tuo luita ja ytimiä myöten leikkaava huuto. Auttakaa, auttakaa! Pelastuspartio päätän, ja kun en itse steniä odotellessani pääse sinne, lähetän pari muuta miestä tuntemani alikersantin johdolla. Annan miehille vielä kompassisuunnan, että he sen mukaan ainakin osaavat korsulle, jos muuten menisivätkin maastossa sekaisin, etteivät ainakaan joudu ryssien pakinoille. Miehet häipyvät mullan ja räjähdyskraaterien sekasotkuun ainoina oppainaan leikkaava, selkäpiitä karmiva huuto ja kompassi, edessä tuntemattomuus, ansa tai laupeuden työ. Puikahdan korsuun. En viitsi aluksi riisua edes kypärääni, sillä Stenin lähdöstä on jo kulunut niin paljon aikaa, että hänen pitäisi tuossa tuokiossa olla täällä. Odotan ja odotan, aika kuluu ja kuluu. Kypärä on aikoja sitten kadonnut laverin alle, savuke toisensa jälkeen muuttunut tuhaksi, mutta steniä ei vain kuulu. Vilkaisen kellooni. Kohta on käsissä puoliyö ja odotus näkyy vain jatkuvan. Sydämistyneenä lähden viimein ulos ja edelleen kohti karmankoloa. Saavun sinne. Miehiä on paikalla melko lailla, ja kysyessäni saan tietää, että he kuuluvat juuri odottamaani kompaniaan. Miehet ovat, mutta missä on johtaja, kaipaamani mies, luutnantisten. Haen ja kyselen, ja loppujen lopuksi menen korsuun tiedustellakseni sieltä. Ja siellä niin, siellä mies istuu kaikessa rauhassa savuketta poltellen, niin kuin ei matkaa olisikaan. Raivaan tieni hänen luokseen ja kysäisen kiukustuneena. Missä PSSA se teidän komppanianne oikein viipyy? Sitä kootaan parhaillaan. Missä? En minä tiedä. Katselen miestä uskoen kuulleeni väärin. Tulossa ottamaan rintamavastuuta eikä edes tiedä, missä oma komppania on. Kyselemällä saan selville, että hänen molemmat lähettinsä ovat etsimässä kompanian osia koolle Karmankolon seutuville. Lähetit siinä työssä ja kompanian päällikkö. Tämä istuu vain kuin viilipytty korsussa ja odottaa, miten asiat lutviutuvat. Olisi totisesti pitänyt lähettää tuo mies rintamalle aikaisemmin oppimaan rintamatapoja ja vastuuta, eikä makuuttaa koko rykmenttiä jossakin suvannon virran varmistajana lepokodissa kun upseerit ovat tuollaisia, mitä sitten miehillä tehdään, olkoot kuinka erinomaisia tahansa, kun heiltä kaiken lisäksi puuttuu tulitottumus. Kaikki tuo pyörii päässäni, kun katselen steniä, ja holmia heidän oleillessaan kokonaan tietämättöminä joukoistaan ja niistä viisi välittäen, kunhan heidän ei tarvitse ponnistella. Siitä hetkestä on kunnioitukseni ja luottamukseni noihin upseereihin mennyt auttamattomasti. Aikamme odotettuamme tuleekin toinen läheteistä ilmoittamaan, että kaksi joukkuetta odottelee ulkona ja kolmas tulee myöhemmin. Sonnustaudun ulos ja sinne kömpivät sitten Sten ja Holmkin, jonka joukkue ei vielä ole kokona isuudessaan paikalla. Kärsivällisyyteni ei enää kestä tämän joukkueen kokoontumista, ja kun Holm tuntee tien, lähden Stenin ja yhden joukkueen kera Samat ohjeet kuin aikaisemmin Stenille ja Holmille antamani kulkevat kuiskauksina suusta suuhun, ja niin olemme jälleen taipaleella. Komentokorsulle saavuttuani ohjaan joukkueen kohti nelosta miehittäkseni näillä miehillä sinne vievän yhdyshaudan ja lähettääkseni omat, vastaavissa paikoissa olevat mieheni vahvistamaan kevyen ryhmän asemapaikkoja. Loput saavat mennä neloseen. Sten ei ole itse mukana vaan on katsonut korsun mukavammaksi paikaksi ja mennyt suoraan sinne. Miehet sijoitettuani palaan itsekin sinne odoteltuani holmia hetkisen korsun käytävän päässä. Sten kuorsaa minun laverillani. En voi olla hymähtämättä ja ajatus leikkaa kuin salama, tuollaisiakin upseereita siis on. Ja siitä edelleen, eiväthän vain kaikki vaihtavan pataljoonan upseerit liene samanlaisia. Muistan kuitenkin nelosen Holmbergin, kokemattoman, mutta tunnollisen ja velvollisuuden tuntoisen miehen. Tönäisen Stenin hereille ja kysyn. Hei, kuulkaapa, Sten. Missä se Holm oikein mähkii? Sten nousee puolipöpperössä istualleen, tylsänä, saamat omana möhkäleenä, joka ei väsymykseltään jaksa muuta kuin sanoa. Mistä minä tiedän? Eikö hän ole jo tullut? Ottakaa selvää tiuskaisen niin, että mies herää ja alkaa kömpiä puhelimeen. Soiteltuaan aikansa hän palaa peräpuolelle ja toteaa masentuneena. Kyllä se on lähtenyt karmankolosta jo aikoja sitten, mutta kukaan ei tiedä, missä hän nyt on. Hän istahtaa laverille ja haukottelee niin, että suon revetä. Vilkaisemme rinnevuon kanssa toisiimme melkein säälien katselemme miestä, joka edessämme torkkuu istuallaan, nuokkuu, nuokkuu. Kuorsaus ja pihinä täyttää pian jälleen korsun, ja silloin tönäisen häntä uudelleen, jolloin hän kellistyy laverille. Puistelemme päätä ajatellessamme, millainen soppa syntyy, kun meidät, tottuneet rintamaveikot kaikki yhdellä kertaa viedään pois ja uudet, tottumattomat tyypit ottavat paikkamme. Molemmille lennähtää lause huulille. Toivottavasti olemme vihollisen taas hyökätessä jo niin kaukana, ettei meidän tarvitse palatavasta iskuja tekemään. Koska tarvitsisin holmia kipeästi, ei ole muuta neuvoa kuin panna lähetit hakemaan tuota kadonnutta joukkuetta. Turhaan! Mies toisensa jälkeen palaa ja ilmoittaa, että missään ei sellaista joukkoa näy ja ettei kukaan tiedä siitä mitään eräs löytää jonkin harhailevan, eksyneen pikakivääriryhmän, jonka viipymättä lähetän vahvistamaan viitosen yhdyshautaa. Mutta holmia ei näy missään. Suomalainen ei kuitenkaan usko ennen kuin koettaa, ja niin sonnustaudun itse hakemaan eksynyttä lammasta, tai oikeammin sanottuna pässiä, joka tyhmyydessään eksyy selvältä jo kerran kulkemaltaan polulta. Nousen maan pinnalle. Vielä näinkin myöhään liikenne jatkuu polulla, joka vie karmankoloon, sillä edellisinä päivinä kaatuneita ei kaikkia ole ehditty kuljettaa pois. Nyt olen kuitenkin, koska meidän vapautemme hetki pian koittaa, antanut miehille määräyksen kuljettaa kaikki oman komppaniani kaatuneet. Karmankololle sieltä edelleen toimitettavaksi. Kävelen hiljalleen polkua konepistooli selässäni, ja hajamielisenä tarkastelen ohitseni kulkevia ahkioita, joita lähettävät miehet kiskovat. Kuorma ei suinkaan ole lohdullinen. Väliin on kaksikin ruumista pantu samaan ahkioon, ja toisessa saattaa olla irtonaisia jäseniä reppujen ja muiden varusteiden joukossa. Ohi menee tutun kersantin ruumis, ja toinen tuttu aliukseeri näkyy makaavan melkein soraan hautautuneen polun vieressä. Näyt eivät ole miellyttäviä, joten kiirehdän kulkuani. Saavun paikalle, mihin konekiväärit ovat sijoitetut, ja tunnussanan sanottuani tiedustelen mieheltä, olisiko sellainen ja sellainen joukkue mennyt hänen ohitseen. Koska tuon joukkueen pesäkkeet ovat aivan polun vieressä, vartiomies olisi sen nähnyt, jos se on lohkolleni tullut. Vartiomies myöntää miehiä menneen ohitseen, Joten siis voin pitää varmana, että tuo onneton joukkue, josta jo niin paljon on ollut puuhaa ja vaivaa on sittenkin jossakin edessäpäin. Käännyn takaisin. Edessäni leviää kaksi metriä leveä lohko, jolla on syvyyttä vihollisen linjoille saakka, ja jossakin siellä on tavoittamani mies joukkueineen. Ei ole muuta neuvoa kuin lähteä harhailemaan sinne, niin peloittavan ja kaamean tuntuinen kuin se onkin. Tartun lujemmin konepistooliini, kerään tahtoni ja astun pois polulta, tutuista maisemista. On mahdotonta kuvailla sitä orpouden tunnetta, joka tottumuksestakin huolimatta hulvahtaa mieleeni, kun ympäristöni on muuttunut aivan oudoksi ja vain arvaamalla voin enää sanoa, missä päin komentokorsu on. Rämmin kuopasta toiseen tuon tuostakin kuunnellen ja kaikin tavoin varuillani ollen. Maasto ympärilläni kätkee kaikenlaisia yllätyksen mahdollisuuksia puoleen ja toiseen, joten korvat ja silmät on pidettävä auki. Sydän rinnassani takoo kuin vasara ahtaan vankilan seiniä, ja aistit ovat niin herkistyneet, että mielikuvitukseni saa kuulemaan ja näkemään aivan turhiakin. Koko ruumiini on jännittynyt ja varuillaan, mitä lähemmäksi ei kenenkään maata ja vihollisen linjoja tulen, ja käsi puristaa konepistoolia niin, että rystyset ovat kireällä. Minua jänistää tavattomasti, suoraan sanoen, ja mieleni tekisi palata, mutta kukistan haluni ja ponnistelen eteenpäin, kiertelen ja kaartelen. Kuljen hiljalleen rintamasuunnassa kulmia tehden, edestakaisin, edestakaisin. Maa on musta, granaatin kuopat toinen toisensa näköisiä ja kuun kelmeä valo tekee kaiken aavemmaisemmaksi kuin se onkaan. Alkuviikosta olen kolunnut tuon maaston ristiin rastiin, mutta viikon tulimyrsky on sen niin muuttanut, etten tunne yhtäkään paikkaa ennen käymäkseni. Aikani kierreltyäni on suuntavaistonikin niin sekaisin ja pökerryksissä, etten enää tiedä, missä meikäläiset ovat. En osaa enää sanoa, kuljenko rintamaa pitkin leveys vai syvyyssuunnassa, olen eksynyt maastoon. Yksin ja eksynyt. Kuinka toivonkaan, että olisin ottanut mukaani jonkun läheteistäni edes seuraksi. Maa on autio ja tyhjä. Pysähdyn miettimään tilannetta erään suuren, luultavasti lentopommin aiheuttaman kraaterin luo. En ole onnistunut etsinnässäni, ja päälle päätteeksi olen eksynyt. En oikein tiedä, mitä pitäisi tehdä, mutta kelloa katsoessani huomaan, että hätääkään ei ole. Pimeyttä kestää vielä muutaman tunnin, ja sillä välin voi tapahtua monenlaista. Rohkaistakseni itseäni sanon itselleni puoliääneen. No, hän hermostu, ole vain rauhallinen. Itse en tuollaista ihmettele enkä naura vieläkään. Tuskin olen saanut sanani sanotuksi, kun jäykistyn viimeistä niveltä myöten sydän lakkaa kokonaan lyömästä alkaakseen seuraavassa hetkessä hakata kuin mieletön, vereni melkein hyytyy ja käsi lennähtää silmän liipaisimelle, sillä kraaterin pohjalta pimeydestä kuuluu kamalaa, käsittämätöntä ääntä, sekavaa mölinää. En tiedä, kuinka kauan seison näin, jäykkänä kuin tinasotamies ja kuuntelen, kuuntelen. Tutkiako kuoppa vai? Jos jätän paikan yrittääkseni löytää korsulle, en ikinä osaa tänne takaisin. Onko ääni ihmisen vai elukan suusta? Vaikka ei uskoisikaan sen tulevan inhimillisen olennon suusta, niin tietääkseni ei rintamalla ole elukoitakaan, jotka tuollaisia ääniä päästelisivät ajatukset risteilevät salamoina päässäni siinä epäröiden ja vapisten seisoessani. Jalat ovat valmiit viemään minut pois kauhun paikalta, mutta tahtoni pinnistää vastaan ja voittaa. Päätän kaikesta huolimatta tutkia kuopan. Koetan ensin katseen tunkeutua sen pohjalle, mutta siellä on kaikki yhtä mustaa ja kamalaa, että en voi eroittaa minkäänlaista esinettä tai olentoa. Mölinä ei ole venäjääkään, sen verran olen sitäkin kuullut puhuttavan, ja jos lopulta onkin, niin onhan minulla konepistooli. Hiljaa sormi liipaisimella alan laskeutua kuopan reunoja alaspäin. Sydän läpättää kuin hätäkellon kieli, mutta tahtoni saa jäsenet tottelemaan ja matka joutuu, joskin vitkaan. Urakkani on melkein lopussa, kun asia selviää. Kuopan pohjalla istuu yksinäinen mies itsekseen molottaen. Olen kaikesta huolimatta varuillani, mutta, kun seuraavan raketin valossa tarkemmin katson häntä, näen edessäni suomalaiset varusteet ja kasvonpiirteet. Jätän konepistoolin käsistäni. Jännitys laukeaa ja kumarran tarkastamaan, mikä miestä vaivaa. Sääli tulvahtaa sydämeeni, kun huomaan, että häneltä on ammuttu kieli poikki, puheelin mennyt. Tuskasta ja kauhusta hän on kadottanut mielensä tasapainon. Siinä istumme kuopassa, eksynyt ja mielipuoli. Ei ole totisesti hupaista seuraa tuollaisessa maastossa ja tilanteissa, mutta luontoni ei kuitenkaan häkelly. Onhan minulla nyt toki toinen olento seuranani, josta huolehtiessani oma kohtaloni unohtuu. Miksi ei tuokin luoti osunut vähän paremmin, ajattelen ryhtyessäni auttamaan miesparkaa. Verenvuoto on lakannut, joten tehtävänäni on vain ohjata hänet poistaakse hoitoa saamaan, mutta miten? En hän itsekään tiedä suuntaa. Kuopan pohjalla ei kuitenkaan kannata istua, joten kehoitan miestä lähtemään mukaan. Tämän sekainen mieli ei käsitä sanojani. Tartun häntä käsivarresta ja pienoista pakkoa käyttäen ohjaan poloisen kuopan reunalle. Epätoivoisesti koetan etsiä rakettien valossakin pystyssä, seisten jotakin tuttua kiintopistettä, mutta turhaan. Kaikki on yhtä mustaa ja samanlaista, eksyttävää. Suunnista ei hajuakaan. Tartun uudelleen hullun käsivarteen ja etenen summan mutikassa jonkin matkaa. Silloin aivoissani syttyy kynttilä. Kompassi! Onhan minulla kompassi karttalaukussa. Huokaisen helpotuksesta, kun tuo kallisarvoinen kapine on kädessäni. Turvallisin mielin tartun jälleen toverini käteen ja ohjaan kulkuni noiden pimeässä niin turvallisina loistavien fosforipiirujen mukaan, jotka opastavat kulkijan oikeaan. Vaivalloisen ponnistelun perästä jolla onneton seuralaiseni hiljalleen mölisten seuraa minua, joskus vastarintaakin tehden, saavun viimein tutuille paikoille ja siitä komentokorsulle. Helpotuksen huokaus pusertuu taas suustani, kun luovutan hänet lääkintämiesten hoiviin ja laskeudun korsuun. Siellä seuraa kaiken läpäisemäni kamalan ja pimeän jännityksen vastava ikutus. Herpautuneena istun laverilla, tylsänä, pääkäsiin nojaten Miettien, miettien. Harhaillessani ja holmia etsiskellessäni aika on vierähtänyt aamupuolelle yötä. Olen väsynyt, kovin väsynyt, mutta nukahtaakaan en voi. Kokemani tapahtumat ja jännitys vastuu siitä, että rintama kestää minun alhaalla oloaikani, tekevät sen mahdottomaksi. Ajatukseni eivät suinkaan ole iloisimpia, ja Stenin vinkuva kuorsaus säistääkin niitä sopivasti. Kello raksuttaa ja ajan ratas pyörii, tulee aamu. Korsussakin alkaa vilkkaampi hyörinä ja puuha. Jokainen, jolla on ollut tilaisuutta, on koettanut nukkua, mikäli ahtaudelta on voinut, mutta nyt on jälleen valkeamassa aamu ja sen mukana tulossa pienet puuhat. Mäkelä sonnustautuu käymään parintoverinsa kanssa karmankolossa, jossa muona hevosen pitäisi olla näihin aikoihin. Totean ohimennen miesten lähdön, sillä näin aamun koitteissa minua jännittää enemmän kysymys, hyökkääkö ryssä, kuin ruoka. Turtumus häviää mielestäni, ja kun aamu on jo valjennut ilman minkäänlaista merkkiä tai ilmoitusta hyökkäyksestä, alan tuntea itseni nälkäiseksikin. Panen merkille ja ihmettelen, että Mäkelä ei ole vieläkään palannut, ja alan tulla levottomaksi loistavan lähettini puolesta – kun tämä toisen toverinsa kanssa ilmestyykin näköpiiriini miehet ovat multaiset ja kuraiset ja ilman ruokaa jota he olivat olleet hakemassa arvaan heti jotakin erikoista tapahtuneen ja Mäkelän ensimmäiset sanat todistavat sitä sillä tavallisissa oloissa hän ei paljonkaan kiroile penteleen äijät PRU periköön koko joukon no mitäs nyt on oikein tapahtunut tiedustan ja Mäkelä kertoo. Kulimme aivan rauhallisesti keskustellen ja nauraen ruokasammat käsivarrella polkua karmankoloon, kun yhtäkkiä lähellä sitä mutkaa, missä polku haaraantuu granaatin heittimen tuliasemiin, vastaamme avattiin tuli. Syöksyimme mikä minnekin, suin päin polun viereen ja granaattikuoppiin ja makasimme aivan hiljaa. Laukaukset lakkasivat ja silloin karjaisin kysyen, mitä tuollainen ampuminen oikein tarkoitti, omia miehiä. Kun vastausta ei tullut, huusin tunnussanan, ja silloin ilmestyi eteemme mies nolona ja vapisten. Nousimme ja kun aloimme tarkastella valittavaa rahkaa, joka oli kulkenut ensimmäisenä, huomasimme, että luoti oli lävistänyt silmäkulman ja vahingoittanut silmää niin pahasti, että siitä menee näkö. Kyllä annoimme miehen kuulla kunniansa, ja kun saimme tietää, että hän oli vastatulleita uusia miehiä, ja kuului lähellä olevan konekiväärin miehistöön, teki mielemme vetää kuonoon. Uhkasimme häntä sotaoikeudella ja ampumisella, niin että mies vapisi kuin haavan lehti. Puolusteli mokoma tekoaan sillä, että hän oli luullut vihollispartion olevan liikkeellä. Tiuskaisin siihen, että ei ryssäkään sanko kainalossa kuljeskele, ja neuvoin häntä säästämään ruutia tosi paikkaan. Lisäksi neuvoin täällä olevan tapana ensin vieraaltakin tiukata tunnussanaa ja sitten vasta pomauttaa. Oli lykky, että konekivääri ei toiminut kestotulella, vaan mies joutui ampumaan kertatulta. Riitti se sekin, kun vei kaverilta silmän. Veimme rahkan sidottavaksi, ja kun tulimme sieltä, oli soppakuski jo mennyt, joten saimme palata ilman sapuskaakin tuon perhanan takia. Mäkelä raivostuu uudelleen ja polvistuu hiljaa kiroillen priimuksensa ääreen keittämään meille kahvia. Itse tuumiskelen kertomuksen kuullessani, kuten ennenkin, että olisi tosiaankin pitänyt toimittaa nuo uudet pojat ennemmin rintamalle, että ei parin tunnin vartiovuoro veisi miestä niin hysteerisen pelon partaalle, että näkee joka paikassa vihollisen partioita ja minkä mitäkin. Miten nuo miehet suhtautuvat toden tullen, kun ryssä on tunkemassa suuhun? Eipä taida miesten luonto niin pitkälle kestää. Millaiseksi muodostuu tämäkin rintamalohko, kun tuleen ja hermokoetoksiin tottumattomat miehet yhtäkkiä joutuvat tähän helvettiin? Miksi miehiä ei ole tuotu ennemmin tukilinjalle tuleen tutustumaan? Mäkelä on juuri kantanut kahvin pöytään, kun ovelle ilmestyy kevyen ryhmän kersantti ja kysyy, pääsevätkö he jo pois, koska heidän tullessaan on ollut puhetta vain yön seudusta. Uudet miehet oli luvattu lähettää aamulla. Niin, Holmin piti tulla, mutta kuka tietää, missä tuo mies nyt on. Työnnän harmissani Steniä, että hän kierähtää lattialle ja karjaisen niin, että itsekin säikähdän hakekaa se Holm nyt käsiinne vähän äkkiä. Tässä on pulju, selvittäkää itse. Ei hän siitä mitään tule. Samaa vanhaa virttään ruikuttaa sten, että hän ei tiedä, missä Holm on. Holmin piti tulla, mutta ei tullut. Kielelläni on kirpeät sanat, että ei kukaan ainakaan nukkumalla tule, mutta nielaisen ne miehistön takia. Kersantti kääntyykin minun puoleeni tiedustellen, mitä hän nyt tekee. En voi antaa lupaa hänen poistumiseensa, sillä itselläni on liian heikosti miehiä viitosen suunnalle ilman heitä, mutta lupaan koettaa saada käsiini holmin. Niin ne hyvineen täytyy kersantin lähteä ja viedä miehilleen jobinposti. Ulkoa on jälleen alkanut kuulua korsuun tavanomainen jyske. Joskin se edellisiin päiviin verraten tuntuu suuresti laimenneen. Ponnistaudun pystyyn laveriltani ja pistäydyn haukkaamaan raitista ilmaa ja tarkastelemaan ympäristöä. Ilma ei ole kirkas, kuten edellisinä päivinä, vaan paksussa pilvessä, joten näkyvyyskin on heikko. Meidän etu vain, tuumin, sillä siitä ilmeisesti johtuu heikko tykistä toimintakin. Se laimenee ajoittain melkein sille tasolle, jolla se yleensä on ollut koko sodan ajan. Edellisten päivien tulihelvetin jälkeen vihollinen tuntuu nyt koettelevan jalkaväen aseiden tehoa, sillä yhtämittainen räiske ja rätinä kuuluu kaikista ja kaikenmallisista tuliluikuista. Vain harvakseen, kuten yöllä, putoilevat granaatit maahan tuona viidennen päivän aamuna, päivän, joka on täällä meidän viimeisemme ja jonka jälkeen odottaa lepo. Pelkkä ajatuskin siitä panee ottamaan kaiken rauhallisemmin, iloisemmin. Ulkona voi nyt kävellä ja liikkua, kun vain pitää huolen, ettei nosta päätään liian korkealle ja kulkee ampumahautoja pitkin ja kuopasta toiseen. Vaikka näin onkin, on hengenvaara kuitenkin aina olemassa. Liikuskelen ympäristössä. Käyn nelosessa päin, samoin viitosessa, ja koetan tarkasti panna merkille ryssän mahdollisen liikehtimisen, mutta en huomaa siitä merkkiäkään. Mikään ei ennusta uutta rynnistystä lähiaikoina, ja siksi levottomuuteni häviääkin melkein kokonaan, vaikka miehityslohkollani onkin niin mitätön. Rauhallisena voin mielestäni odotella iltaa, joka sekin saapuu aikanaan, ja sen mukana vaihto. Sitä ennen aion kuitenkin tehdä pienen tarkastuskierroksen kaikkiin tuttuihin paikkoihin. Suuntaankin kulkuni vielä kerran kohti nelosta, tuota tuiki tuttua ja tavallaan rakastakin paikkaa. Kuljen hiljakseen syöksyillen pitkin sinne vievää yhdyshautaa, aavistamatta, millaisen murhenäytelmän se minulle viimeiseksi jäähyväiseksi tarjoaisi. Olen kiertänyt nelosen asuinkorsun kautta ja tervehtinyt Holmbergia, joka lepäilee korsussa, ja kuljen vasemmanpuoleista ampumahautaa pitkin. Oudot miehet ovat sillä hetkellä vartiossa, joten kuljen vaiti, seison vaiti ensimmäisessä pikakivääripesäkkeissäkin ja polttelen onkalossani savukkeen. Luon viimeisen silmäyksen ympärilleni ja alan edetä toista pesäkettä kohti. En ole enää siitä kaukana, kun sieltä kuuluu voimakas räjähdys ja valtava multapilvi lennähtää ilmaan olen itsekin multasateen piirissä ja lähden juoksemaan tapahtumapaikkaan päin. Vastaani tulee älyttömäksi säikähtäneitä miehiä, jotka peloissaan ja hädissään ovat jättäneet asemapaikkansa. Koska se ei saa tulla kysymykseen, vihollinen, kun voisi yllättää karjaisen miehet paikoilleen. Sanasta ei nyt kuitenkaan ole apua, sillä säikähdys on himmentänyt terveesti ajattelevan, rauhallisen suomalaisen mielen koko vastaani tulevalta joukolta. Pelko näyttää tarttuvan muihinkin paikalla oleviin, joista kukaan ei tiedä mitä on tapahtunut, mutta jotka tuon joukon nähdessään voivat ruveta kuvittelemaan olemattomia. Reipas toiminta on tarpeen, ja niinpä karjaisen uudelleen käskyni paikoilleen menemisestä ja sen tehostamiseksi potkaisen raasti lähinnä olevaa, niin että tämä henkeään haukkoen putoaa haudan pohjalle polvilleen. Nyt tehoaa jo sanakin, ryntäävät miehet pysähtyvät ja pyörähtävät ympäripaikoilleen palatakseen. Vartioketju on jälleen kiinteä ja luja, joten voin kaikessa rauhassa kiirehtiä kakkospesäkkeeseen. Kamala on näky, joka siellä kohtaa silmiäni, ehkä kamalin, mitä koko aikana rintamalla ollessani koin. Kolme miestäni on sillä hetkellä ollut pesäkkeissä, kun tuli täysiosuma. Granaatti on pudonnut aivan heidän keskelleen ja jälki on kammottava. En laske miehiä katselemaan paikkaa, vaan itse, yhdessä erään ryhmänjohtajan kanssa alan perata sitä, sillä sen tärkeys tukikohdalle on niin silmiintistävä, että uusi pikakivääri on mahdollisimman nopeasti saatava tuhoutuneen tilalle yhdessä nostelemme ruumiit syrjään ja pengomme verisen mullan, että kaikki käyttökelpoisina säilyneet aseet, käsikranaatit ja muut välineet saataisiin talteen. Epämiellyttävä ja ellottava työ veren ja räjähdyskaasun hajun sekoituksessa, joka väkisinkin tahtoo kääntää sisukset nurin. Tuleehan sekin työ tehdyksi, ja ennen pitkää uusi pikakivääri ojenteleekin piippuaan uhkaavasti samalla paikalla kohti ryssää. Sankarivainajat kätketään peitteen alle odottamaan iltaa ja evakuointia. Järkyttyneenä poistun nelosesta. Koskaan en enää sitä näe. Muutamia päiviä myöhemmin sain tiedon, että tukikohta oli jätetty ja linjat vedetty kulkemaan kauempaa Karmankolon seutuvilta. Sotakokemus ja hermojen hallinta puuttui, kuten olimme aavistaneetkin. Liian äkkiä oli tapahtunut tulo rintamalle sen silloiseen tuli helvettiin. Yhdyshaudassa on kaikki hyvin, samoin viitosen maastossa ja yhdyshaudassa. Olen tehnyt viimeisen kierroksen ja palaan komentopaikkaani. Kulutamme rinnevuon kanssa aikaamme parhaamme mukaan. Paitsi meitä on korsussa vain komentoryhmäni miehiä ja joitakuita lämmittelemässä olevia kevyen ryhmän sotilaita. Sten on heti kierrokselle lähdettyäni poistunut korsusta, ja koska en ole miestä tavannut, hän on luultavasti lähtenyt karmankoloon. Toistaiseksi hän ei ole ilmoittanut mitään itsestään. Tosin tykistä tuli ulkona on hiljaista, mutta siitäkin huolimatta aukea sinne päin on vaikea ylittää. Onnellisesti on kaikki kuitenkin tapahtunut, sillä hetken kuluttua saapumisestani puhelin soi ja tuttu naukuva ääni ilmoittaa vaihteen vuoksi ehinä säilyneitä johtoja pitkin, että sitten oleskelee sillä hetkellä karmankolossa, josta häntä voi tarvittaessa tavoittaa. Lisäksi hän ilmoittaa löytäneensä Holmin. No mistä PSTA? En malta olla kysymättä. Tuli lähellä karmankoloa vastaani, kantautuu ääni korviini. Oli eksynyt eilen illalla polulta ja aikansa kuljettuaan päätynyt aukean laidassa jollekin korsulle ja asettunut taloksi. Puolet miehistä oli aina ollut vartiossa ja ammuskelemassa ja toinen puoli levännyt. Holm kertoi kaiken olleen oikein hauskaa ja vaikutti kovin innostuneelta. Tosiaan! Innostunut! Päädymme Rinnevuon kanssa siihen tulokseen, että Holmo on harhaillessaan löytänyt vanhan hylätyn tulenjohtokorsun aivan lohkon rajoilla. Juuri tämän korsun kautta kulkee raja, ja Stenin ilmoituksen mukaan Holmo levittänyt joukkonsa vasemmalle korsusta, siis vieraalle lohkolle. Jos olisin yöllä viitsinyt aloittaa etsintäni sieltä saakka, Holmkin olisi nyt oikealla paikallaan harmittaa sillä niin suuren miesjoukon siirtäminen päiväsaikaan on sulla mahdottomuus. Niinpä ei auta muu kuin odottaa iltaa. Sitten tulenkin ajatelleeksi, että voisin ehdottaa Stenille sellaista järjestelyä, että hän jättäisi Holmin paikoilleen ja tämä siirtäisi miehensä korsusta oikealle, meidän omalle lohkollemme, sekä toisi puuttuvan joukkueensa viitosen mastoon. Niin sitten illalla tapahtuukin. Koetamme kuluttaa aikaa. Istumme ja puhelemme. Juttukin loppuu ja pitkät paussit katkaisee vain miesten puolelta kuuluva yhtämittainen puheensorina. Ajatukseni lentävät, kuten niin monesti ennenkin, rakkaisiin, ja näiden ajatusten voimasta suuni alkaa hiljalleen hyräillä erästä serenadilaulua. Havahdun mietteistäni, kun hyräilyyni sekoittuu toinen ääni. Havaitsen rinnevuon yhtyneen lauluun. Keskeytän ja kysäisen. Onko laulajia entisiä kuoromiehiä? Löytyyhän noin suuresta miesjoukosta milloin mitäkin tälläkin kerralla kolme eri ääntä ja pian korsun seinät kaikuvat nuorista, raikkaista äänistä, jotka kajauttelevat ratokseen marssi ja serenadilauluja. Laulu seuraa toistaan. Miehistekin hiljenee kuuntelemaan ja tunnelma on erittäin ehjä ja hyvä. Sodan jyminä ylhäällä maan päällä vain säistää tummalla näppäilyllään, ja siihen on korsussa totuttu. Se ei häiritse meitä, ja monen ajatukset kantautuvat laulun siivin kunkin oman rakkaan ja rakkaimpien luo, kuten minunkin. Näin vietetään päivää komentokorsussa odotellen iltaa ja lopullista vaihtohetkeä, jolloin meillekin taas koittaa lepohetki. Iltapuolella tykistö tuli, alkaa jälleen kiihtyä. Elämämme Korsussa muuttuu sen mukaan. Ei ole enää aikaa lauleskeluun, raportteja tulee nelosesta, ja itsekään vilkaisemassa viitosen suuntaan, mutta kaikki on rauhallista, muu ei nähdäkseni uhkaa kuin kiivaamman tykistö aiheuttamat vahingot. Ennen pitkää ympärillämme raivoava helvetti on aivan yhtä kuuma kuin viikollakin. Aamuinen hiljaisuus näkyy olleen jonkinlainen hengähdystauko, joka nyt on päättynyt. Yritän ilmoitusta pataljoonaan, mutta tuli on taas ehtinyt katkaista langat ja niin olemme erossa muusta maailmasta, on tultava toimeen itse. Yhteys taaksepäin on kyllä mahdollinen lähettien avulla. Mutta taival olisi heille melkein hengenmeno, joten jätän ilmoittamisen ja lähetän sen sijaan miehille kehoituksen olla tarkkaavina ja ilmoittaa kaiken, pienetkin tapaukset. Uskon kuitenkin meidän saavan olla hyökkäyksiltä rauhassa, ja toivon sitä, koska vastuuni loppuu niin pian. Korsussa elämä on tavallista tohinaa. Miehiä tulee ja menee ja haavoittuneitakin alkaa saapua mikä ainakin todistaa tulen kiihtyneen. Saan ilmoituksen, että eräs suorasuuntaustykki on ottanut varsinaiseksi tehtäväkseen pommittaa korsumme käytävää ja tekeekin sitä oikein työkseen. Paikka on kerrassaan hengenvaarallinen liikkua. Samassa saan asiasta tuntuvan todistuksen. Toiselta puolen kantautuu sana, tietä, täällä tuodaan haavoittunutta. Sisään kannetaan voihkiva mies ja asetetaan laverille. Haavoittuminen on tapahtunut juuri korsun edessä, joten tiedän haavan aiheuttajaksi suora suuntaustykin. Siinä silmieni edessä koettavat lääkintämiehet tamponilla tukkia verenvuotoa ja onnistuvatkin. Sidottaessa mies on teutaroinut kovasti, mutta rauhoittuu voimien heikentyessä. Kourat vain avautuvat ja sulkeutuvat kouristuksen tapaisesti, silmät tuijottavat jäykkinä, suurina ja hengitys on lyhyttä, nykivää. Kamppailu jatkuu. Hiljaa hiljaa tulee kuolema, lakkaa liike. Ei enää huokaustakaan, suu jäykistyy raolleen. Lepää rauhassa. Näin jatkuu hyörinä edelleen elämän ja kuoleman keskellä. Tyynenä makaa tuo kuollut keskellämme eikä häiritse meitä. Olemme tottuneet olemaan toverina kuoleman kanssa ja toimimaan sen vieruskumppanina. Aika kuluu ja tulee hämäräkin, sammuakseen sekin pimeydeksi. Sen mukana tulee sitten ottaakseen lohkon päällikkyyden. Kolme joukkuetta on hänen komppaniastaan jo alhaalla linjoilla. Holmberg on joukkueineen nelosessa, yksi joukkue sen ja komentokorsun välisessä yhdyshaudassa, ja yksi lohkon vasemmalla siivellä, Holma. Viimeksi mainitulle lähteekin sitten sana, että hän siirtäisi joukkueensa oikealle korsustaan ja ottaisi yhteyden kevyen ryhmän miehiin, kuten olen ajatellutkin. Yksi joukkue on vielä saapumatta, ja se tulee siis sijoitettavaksi viitosen maastoon, jolloin kevyt ryhmä vapautuu urakastaan, vihdoin ja viimein. Nelosesta on tullut lähetti, joka pyrkii puheilleni ja tiedustelee, joko joukkue saa lähteä sieltä. Uusi miehistö on jo miehittänyt siellä paikat, joten annan luvan. Ilmoitan samalla, että komppania siirtyy Jyväshovin korsualueelle ja ottaa toistaiseksi haltuunsa samat korsut, jotka sillä aikaisemminkin on ollut ja jotka se kyllä ominpäinkin löytää. Lähetti poistuu toivottua sanomaa kuljettaen ja pian saan ilmoituksen, että yhdeksäs komppania on poistunut nelosesta ja sinne vievästä yhdyshaudasta. Paljon miehiä ei komppaniastani ole enää asemissa. Jonkin verran meitä on viitosen maastossa ja komentoryhmäni viipyy edelleenkin komentokorsussa. Koska on tullut pimeää eikä mielestäni hyökkäys ole enää todennäköinen, annan heillekin luvan lähteä lähetti häviää ovesta viemään käskyäni, tai oikeammin lupaani, viitosen maastossa oleville, ja korsussa syntyy kova hyörinä, kun kukin hakee reppunsa, koko aatavaransa. Puolisen tunnin kuluttua linjoilla ei ole enää muita kuin minä Mäkelän ja kahden lähettini kanssa, jotka olen pidättänyt kaiken varalta luonani. Emme pääse vielä lähtemään, sillä vaihtavana upseerina minun täytyy olla paikalla niin kauan, että voin osoittaa puuttuvallekin joukkueelle sen asemapaikat. Aika kuluu, kuluu, Mäkelä keittää välillä kahvitkin, mutta joukkuetta ei vain kuulu. Kuluu kaksi tuntia, kolme tuntia, kello tulee yksitoista, kaksitoista, menee siitäkin yli, ja luontoni nousee nousemistaan. Sekin on yli menemäisillään, kun vihdoin viimein ilmestyy korsuun pitkä, romuluinen mies, joka Stenin nähdessään yrittää ilmoittautua. Sten kuitenkin tapansa mukaan nukkua röhistää, joten mies kääntyy puoleeni, esittäytyy ja nimestä pääsen selville, että kauan kaipaamani joukkue on lopultakin tullut. Tolonen! Jaha vihdoinkin! Eksyittekö? Kyllä! Sain oppaan, mutta hän vei meidät harhaan jonnekin tuonne Suvannon rantatukikohtaan. Silloin lähdin omin nokkini suunnistautumaan, ja tässä ollaan, joskin pahasti myöhästyneenä. Miehen kasvoilla on reipas hymy, ja muutenkin koko olemus vaikuttaa niin rehdiltä ja reippaalta, että vaikutus on kerrassaan hyvä. Kun sitten olemme lähdössä ja aion herättää Stenin, hän virkkaa minulle. Antakaa Stenin vain nukkua, mennään me vain. Enköhän minä siitä selviä ilman Steniäkin. Ilmeisesti Tolonen tuntee päällikkönsä ja niinpä jätän Stenin rauhaan ja teen lähtöä. Käsken lähettieni ja Mäkelän mennä ulos ja odotella korsun käytävän päässä, kunnes olen opastanut joukkueen asemapaikkaan. Silmäilen ympärilleni tutussa korsussa, joka helvetin viikon on ollut kotini ja majapaikkani. Annan katseen kiertää tutusta esineestä toiseen, ja välähdyksenä lennähtävät mielessäni monet, viikon varrella tässäkin korsussa koetut elämykset. Pientä haikeutta tuntien painan sitten kypärän päähäni, ja hetkistä myöhemmin korsun ovi on sulkeutunut viimeisen kerran takanani. Tolonen on sillä aikaa saanut joukkueensa kuolle ja odottelee tuloani. Lähdemme liikkeelle. Asemien tarkastelu ei vie kauaa aikaa, sillä uusi mies näyttää olevan tehtäviensä tasalla, tosi rintamaukseeri, joka käsittää puolesta sanasta ja tekee jotain oma-aloitteisestikin. Pari viittausta, tuolla nelonen, tuolla holm, ottakaa yhteys häneen, tässä näin oma paikkanne ja selvä on. Puserran lähtiäisiksi tolosen kättä enkä voi olla sanomatta. Kun teen ilmoituksen vaihdosta, ehdotan, että teidät muutetaan kompanian päälliköksistenin sijaan. Hän on tehtävään kykenemätön pieni tauko käden puristaessa kättä ja sitten molemmin puolinen toivotus. Näkemiin. Käyköön onneksi. Palaan nopeasti korsulle, missä lähettini odottelevat. Vielä silmäys ja sitten käännän selkäni maastolle, jota niin monen, monen komppaniani sankaripojan veri kuluneen helvetin viikon aikana on punannut ja kostuttanut, jonka puolesta niin paljon on ponnisteltu ja edelleen ponnistellaan. Vielä viimeiseksi tervehdykseksi vihollinen innostuu pommittamaan meitä, yhdeksännen kompanian viimeisiä miehiä, kirotuilla granaateillaan. Kävellessämme hanhenmarssia pitkin polkua putoilee jälkeemme granaatti toisensa perästä sitä mukaan kuin me etenemme, aina askelimme osuen. Ihmeellinen sattuma, ihmeellinen päätös työllemme, ihmeellinen kunnianosoitus komppanialle, joka kesti, kärsi, mutta kesti. Vielä karmankololla lennähtää taakseni viimeinen granaatti. Kun hetkistä myöhemmin piilopirtillä puhuttelen komentajaa, lennähtää pääni yllä enää vain jokin yksinäinen harhaluoti jättäen jälkeensä sammuvan valojuovan. Siellä alhaalla taivas loistaa valkoisena valoraketeista, siellä räjähtelevät murhaluodit, granaatit ja muut, mutta tyynin, tyytyväisin mielin voin komentajalleni ilmoittaa käsikypärän reunaan kohotettuna. Herra kapteeni, vaihto suoritettu.